No niin, oikein hyvää perjantai-iltaa täältä Videospacein toimituksesta. Kyllä, kuulit oikein. Olemme perjantai-illassa, eikä nyt lauantai-illassa, kuten yleensä tällä kanavalla on streamin tapana olla, mutta niinhän sitä nyt kävi. Vähän niin kuin viime viikolla vähän puhuin sitten ja uhkailin, että on Cinemadrome, toi kesänäytös on huomenna, eli siellä näytetään Blood of Dracula, ei kun toi Flesh for Frankenstein ja Blood for Dracula, niin sitä mennään katteleen sitten sinne huomenna illalla ja 18.15 alkaa, niin sinne vaan sitten kaikki kynnelet kykenevät sitten, jos haluatte sitten tulla nauttimaan hyvästä elokuvasta sitten. Ja Halloween Jack on siellä paikalla, morjes morjes, Halloween Jack on ainakin tulossa huomenna katsomaan vähän laatuvilmiä sitten, joi. Niille, jotka ei tiedä, mikä on Flesh for Frankenstein, Blood for Dracula, niin nehän on nämä N.S. Andy Warholin nämä elokuvat. Oikeasti ohjaajana oli Paul Morrissey, ja niissä molemmissa näyttelee Udo Kier sitten jo, että niin taattua roskalaatua sitten. No, meinasin oikein unohtaa koko asian sitten, mutta onneksi en sitten unohtanut kyseistä asiaa. Mutta sen takia siis tämä lähetys on nyt sitten perjantai-iltana. Joten nyt siellä sitten, jos on perjantai-pulloa, niin otetaanpas ne auki siellä. Täällä lähtee viimeinen Jakke Rautio-lahjoituspaketin herkku sitten parempiin suihin sitten, eli Plevna Panimo Simaa sitten, ja näitähän oli. Mitäs mä oon näitä ryypiskellyt tässä nyt sitten, oliko se juhannuksesta lähtenyt? 5 kappaletta, kyllä joo. Joo. Ja hei, muutenkin suuria uutisia, niin kuin siis sen takia, tää on ihan sattumaa, että nyt viimeksikin oli videopörssi perjantaina, mutta siis piti olla viime viikolla videopörssi, mutta lykkäsin sitä sitten viikolla eteenpäin, koska halusin kehitellä yhtä järjestelmää teille, ja nyt minulla on teille uusia järjestelmiä näyttää. Videospace Videopörssi Visio on rakennettu. On keksitty uusi järjestelmä sitten esittää näitä Huutonetin ja Traderan kauppoja sitten. Mua vähän jännittää, että meneekö kaikki hyvin, mutta kyllä yleensä ei Vilhon videojärjestelmät eivät petä, ei sitten hevo helvetti millään tavalla, ei todellakaan joo. Tästä tulikin mieleen, että tää Videopörssi supersysteemi niin sisältää sisäänrakentua tämän chapterijärjestelmän, eli samalla kun mä painan näitä Huutonetin kohteita, se tekee tänne sisäisesti mulle tämmöistä chapterilistaa sitten, että mä voin heti tämän lähetyksen jälkeen pistää nämä chapterit sinne sitten tähän videoon, ja ne, jotka katselee jälkilähetyksenä, voi suoraan sitten hypätä siihen kyseiseen chapteriin sitten jo. Mutta hei, nyt on höpissyt kaikkea paskaa täällä, niin katsotaan ketä siellä on. 105 ihmistä on paikalla perjantai-lähetyksestä huolimatta. Se on oikein positiivinen alku. Spedeäijä, Halost ja Freakazoid 85, hello. Exodus, hello. Vihtori Simperk, iltaa loma perjantai ja live tässä, mikäs tässä ollessa. No ei mikään kuule, aikaa hyvä. Hyvältä kuulostetaan kyllä. Joo, hyvältä kuulostaa oikein mainiolta kyllä. Ja Parta Paroni sanoo, että mainita pörssi-iltaa kaikille. Mitäs, onko siellä Parta Paronilla tullut mitään hyviä uusia ostoksia sitten tehtyä? Huomenna meen teristä kattoon, sanoo Tutipuntti. Mä en kyllä varmaan mitään teräsmiestä mene katsomaan. Mua yksinkertaisesti ei kiinnosta. Ei kiinnosta, joo. Petrilainen kyseli, että Ville voisi neuvoa, onko Huutonissa miten hankala tehdä huutokauppoihin. No ei ollenkaan hankala. Siis sikäli mikäli, että ostaja ja myyjä tietää mitä tekee, niin ei ollenkaan hankalaa kyllä. Ainakaan mä oon ikinä kohdannut mitään ongelmia siinä kyllä. Jaha, ja Petri on myös alkanut katsomaan Pultti Boys -jaksoja sitten jo. Onnea matkaan, Petri, kyllä. Tekisivät sen leffan Peräsmiehestä. No sitä mä menisin kyllä kattoon. Kyllä ihan salvettiin kyllä. Se olisi kyllä semmoinen huvin riemun, en mä tiedä, riemun huipentuma. En mä tiedä, miten mä puhun edes.
Painaa nappia vaan, niin silloin ostos tulee kyllä, mutta sitten pitää myös hoitaa tilille siirtoja, hommata, niin kuin asioida ostajamyyjien kanssa sitten, niin kuin että miten lähetetään toimituksesta ja toimituskuluista ja näin. Mutta kyllä ei se pitäisi mitään isompaa ongelmaa olla. Heppu on ostanut ainakin 200 kertaa, aina mennyt hyvin kyllä. No niin. Se on hyvä setti se sitten kyllä. Mitäs mun piti sanoa vielä, niin tästä kuusta, videopörssikuusta, että ihan hyvä. Yleensähän kesä on aina vähän hiljaisempaa ollut videopörssissä, mutta kyllä mitä mä noita otin tuossa ylös, niin aika hyviä kauppoja silti on ollut. Että nytten tulee sitten, katsotaan ensin DVD, sitten katsotaan Blu-rayt ja sitten katsotaan 4K Ultra HD. Ja lopulta sitten katsotaan VHS ja julisteet vielä siihen päälle. Lisäksi tässä mun videopörssiskopessa, niin mun täytyy vielä, tää nimi on trademarkki on vielä hakusessa, niin tässä on automaattisesti myös Traderan kaupat sitten. Niin niitäkin katsotaan sitten kyllä. Ja lopuksi sitten vapaata selailua, mutta sitä ei voi tehdä tällä Videovisio Superpörssillä, vaan se pitää ihan manuaalisesti katsoa sitten. Vanhaan tuttuun tapaan sitten, joo. Kyllä. Ja arvonnat sitten on, eli tuttuun tapaan joko filmipaketti Superchatilla arvonnassa mukana, ja lopuksi tehdään Supersäkki-jäsenten arvonta, ja kaikki ovat aina kaikissa arvonnassa mukana yhdellä äänellä sitten huolimatta siitä, että laitatko Superchattia vai oletko Supersäkki-jäsen, ja palkintona on esimerkiksi Jumalan kautta, tästä puhutaan vielä tänä iltana, mieshermannasta VHS, ja loukku VHS olisi, ja sitten tuttuun tapaan myös erilaisia trash-video DVDitä, loukkua, Earthquakea, Venusta ja juhlajätkiä, ja niin siis sanoin varmaan, että perus filmejäkin on sitten arvonnassa tarjolla kyllä. JJ sanoi, ilta 5 päivän darra takana. Viime viikolla meni vähän lujaa. Ei käy kateeksi kyllä JJ. Toivottavasti tämä lähetys vähän auttaa edes siihen, mutta nyt iisisti sen oluen kanssa sitten. Jamo Salonen sanoi, että hervanta kiinnostaa. Ai niin, ja tässä muuten mieshervannasta, tässä on Apassin nimikirjoitus sitten, että mä voin itsekin heittää siihen sitten samalla nimmarin sitten kyllä. Partaparin sanoi, että tänään tuli Ausseista Umbrellan Wake in Fright, mega saatan. Se on kyllä hyvä filmi. Se on kyllä hyvä filmi. Niin joo, se oli, eikö se ollut 4K taisi olla kyllä joo. Ai siinä on oluttuoppi. Mä en nähnyt tuota kuvaa sitten. Mun täytyy mennä Discordista kattoon kyllä toi kuva. Toi kuva sitten. Joo. Veeti Kokko sanoi, että kattelin tuossa sun suositusta hiljattain toin 68 vuoden Swimmeri. Oli todella upea elokuva. Hyvä Veeti Kokko, tämä lämmittää meikäläisen sydäntä. Tosiaan, että jos joku oikeasti niin kun välittää näistä vanhoista elokuvista, kyllä, että se on hieno elokuva. Suosittelen ihan kaikille kyllä, ihan tasapuolisesti kaikille. Se on kummallinen elokuva. Siis semmoista, mun on vaikea verrata sitä yhtään mihinkään muuhun kyllä. Hieno musiikki, hyvät näyttelijät. It's fantastic. Ja Mad Sam lähetti tarran 5 €. Oi saatana Mad Sam. Nyt, hei. Mulla on tämmöstä vanhaa metsähenki sisujuomaa. Mä en tiedä, tää on ollut varmaan vuoden tossa mun baarikaapissa. Mä en tiedä, miltä tää edes maistuu enää, mutta nyt Mad Sam, täältä tulee Mad Sam juoma sitten, sisu metsänhenki paukkua, mitähän tää on? Likööriä, makeet, no joo, ei tää huono. Kiitos Mad Sam, mites Mad Samille menee? Mitäs Mad Samille kuuluu sitten? Kaikki hyvin, ok. Swimmer on kyllä laatufilmi, aina hienoa, kun joku uskaltaa tarttua siihen, joo. Kyllä. Ja siis mä oon aikaisemmin sanonutkin sitä, että ja Mad Sam mukana siis arvonnassa sitten, luonnollisesti, kyllä, kiitos.
Ensimmäinen arvontalipukkeet 3 kappaletta Mad Samille sitten on sieltä automaattisesti pisti. Niin, siitä Swimmeristä piti sanoa, että tosiaan mä olin tosi pitkään silloin, että en mä jaksa katsoa sitä, kun tämä joku uimarielokuva, joku kilpauimari tai jotain semmoista, että ei tää oikein kiinnosta, vaikka mä olin lukenut, että se on semmoinen kulttifilmi, mutta sitten mä otin tehtäväkseni katsoa se ja mä olin sanonut, wow, shit, okei, tää on kyllä niinku ihan omaa luokkaansa kyllä. Pieran on kattonut Sinnersin tällä viikolla. Oli ihan hyvä, vaikka ei kestokaan tuntunut liialta kuitenkaan. Okei. En ole nähnyt sitä kyllä vielä. Säilyykö Villellä mukaan joku Viina vuoden kaupassa? Itse asiassa kyllä säilyy. Siis te ette usko varmaan sitä, mutta niin kun, hyvin harvoin mä niin kun näiden lähetysten ulkopuolella juon viinaksia tai kaljuja tai mitään. En yhtään mitään ole juon. Siis kesällä en ole missään käynyt. En tosiaan, että aika kiltti poika mä luon näin niin kuin sisimmästäni olen kyllä, että vaikkei sitä ehkä aina uskoisi sitten, kun rällästetään Unoa pelaten ja viinaa litkien sitten kyllä. Timo M 5 € ja perjantai peukko. No niin, Timo on pujaa baby mukana arvonnassa. Ai sootana, ui sootana. Milloin Ville on viimeksi katsonut viimeinen Mohikaani-elokuva? No, on sitä aikaa, siis tosi kauan aikaa. Siis en mä tiedä, kai se Blu-raylla on, mutta ei mulla ole sitä, enkä mä oon nähnyt kuin DVDltä se. Siinä olisi kyllä leffa, mikä, tästä varmaan muuten puhuttiin viimeiskin, niin ansaittis kyllä 4K-julkaisun kyllä jo. Poikkeukselle hyvä lähetyspäivä. Kiitän, en Tuomas. Kiitos kanava. Joo, siis tosiaan siellä on varmasti moni, joka ei huomaa sitä, että tämä on nyt perjantaina. Ja heille valittelen pahasti, että siis niin kuin vaikea saada kaikkien aikatauluun sopiin aina lähetystä kyllä. Mutta tämmöistä se on. Matt Sam sanoo, että hyvinhän tässä kuuluu, kun on juoma ja hyvää viidettä. Joo. Yes, antaa mennä juomaa tauluun kyllä. Ja Heppo sanoi, että ei Ville ole kyllä yhtään juoppo, vaikka siitä aina vitsa. No niin, kiitos Heppo. Siinä oli kivasti sanottu. Nyt ei yhtään Ai säätänä, katsotaan leffoja säätänä. Nyt vittu leffoa, vittu huutonetistä pyörimään. No niin, vähän pelleilin. Pitää nyt vähän välillä pelleillä. Mohikaanin soundtrack on kyllä yksi maailman parhaita, kyllä. No niin, hei, vartti mennyt nyt höpinää, alkuläpät heitetty ja 160 ihmistä katselee. Nyt ollaan lämmitelty, eiköhän aleta perkaamaan ja kuten sanottu, ensin DVD, sitten Blu-ray, sitten 4K ja sitten VHS ja julisteet ja sitten Traderan maailmaa ja lopuksi sitten ehkä vähän mitä kerkii nyt sitten niin vapaata selailuja. Hei, muuten semmonen... Jos siellä on teidän mielestä, tai on mielessä joku semmoinen, mikä on tällä hetkellä, mikä kohde huutonetissä, mitä ei ole suljettu vielä, niin saa pistää tuohon chattiin, niin ehdottaa, että mennään katteleen sitä siinä sitten loppuvaiheessa. Joo. Jes. Hyvä. Ja nyt sitten jännitys tiivistyy. Videospace, videopörssi, Scope käynnistyy nyt. Jep. Noniin. Ensimmäinen kohde on meillä Videospace videopörssi Scopessa näkyvillä ja se on Amerikan Samurai sitten jo. DVD ja tämähän on näitä Men of Action DVDitä sitten tuolta Scanboxiko tää on julkaissut. Joo, Scanboxi Men of Actioni ja oikein hyvä. David Bradley ja Sam Firstenberg, David Bradleyn tähdittämä ja Sam Firstenbergin ohjaama, tämmönen kunnon mättöelokuva, kehätappeluelokuva, tosi brutaali. Ja hei, tää suomalainen DVD, se on unrated-versio, toisin kuin esimerkiksi Jenkki-DVD, ihan sikana leikattu toi R-rated-versio. Että tää on hyvä hankinta kyllä. Mun tietääkseni ei ole vielä mitään Blu-rayta tässä. Ehkä Saksassa on voinut tulla, mutta mä en ainakaan ole kuullut, että olisi tullut, mutta hyvä filmi kaiken kaikkiaan ja harvinainen kyllä Blu-ray ja siellähän on sillä ollut, että lähtöhinta on ollut 10
Ja 8 huutajaa on ollut sitten tässä kyseisessä kohteessa, ja on päädytty sitten 22 huudon jälkeen 53 € hinnassa sitten kyllä Samurain. Diumies on nähnyt monta kertaa tuon Samurain usetkirppailun, en ole vaan tajunnut ostaa. Hei, seuraavan kerran kun näet, niin ja kaikki muukin, kerätkää tämä talteen. Tässä on kyllä niin kuin kunnon vilmi sitten, brutaalia ja brutaalia veristä toimintaa ja goreekin on ja sitten näin. Mark Dacascoskin näyttelee tässä. Oliko se pahis siinä sitten? Kyllä. Joo. Mutta joo, tässä on Videospace Super Videoscope videopörssi, eli tämä on tämmöinen server-side rendering-järjestelmä, ja mulla on tämmöinen kontrolliselainikkuna tässä edessä auki, mikä näyttää vaan nämä kohteet, mitä mä painan tänne sitten, että tämmönen. Semmoinen, mikä mä viime kenraaliharjoituksessa huomasin vasta, että mä en pysty scrollaan tätä ikkunaa tässä. Mä kontrolli-ikkunaa pystyn scrollaan, mutta se ei välity tähän teidän näkymään sitten, että mä korjaan sen seuraavalla kierroksella sitten, mutta oikeastaan se, mitä te ette näe siinä, niin on kaikki noi huutajat sitten, että en mä tiedä, onko se nyt niin tärkeää. Miten ihmisen Scandi-julkaisun on päätynyt unrated-versio? No siis useimmiten, uskomatonta kyllä, mutta niin useimmiten on unratedja. Että, R-rated-versio on yleensä siis jenkkejä varten tehty, ja sitten yleensä niin kuin unrated-versio useimmin lähtee niin kuin kiertueille sitten siihen muuhun maailmaan kuin sitten taas jenkkien, tai siis niin kuin R-rated-versio. Totta kai on tapauksia, kun on lähtenyt R-rated eri maihin ja näin, mutta niin kuin, tämä ei ole yksi niistä. Tämä on ollut hyvä onnistunut julkaisu kyllä tässä. Ja Ville Komonen heitti 5 €. Oikein hyvä, että perjantai on, kun huomenna on lasten ja kummien tytön kanssa Särkänniemeen. Tyyt. Kiitos Ville Komonen. Minkäs ikäisiä on lapset ja kummityttö? Saakeli. Hei, ei tää huonoa. Ei tää ollenkaan huonoa tää. Mun metsänhenki sisu yrttilikööri. Petri Laine ei ole nähnyt tuota elokuvaa. Täytyy katsoa tuo leffa, kun löydään se, uskoisin. Kirpputaripuolella sen voisi löytää. Ellei nyt ihan väärin usko, tai siis saattaa olla, että toi löytyy myös tuolta YouTubesta kokonaan. Tää filmi kyllä sitten. Sen tietää siitä, että onko R-rated vai unrated versio. Että siis jos siinä näkyy verta, niin sitten se on unrated versio. Verta ja noita irtojäseniä näkyy, niin sitten se on unrated. Mutta jos ei näy ollenkaan, niin sitten your shit out of luck, se on R-rated versio. JJ menee vesipuisto Serenaan sitten. Jaha. Jep, siinä oli ensimmäinen. Friikaset sanoi, muutenkin taitaa olla Amerikan samurai-julkaisut aika kiven alla. Itekin jouduin hommaamaan jenkkijulkaisu. Ai sääkeli. No ainakin se jenkkijulkaisu, mikä mulla joskus oli, niin se oli se oli R-rated versio. Ja perkele olin katkera, saatana, että olin katkera. Vittu. Sitten huomatkaa nyt tässä kun mä näitä DVDtä selaan, niin tuttuun tapaan mä jätän aika paljon näitä TV-sarjoja pois sitten ja tämmöisiä niin kuin leffapaketteja näistä, koska sitten tässä menisi tosi kauan ja eikä mä välttämättä huvita aina niin kuin samoista vitu uunoista puhua. No, tässä näkyy nyt soidinmenoja 50. No okei, mä voin näyttää soidinmenot sitten taas. Soidinmenot taas 50 siinä, että ha, siellä on helvetin hauskaa kyllä. Ja tää on aikaisemminkin mennyt isoon hintaan kyllä, mutta se taisi olla viime kerralla enemmän sitten toi soidinmenot. Ville Komonen, omat lapset on tyttö 95 ja pojat 13V ja 17V, kummityttö 95. No siinä on kova porukka täällä. Eikö homin väkeä tällä? No eiköhän me jotain hyviä näytetä. Tämän halusin näyttää teille Sledgehammer-boksi. Ja hei, tästä hyvä toi keppihevonen aiheeseen, että
Kyllä on tulossa pian sitten tämä TV-sarja. Suosikki TV-sarjat 90-, 80- ja 70-luvulta ja miksei aikaisemmiltakin ajoilta sitten. Niin mä voin kertoa, että Sledgehammer on siinä mukana ja sen te tiedätte siitä, että koska se lähetys tulee, kun tulee Moukari maanantai-video, niin sen viikon lauantaina on sitten, tai perjantaina, miten se nyt meneekään aikataulujen mukaan, niin on sitten suosikki TV-sarjat lähetys sitten. Mutta Sledgehammer on myyty sitten niin 55 €, osta heti hintaa. Kättä päälle, kaupat tuli sitten jo. Mitäs siellä Huutiksessa on kans, tai se oli jo sun joskus nostama Malabimba. Ai mitä? Mitä Malabimbasta? Ei ole videopörssiä ilman parhaat vuodet DVD. No okei, eiköhän se voida hoitaa parhaat vuodet. Joo. Sitten hei, seuraavaksi hei tosiaan tämmönen, no niin, mitäs on maksettu sitten Shaft, kylmä hymy DVDstä. Jotenkin mun mielestä nämä on hirveän jotenkin hienoja nämä Warner Brosin Suomi-snapperit. Se näyttää tältä ja mä tykkään siitä, että siis tää on kokonaan suomeksi, niin kuin kohtausluettelu lukee tuolla, ja sitten takakänsiteksti suomeksi. Ja mä tykkään siitä, että toi nimi on nähty vaivaa, että se näyttää niin kuin, että se kuuluu tähän kanteen kyllä. Mutta nyt yksittäisen, näitähän on mennyt pakettina monta kertaa, mutta nyt Shaft kylmä hymy, perkele, myyty sitten 19.6. sitten 59 ja 80 € hintaa, osta heti hintaan siinä sitten, ja McLaury on ostanut, ja hulluna leffa on ollut myyjänä siinä sitten kyllä jo. Siinä on suoraan pistetty heti hinta, taalaa tiskiin. Ja filmihän on mitä mainioin kyllä, jos ootte tämän kyseisen filmin nähnyt sitten, tämän Shaft ja Orja, ei kun toi kylmä hymy sitten. Joo. Snack Pilsner juhlii 42 kuukautta jäsenenä ja hei, arpajaislipuke lisätty sinne Snake Pilsnerille. Muistakaa käyttää jäsenviestejä sieltä, jos teillä semmosia on. Ja Samvan heittää 5 €. Hyvä, että perjantaina live pystyy vetämään kaljaa, kun on huominen aikaa selvitä. Sunnuntaina Krapulassa Sorsapuiston kirppiksellä. Olo ei ole kivaa. Joo, jos on Krapulassa. Kiitos Samvan sieltä sitten lahjoituksesta ja onnea matkaa jälleen kerran Sorsapuistokirppikselle sitten ja kenties sitten jos napsahtaa palkintoa, niin tuon taas tuomaan sinne lahja. Kyllä nyt arpajessumma pitäisi olla varmaan ihan ok. Nyt pitäisi olla 20 siinä. Joo, mulla, kato, tuo ikkuna ei ollut aktiivinen tuossa. Tämä ongelma tulee korjautua myöhemmin, kun mä saan tehtyä tämän chattisysteemi silloin, että se ei tarvitse olla aktiivinen sen ikkunan, mutta joo, siis sen takia se ei noussut, koska tämä ikkuna ei ollut aktiivinen, se ei niinku päivittynyt toi ikkuna, niin siinä oli se ongelma vain siitä, joo. Meinasko Vilho mennä kattoon Bring Her Back? Tuntuisi lupavalta leffalta. En oo kuullutkaan tommosesta. Mistä se kertoo sitten tämä kyseinen elokuva? Diumies ja Partaparin, jos noi teidän numerot tarkoitti sitä, että niin kuin montako kuukautta vai mitä ne tarkoitti, niin siis sieltä jotenkin painetaan sitten alhaalta se, että lähdetään membership-message sinne sitten. Ville Välihän sanoi, että touko- ja kesäkuussa tuli kirppailta ostettua VHS-leffoja. Hei taas me pamputetaan Fletch, Faudella Chicago ja sopeutumattomat Crocodile Dundee ja mies ja alaston ase 2,5. DVD. Alright. Aika jees, aika jees. Hintaa veikkailtiin, no niin, joo. Aivan. I realize that now. Missä filmissä?
Sitten hei, tätä mä ihmettelin siis oikeesti, ei voi olla totta. Arachnofobia 90, Jeff Daniels, uusi. Siis suomi-teksteillä, mutta siis tää on joku vitu espanjakantinen. Siis joku on tosiaan halunnut ostaa tää. Osta heti hinta 59,90 €. Jesus freaking Christ kyllä. GV Trading on myynyt ja ostajana on Sam He37 kyllä. Tampereelta on myyty sitten tämä kyllä. Mutta joo, en ihan äkkiä olisi uskonut kyllä tästä tällä lailla, että olisi tämmöiset kaupat tehty. Mutta hei, hieno juttu, että siellä on joku löytänyt leffa, jota on halunnut nähdä pitkään aikaa. Vihtori Simper 5 €. Jos voitan tänään Eurojackpotissa, ostan seuraavassa livessä kaikki arpajaisliput niin kauan, että voitan puuttuvat trash-videot. Oi, toivottavasti Vihtorille tulee Eurojackpotti voitto. Oi. Kaikki arpajaisliput. No sen kun pistää 100 superchatteja vaan, niin aina arvonta ja ainoa peluri siinä, niin se on halpaa. Bring Her Back vaikutti hyvältä. Olikohan Santerin video sitten vai missä? Joo, en mä oo kyllä kattellut, ei me olla katsottu Bring Her Back. En ainakaan muista kyllä. Mutta joo, tää on kyllä niinku uskomattomat kaupat kyllä tää tehty tässä Arachnofobiassa sitten. Mitkä trash-video-leffat on nyt arvonnassa, kysyy Ville Komonen. No siis mulla on Venus, Champion of Space ja Murhapukki ja sitten Revenge of the Earthquake ja sitten Juhlajätkät ja Jack Action kyllä. Nää on ne, mitä on saatavilla. Sanoinko mä Murhapukki? Joo. Valitettavasti ei ole Mies Hermannasta DVD. Ei kun hetkinen. Oliks mulla se yksi? Kato, joo, hei, tää oli, joo. Mun piti sanoa tästä. Mun piti videopörssin kunniaksi pistää NATO-hervanta arpajaispalkinnoksi. En muistanut, mutta nyt kun kysyit, nyt on yksi NATO-hervanta tupla DVD muoveissa on vielä. Tää on viimeinen, ihan oikeesti tää on viimeinen, mitä löytyy varastoista. Niitä mä Catch Matchin löysin varastosta, niin mullekin kulkeutui niitä muutama sitten. Niin. Joo, GV Tradingissa on kovia hintoja. Kyllä. Ja kiitos hei, Ville Komonen, kiitos kysymyksestä. Niin se Veapons, se oli se lapsijuttu, se missä ne lapset tulee hulluiksi tai jotain. Ja sitten on vittu Gore-klassikkojen kruunaamaton kuningas siis oikeesti. Mä en tiedä miten joku on raskinut tähän hintaan luopua tästä. Puhtaat valkeat lakanat. Ai. Koko sarja, jaksot 1-44, Pahvinen suojakotelo. 57 € ja yksi huutanut sitten niin. Joo, tosiaan niin ei ollut osta heti, vaan huuto oli siinä sitten ja kyllä jumaan kautta. Raakaa on sitten. Vihtori Simper heittää 5 ja jaahas lisää lippuja, joo okei. Okay. Ja hei, mä mielellään jakaisin noita siis enemmänkin kyllä, mutta kun niitä yksinkertaisesti ei oo. Ne on niin kuin katoavaa kansanperinnettä ja kenties me joskus tehdään sitten toi Blu-ray-versio sitten, mutta se nyt ei ole nähtävissä olevassa tulevaisuudessa vielä. Kiitos Vihtoria, arpajaislippuja vaan sitten jo. En maksaisi senttiäkään, en kyllä minäkään. Paskata teitä en. No niin, mennään eteenpäin sitten seuraava sivu, tai no te ette näe tätä mun videoskopea. Videopörssiskope oli se, mitä mä mietin tässä. Puhtaat valkelakat. Hyi vittu, sanoo paskahanskaset. Heppo sanoi, että mulla oli pari oululaista kaveria kylässä viime viikonloppuna. Näytin ne Revenge of the Earthquake ja videokoppeja. Ne nauroi niin hemmetistä. Hei, toi on aina hauska kuulla kyllä. Melkein tekis mieli tehdä lisää. Melkein!
Hei, tää Äkkiä Anttolassa, tää on ollut monta kertaa semmonen, mikä on mennyt kalliilla hinnalla kyllä, mutta nyt tälläkin kertaa meni sitten 60 sitten tää sketsisarja sitten 90-luvultako tää on sitten, toi on jotenkin toi teksti lukee vaan tällä luvulta, mitä tuossa lukee. Mutta en olisi maksanut tuommoista hintaa kyllä sitten, mutta niin puhuttiinko me joskus tästä, että onko joku oikeasti kattonut koskaan tätä? Jukkis P 5 €, lippuja salkoon! Saatana. Lippuja salkoon. Kiitos Jukkis. Cheerlip. Hei, mä otan kohta punkkua. Juhu. Sitten. Itse asiassa tässä on kyllä vitusti katsottava. Dynastia, koko sarja. Eli tässä on kaudet 1-9. Mä olettaisin näin, että Dynastiassa on varmaan 24 jaksoa per seasoni. Jumalauta. 9 kertaa 24, niin siinä on kyllä katsottu. Siis tää oli ihan veikkaus. Mä en tiedä, onko siinä niin monta jaksoa per seasoni, mutta 60 osta heti hinta. Siis niin tämän takia mä en just välttämättä jaksa käsitellä näitä TV-sarjoja, koska siis tässä on paljon katsottavaa. Tiedätkö, että mun mielestä se ei ole paha hinta, tiedätkö, 9 seasonista, josta on sun suosikki TV-sarja. Niin koitapa etsiä tää jostain suoratoistosta. Niin mä voin sanoa, että good luck with that, pal. Ei varmaan löydy niin ihan helposti kyllä. Sitten kuitenkin jossain Paramount Plusassa tai se vitu Ville, sä et tiedä satana, että se on vitu Paramount Plussa, se on vitu Dynastia Plus, pelkkää Dynastiaa pyörii siinä. Mutta joo. Ja kuka muistaa katsomosta, kuka teki ton tunnusmusiikin tähän sarjaan? Heti jos joku muistaa sen, niin mä laulan sen. Mä tykkäsin enemmän kuin näkyy Huutonetin sivu. Nyt kännykällä ei oikein näe pikkutekstissä hintaa kyllä. Okei, hei, tiedätkö mitä? That can be easily arranged. Ja hei, hyvä juttu, että sanoit. Mä kirjoitan kuule tähän, että style, font size 2 EM. No, miksei mitään tapahdu. Pian tää räjähtää koko järjestä. Champion Space murhapukki, jos siis edelleen 2 videotrash-leffaa per arvo. Kyllä on, kyllä on. Eihän mulla sitä kakkosta. Noin. Onko nyt parempi, Mr. Dew? Okei, toi on vähän iso ehkä. Joo, multa puuttuu. Noniin, onks nyt parempi? No okei, vähän isompi vielä. Noniin. Osta heti. Nyt se varmaan menee toiselle riville sitten tossa jo, mutta... Ja hei, tää on ihan prototyyppi vasta. Siis tää on ihan oikeesti, mä ihan vielä tuntia ennen kuin alkoi lähetys, mä vielä säädin tätä, että niinku, tää on hyvä, jos tää on niinku isoin valituksen aihe, niin tää on niinku suuri menestys nytten sitten tässä. Ei ollut Hans Zimmer, joka teki musiikit siinä. Hei, sanokaa vaan, siis jos on joku juttu, mikä haluatte, että on paremmin tässä, niin sanokaa vaan siellä, että niin, en hermostu siitä. Kunhan se on niinku asiallisesti esitetty se, että joo, vittu tää on ihan paska, vittu Huutonetti on vittu hyvä, niin tää on ihan vitusti paska. Kumpi on parempi, Dallas vai Dynastia, meni käsirysys koulussa kyllä. Joo, itse kyllä näen, mutta vähän hölmöltä näyttää, kun on paljon tyhjää tilaa. Joo. I get your point. Mutta toisaalta taas tässä on semmoinen kohde, missä ei ole kauheasti tekstiä. Ja toisaalta taas tässä ei ole ihan sikana kaikkea sitä tauhkaa, mitä Huutonetissä on, niitä mainoksia ja kaikkia sitten. Niin kun mun ei tarvitse käyttää spämmifiltteriä tässä. Mutta joo, otetaan huomioon tämä.
Kuvat kans voisi olla isompina. No joo, ehkä mulla on ideana tässä, että mä painan niitä isommaksi sitten. Niitä mä en nyt ala tässä hätää säätää, mutta niinku, idea on se, että mä painelen niitä tässä tällä näytille. Mutta joo, otetaan huomioon ensi kerralla sitten. Nehän vois noi kuvat olla tossa ton kohteen alla sit sillain niinku rivikkäin. Joo. Silloin me joo, aivan. Mikin voisi laittaa kiinni vessassa? Ei ikinä. Huono idea, tabu, ei hyväksytä. Ihmemies JMV sanoi, että Dynasty oli aikana legendaarinen, mutta oli kyllä paljon heikompi kuin Dallas. Mutta musiikin teki Bill Conti, Bill Conti, Bill Conti, Bill Conti, Bill Conti teki musat Dynastiaan. No niin, mennään nyt eteenpäin. Kiitos ihmemies ja Ville Komonen. Lähempänä arvontaa taas kyllä jo. Niin. Seuraavaksi. Jaha. Kyllä Spede Show ja kansa tietää. No nyt mä sit kuitenkin käyn näitä näitä mä käyn nyt kuitenkin näitä TV-sarjoja läpi, mutta siis koko sarja sitten. Ai vittu, tässä on Cliffaa hei vielä mukana. Ei saatana, saatana, you bastards, Cliffaa hei, perkele. Vittu. Niin. Mutta tosiaan niin Spede Show on ollut monta kertaa kyllä videopörssissä. Mutta musta tuntuu, että se on ollut aikaisemmin vähän kalliimpi. Mutta kai näiltäkin on erilaisia versioita, just joku tämmönen pahvikantinen, joku tämmönen, niin who knows? Who cares? Bill Conti on tehnyt Dynastian musiikit. Kyllä, on tehnyt. Pitäisi saada 60 sakkoa, jos ostaa Cliffaa, hei, todellakin. Hei, no sitten oikeasti elokuvia sitten. 60 €, SS Camp Collection. Elikkä 3 elokuvaa, SS Camp 5, tämä, ja suomikantisena. Ja Gestapon Last Orgy on muuten kyllä, ei saatana, muuten tossa oli väärä elokuva. Gestapo's Last Orgy, se on kyllä nasty elokuva. Malauta, seuraavassa videonästi-lähetyksessä puhutaan kyllä tästä sitten. Mä lupaan katsoa sitä varten tämän elokuvan uudestaan. Tää on kyllä, ai saakeli, on kova film. Ja sitten oli vielä SS Experiment Love Camp. Ja yhteensä näistä on maksettu sitten 60 € sitten niin osta heti hintaa. Ja nythän tässä nyt ei ole se tila, nyt tässä ei ole tyhjää tilaa, koska tässä on paljon enemmän tekstiä nyt tässä huutoilmoituksessa sitten, niin siinä mielessä tämä on tasapainossa, mutta joo. Niin, sitä piti sanoa, että tässähän ei ole kaikki. Eli SS Camp Collectionia, niin näitähän on yhteensä heti jotain viinaa oli tässä. Nyt tää on ihan tahmeena, voi periset. Näitä on 5 elokuvaa. Eli nämä kaikki sitten. Eli tosta puuttuu sitten SS Girls ja Beast in Heat. Niin tästäkin voidaan kyllä seuraavalla kerralla videonästeissä puhuta. Tää on kans kyllä tosi nasty ja paska elokuva kyllä. Mutta helvetin hauska kyllä. Kumpi on parempi, Bill Conti vai Vincent Dicol? Ei sätänä, kyllä on perkele kova kysymys kyllä. Ei säätänä. Kyllä, ei vittu. En tiedä. Ei vittu, on kyllä paha. Vittu, nyt oli kyllä paha. Kyllä mä ehkä sanon silti, että Bill Contilla on varmaan enemmän näitä legendaarisia. Ja ei sitä pidä unohtaa, että Bill Contihan teki myös James Bond For Your Eyes Only, niin teki ne musiikit kyllä. Siinä on myös hyvät musiikit.
Itse maksin 4,5 € tuosta sinisestä Spede Showsta Kirppiksellä muutama kuukausi sitten. No niin, siinä oli hyvät kaupat tehty kyllä. Rami Vadens. Toivottavasti Ritari S 4K menee hyvin, että saadaan Miami Vice 4K. Onko niin luvattu oikeasti jossain? No molemmat taitaa olla kyllä Universal TVn tuotantoa kyllä, että niin. Joo. Mutta hieno collection, mutta siis tietenkään se, että tässä ei ollut kaikki sitten, mutta 60 osta heti hintaan. Niin. Ja joo, siis mä tykkään kanssa, että näissä on tää niin kuin yhtenäinen kansitaide, niin tää on kyllä näyttävä. Paljon hyvää hakaristia siellä sitten. Ai niin joo, varmaan taas joku YouTuben poliisikone tulee valitti. Jaha, täällä on tää pitkätukkainen Tampereen natsi täällä. Esittelee vaan vähän taas niinku uusia propagandavideoita täällä. Missä noita Italoroskia on myyty? Anttilassa. Ei ole tullut kyllä vastaan koskaan. Mä veikkaan, että ei kauhean iso painosmäärä noissa ollut. Mä en kyllä muista, että oliko kauheasti Anttilassa noita Another World Entertainmentia, mutta siis mä oon aika varma, että mä oon noin ostanut aikanaan Diskshopista ja alennuksesta kyllä. Mulla on aina tapana aina kaikki ostaa noin avet, niin semmosia mitä mulla ei ollut, niin aina kun mä tiesin, että Diskshopissa menee joskus, niin kuin, ne putoo siihen niin kuin, tiedätkö, tyyliin, oliko se joku 5 leffaa niin kuin 30 tai jotain semmoista, joku semmoinen tarjous, niin sieltä mä aina noita napsin sitten. Pitkätukkainen uusnats naureskelee paskahanske. Natsifilmejä puhuu natsijuttuja, joo. Uusnatsi ja erottista tanssia odotellessa. Joo. Hei, mennään eteenpäin vähän se ja hei, Kuutamo-sonaatti, kyllä, Kuutamo-sonaatti, 1 ja 2. Tämähän meni silloin hulluun hintaan. Mä en saakeli muista millään, mitä se oli viimeksi sitten. Semmoinen myös kehitysidea tässä on, että niinku näyttäisi edelliset kaupat samasta kohteesta. Sehän olisi niinku kätevää. Se tulisi niinku heti tuossa, niinku, saisi tuohon alle ne listattua. Mutta semmoista nyt ei ole vielä olemassa. Mutta Kuutamo-sonaatti 1 ja 2, niin tosiaan, niin muistaakseni oli yli 100 sen viimeksi, mutta nyt on ollut osta heti hintaan 60 €. Olisiko siinä sitten myyjä rakastunut ja innostunut, kun on edellisen kerran mennyt tosi kovaa hintaan se sitten tuossa huudossa, niin pistänyt tuommoisella hinnalla ja sitten on kaupat tehty sitten kyllä. 22 päivää on ilmoitus ollut voimassa. Tämä on muuten semmoinen tuolla päättynyt ja ilmoitettu, niin semmoista, mitä huutonetissä ei näe, niin toi on mun itse koodaama luku tuohon, että se laskee noista niin kun päivämääristä sen, että kauanko se on ollut, montako päivää se kerkisi olla myynnissä siinä. Miksi kaikki maksaa 60? Ei ole bugi. Mä nyt on tässä, kato kun mulla on se niin kun, tiedätkö, mulla on tällä hintajärjestyksessä nää täällä, niin mä oon aloittanut täältä, mulla on haarukkana 50 € ja kalliimmat, niin sit nyt mä oon 60 täällä. Katso nyt, 61 € sitten ollut mies San Fernandosta sitten ja niin huutajia on 3 kappaletta ollut. Nyt kun mä nostin fonttia, niin se vähän on epätasainen, mutta ei me nyt siitä välitetä siitä sitten sen enempää. Niin, eli mies San Fernandosta ja muistaakseni se, mitä on aikaisemmin mennyt tästä kovalla hintaa, tästä Clint Eastwoodin elokuvasta, niin se on ollut näitä snapper-keissejä suomenkielisiä, mutta korjakkaa tosiaan, jos on väärässä. Mutta mun mielestä tää on ollut aikaisemmin just joku 90 on mennyt tää mies San Fernandosta. Kuutamo-sonaatti 1 ja 2 Devon sain Kirpalta jokunen vuosi sitten 7 €. Siis mä ihan varmasti tarttuisin tohon diiliin kyllä, ihan varmasti kyllä. Siis mullahan ei ole DVDtä, että mä haluaisin nähdä sen kakkosen kyllä, että ykkönen on varsin loistava ja kakkonen on muistaakseni ihan sikapaska, mutta siitä huolimatta haluaisin nähdä sen kakkosen uudestaan. Jep. 3 huutajaa ja lähtöhinta on 40 € ollut sitten ja näin.
7 päivää myynnissä siinä. Nyt mä scrollaan tänne alas, niin mä näen, että Jalluvaari on ollut eka huutaja, kiveen hakattu Kude, ja sitten Kude on lopulta voittanut sen sitten. Joo. Moni ei pidä näistä Clintin orankipätkästä, mutta jostain syystä mä oon alkanut vanhemmiten pitää niitä mukavan leppoisena feel good movie. Joo, niin. Siis on ihan sikakauan sitten, kun mä oon nähnyt näitä. Siis, oliko se, kun oli Rauli kylässä, niin tehtiin Clint Eastwood, niin jommankumman näistä mä katoin. Enkä mä, oliko se niin, että mä katoin vaan sen toisen? Mä en muista, kumpi mulla näistä on, mutta niin kuin joo, no joo. No mitäs Friikasoit tykkäsit Kuutamo-sonaateista, kun tuli pari viikkoa sitten katsottua? Kude huutaa useimmat pöydän alla, sanoo Sepi XX. Niin, paskahanska siellä miettii, että toivottavasti tulisi Kuutamo-sonaatit DVDlle joskus. Tai Blu-raylle. No vaikea nähdä, että niin tapahtuisi. Meinaan, ei Suomessa oikeasti välitetä tommosesta. Ja niin kuin se Selinikin sanoi, että siis videomyynti ei ole käytännössä mitään. Niin kuin, ei ole niin kuin järkeä pistää. Niin kuin, siis julkaista Suomessa, niin kuin, tai ainakaan käyttää kauheasti rahaa niin kuin niin kuin videojulkaisuun. Mutta kenties jos joku tämmöinen ulkomaalainen labeli ottaisi ne niin kuin hallintaansa sitten justiin joku, mitä näitä nyt on niin kuin Deaf Crocodile, mitä niitä on siellä Vinegar Syndromella, mikä on pistänyt niitä suomalaisia kulttifilmejä pihalle, siis esimerkiksi toi Ruusujen aika. Niin Ruusujen aika, eikä Ruusun aika, ei sentään sitä sarjaa. Niin siis semmonen voisi ehkä olla mahdollista kyllä. Tope Hooper meets kummelikama on 2 kyllä. Odotas kun pääset miehen ikään, niin alkaa kaljanjuonti ja orankin business lämmittää mieltä. Sitä odotellessa sitten. Joo. Hei, sitten taas Viemäri TV, 70. Ja varmasti nämä on ollut näitä, mikä on ollut, onko tämä peräti ollut joku 150kin joskus sitten, niin joku tämä Viemäri TV, ja varmaan harvinainen DVD kyllä ollut. Come on, Rattentielle, sanoo Ande Silver, yes. Alright. Niin just, come on Raatteen tielle, niin päästään arpomaan vähän settiä. Toisaalta voi sitten myös valita ihan tavallisiakin filmejä, ei siinä mitään. Viemäri TV:tä on 2 eri versiota, ihan tosi. Re-edited edition. Okei. Noni, kuka tietää mitä eroa tässä sitten on? Onko tässä leikattu jotain rasistisia juttuja pois, jotain seksistisiä juttuja, jotain? Ikäraja mielenkiintoisesti 13 vuotta. Okei. Joo, jos joku tietää, että mitä on tässä re-editetissä poistettu, niin kertokaa heti. Kiitoksia Vilho paketista ja hyvää iltaa K-imjet. No niin, hyvä, että paketti saapui perille. Ahaa, joo, musiikkia on muutettu, joo. Se on monesti näissä ollut ongelma näissä suomalaisissa TV-sarjajulkaisuissa, että kun se musiikki on lisensoitu, tiedätkö, sitä niin kuin TV-esitystä varten, niin sitä ei välttämättä ymmärretty siinä kohtaa, kun on sitten julkaistu kotivideolle, koska kun nämä on tehty, niin kuin, koska tämäkin on tehty niin kuin 80-luvun lopussa, 90-luvun alussa, niin ei ole varmaan ajateltu sitä, että tämä halutaan julkaista niin oikeasti videolla. Että niin. Siis 10 DVD, niin 10 osainen, mä katsoin 10 DVDtä. Mutta 70 ja osta heti hinta on mennyt sitten kyllä. Joo.
Tässä on tosi paljon TV-sarjaa, mutta ei videopörssiä ilman akkaa päälle. Ja huom, 80 maksettu tästä, 80 maksettu tästä, mutta tästä puuttuu se kakkonen, mistä yleensä maksetaan se useampia satasia euroja. Ja siinähän hyvinkin on se ongelma, että on ollut joku, tiedätkö, copyright-alaset musiikit ja sitten se on vedetty myynnistä pois. Mutta joo, kakkaa päälle, niin 80. Ja mä voisin kuvitella, että nämä on just tämmöisiä, niin kuin, tiedätkö, tämmöisiä leffoja, niin kuin, sä voit helposti kirpparilta löytää niin kuin jostain euron pinkasta näitä. Mutta huutonetti ei toimi sillä lailla sitten kyllä. Ja kysymys kuuluu, onko joku oikeasti nähnyt Akkaa päälle -sarjaa? On toi kova hinta. Tämä on kova hinta. Ei kukaan ei kiistä tätä asiaa. No fucking way. Niin olihan tässä taas äkkiä Anttolaassakin. Vittu, nää kyllä tekee kauppaansa kyllä, että oliko se 60 edellinen? Nyt oli 80 mennyt sitten 10. päivä kesäkuuta sitten oli tää vaihekeppi myynyt ja maastokuvio ostanut sitten. Joo. Ai jumalauta, Tutti Puntti on nähnyt. Hyvä sarja, Tutti Puntti, yes! Eli 5/5 sarja, ui. Nyt sitten Tutti Puntin, kiitos. Pikariviiniä, nyt varotaan nyt sitä näppäimistöä sitten, saakeli, ettei taas lorahda. No, hyvin menee. Hyvin menee. Erinomainen suoritus, Vilho. Kiitos, Tutti Puntti. Nice. Sitten hei, vanha klassikko. Tää on mulla, mä en nyt ottanut sitä esiin, koska mä oon pakannut sen tonne mun kansioihin. Siellä se on hyvässä turvassa. Mutta Ray Harryhausenin filmi, ja muistaakseni tää oli viime kesänä, oli se Ray Harryhausen kesä. Niin silloin näitä meni niin kuin lähemmäs 200, mutta nyt hinta on kokenut inflaation. Ja 84 € maksettiin tästä Sinbadin uusista seikkailusta sitten, että tää oli ihan varmasti niitä, mikä oli enemmän kuin 200 € silloin viime kesänä, ja silloinhan niitä ihmeteltiin kyllä. Ostajan on ollut Kimmo Kartti ja sitten Sami K. ja huutajia 3 kappaletta siinä, Leffahan ja Kimmo Kart on keskenään huudellut sitten, ja oli siellä Kudekin mukana, sitä te ette näe, kun se kyllä te muuten näette sen siellä, joo. Raatteentien kilpavarustelu käynnissä, hyvä Vihtori Simberg, yes. Siellä on kohta Raatteentien raikaa, perkele. Voisin ostaa lapselle äkkiä Anttolassa DVDtä ison kasan perinnöksi. Niin se, joo. Sitten kun se on rahapulassa sitten joskus tällä 4/5, niin sitten se, tai haluaa ostaa asunnon, niin sitten äkkiä Anttolassa, niin sitten myynti. Milloinkohan Visan Cafe Kirpputori Devon arvo ampaisee taivaisiin? Mä oon muistaakseni nähnyt muutaman kerran kyllä ton Cafe Kirpputori, ja on ollut ehkä joku 20-30 on ollut. Nyt menee ihan ulkomuistissa kyllä, mutta olen nähnyt kyllä. Sitten hei, tämä kyseinen filmi sitten, Wicker Man, yes. Eli Robin Hardin tähdittämä ja sitten, Robin Hardin ohjaama ja sitten tietysti on Edward Woodward ja Christopher Leen tähdittämä folklore, kauhuelokuva, tai no jännäri, mysteeri, thrilleri sitten, miten se nyt haluaa ottaa 70-luvun alkupäästä, 73 vuodelta tarkalleen ottaen, ja kyllähän on kulttielokuva, ja mun mielestä oikein hyvä filmi kyllä. Ja tää on ollut korkeissa hinnoissa tää Suomi DVD kyllä, ja tämähän on tää ihan perusversio, theatrical-versio, eikä juuri mitään mainittavia ekstroja, että aika bare bones, mutta siitä huolimatta haluttu artikkeli kyllä, ja
Sitten tästä on maksettu tällä kertaa 88 euroa ja 50 senttiä. On ollut 9 huutajaa ja lähtöhinta on ollut 10 euroa. No niin. Siitä vetäkää siitä, että 9 päivää on kestänyt tää huuto ja mielestäni aika hyvin mennyt huutokauppa sitten. Ja kyllähän on elokuva sitten, tämä elokuva ei varmasti esittele sen kummemmin kaipaa sitten kyllä. Tää Harry Tasker-santa Hazy Pale Ale napsahti just auki ihan vaan juontajan henkiseksi tueksi. Loistavaa. En ostanut kafekirppistä Prismasta, oli 7 euroa, mä ajattelin, että odotan tyhmä jätkä. No niin, en tiedä, ei varmaan enää taida saada kyllä kafekirppistä. Joo. Wickerman on yliarvostettu, ei hirveästi parempi kuin remake. No mä oon kyllä eri mieltä tästä. Mun mielestä se ei ole yliarvostettu, mun mielestä se on hieno elokuva, kaikin puolin onnistunut elokuva ja uniikki elokuva kyllä. Ja visuaalisesti hieno ja semmonen niin kuin filmi, joka jättää kummallisen fiiliksen sitten. Mutta joo, Nicolas Cagein remake on tosi paska. Not the beast. Mutta kaikki saa olla ja pitääkin olla sitä mieltä filmeistä, mitä he ovat. Tylsää olisi, jos kaikki olisi samaa mieltä elokuvista. Ihme mies sanotaan itselleen kantaiselle uskontofriikille. Wickerman nostaa hienoja väristyksiä. No niin, siinä on hyvä pointti kyllä. Yksi panssani nyrkki raatteen tielle, tuleeko vilhota videoraportteja Cinemadromesta? No, voidaan hei tehdä, jos haluatte partaparoni. Siis tarkoitat huomista, niin kyllä kai, siis Apassi tulee ainakin mun kanssa sinne, niin voidaankaan me joku arvostelu heittää siitä kyllä. Ja Juuso Paakko hei myös 599. Oi, sieltä on kovaa sette. Kohti arvontaa ja kiitoksia arvontapaketista. Kiitos Juuso ja kiva, että on ollut. Toivottavasti on antanut hyvää mieltä. Mä en muista nyt mitä sulle lähti, mutta ilmeisesti on ollut jotain ihan hyviä sitten, kun kerta siellä sitten on tyytyväisenä ollut. Kun mun mielestä se Wickermanin remake ei se ole kauhean hauska huono filmi. Siis semmonen paskasaavi niin kuin hauska, niin ei mun mielestä. Niin. Kiitos. Okei, Friikasodikin toivoo raporttia. Hei, huomenna Cinemadromessa niin on Paul Morrissey kautta Andy Warhol elokuvat Flesh for Frankenstein ja Blood for Dracula sitten. Tuplanäytös, ei muuta. Sen takia tämä nyt on videopörssi siis tällainen perjantaina sitten, että jos ihmettelette sitä. Yeah. Mennään eteenpäin Wickermanista sitten niin seuraavalle sivulle ja jumalauta. Meinasin kuule perseelleni lentää, kun näin tämä hinna. Siellä taas se hervannan hurja varmaan myy arkistojaan pois sieltä sitten jo. Kyseessä on Findie DVD Volume One vuodelta 2005. Tämä DVD on meikäläisen autoroima. Mä oon tehnyt en mä menuja tehnyt, mutta siis mä oon tehnyt sen niin kuin ohjelmoinnin siihen, miten se toimii. Varmaan Mätsi teki sen menun siihen. Tässä on ihan hauska menu. Ja tää on muuten siinä mielessä harvinainen DVD, että tässä on Trash-videon toi Action Interactive. Mun tietääkseni kyseinen Action Interactive on ainoa Suomessa tehty interaktiivinen elokuva kyllä. Niin se on tässä tämä kyseinen filmi. Ja missään muussa muodossa sitä ei ole kuin tällä DVDllä. Eli siinä voi valita, että mitä tapahtuu seuraavaksi. Että lyö kirveellä päähän, lyö kirveellä munille, ammu aseella. Tähän tyyliin. Joo. Niin se oli semmoinen kokeellinen projekti. Mutta tämä oli nyt myynnissä sitten. Katsotaan mitä tällä oli hintaa sitten. 90 €! Ei saatana, Maximus perkele! Maximussa alkaa vittu mullekin vähän rahaa. Tää saatana sieltä myy näitä saakeli iso hintaan. Perkelee Maximus. Niin saakeli Maximus. Lähtöhinta 10.
ihan oikein tehnyt on Mats, että pienestä lähtöön ja 4 huutajaa on ollut siellä. Joni Raisasen ja sitten Frog 83 ja Keräilyhuumaa on ollut huutamassa. 10 lähdöt. Joo. Tässä muuten on tässä mun versiossa. Nämä on aidot masterilevyt. Nämä on ne, mistä nämä on monistettu, tämä kyseinen DVD. Pitäisikö näitä tehdä? Näitä voisi tuottaa näitä kansia, siis painattaa näitä kansia. Jos tämä kiinnostaisi arpajaispalkintona, niin miksei? Mä voisin monistaa näitä arpajaispalkinnoksi sitten, koska näähän on ihan poltettuja DVDtä sitten. Mutta mä sanon, kyllä. Ja siis sen Aktio Interactiven mukaisesti tässä on myös Barbarium lisäksi ja Suosittelet ja Parasiitti, Maanantai-rikolliset, Anguish, Isän pojan nimeen, Kotikonstit TV ja Diarium. Ai vitsi, 2005. Tästä on 20 vuotta. Montako noita Findie DVDtä edes julkaistiin? Olikohan niitä 5, kun niitä tehtiin? Nyt en muista. Todennäköisesti 5. Hei, sieltä Vihtori Simperf heitti 5 viimeiset lämmittelyt ennen taistelua. Kyllä 999, koskaan ei ollut varmaan tommosta lukua Superchatissa. Ai. Joo, noita oli kans kuolemankirjoja Ukkosta. Niitä oli paljon myynnissä, oli kyllä sinne aikaan. Kuolleiden talvi. Se on kans tuttu kyllä. Sitä ei kun onhan mulla Kuolleiden talvi tuolla. Mulla on toi Findie DVD-hylly tuo erikseen. Mä en oo niitä vielä pakannut tonne kansioihin. Sitten oli kyseinen herkkupallero. Vanha tuttu Skyscrapers ja pääosissa Oscar-voittaja Anna Nicole Smith. Kyllä. Hän voitti palkinnon isoimmasta kuppikoosta kyllä sitten vuonna 1996, kun tämä elokuva kuvattiin sitten jo. Ja näyttelijän lahjoista sitten myös. Hauska filmi, satana kun en saanut sitä saksalaista Blu-rayta. Ja tämähän on mennyt kalliiseen hintaan. Ja tsekataan paljon nyt tällä kertaa. 92 €, eli Skyscraperi Anna Nicole Smith palaa lomalta. Tätä ei vähän aikaa ollut myynnissä, mutta nyt sitten taas oli. Ja 92 erkkiä siinä sitten. Hyvä ostos. En tiedä siitä, mutta hyvä filmi kyllä mielestäni on. Ehdottomasti kyllä. Joo. Juuso Paakolle tuli Trash-videopalkinto, eikä ole vielä ehtinyt katsoa. Joo, hyvä. Näkyykö tuossa Nikola? Kyllä näkyy, monta kertaa, kyllä. Heti alussa. Filmi alkaa. Nicole Smith esittää kovapintaista helikopterikuskia. Hän tulee raskaan työnpäivän jälkeen kotiin ja menee suihkuun. Hän nautinnollisesti pesee itseään, voihkien. Niin kuin aina kaikki, kun menee suihkuun. Näin. Ja sitten poikaystävä tulee kotiin ja sitten alkaa jyystä. Semmonen softcore-pano-kohtaus tulee. Siinä on filmin alku, ja se ei todellakaan ole kaikki. Kannattaa katsoa. 5/5. Jakke Rautio 5 €. Joko sitä Raatteen tieltä sitten kyllä. Ja hei, siellä Kummidus lähetti vielä jäsenviesti. On ollut 4 kuukautta jäsenenä sitten Kummidus. Mulla muuten ei näy näitä jäsenviestejä tässä mun omassa järjestelmässä. Täytyy korjata tääkin tila. Se olisi varmaan sillä lailla, että varmaan sitten arvontaan mennään kyllä. Ihme mies sanoi, että mulla oli teinillä VHS-telkkarista nautettu joku Anna Nicole Smithistä kertova pätkä, joka oli kirjassa Mekossa Stay Up Sukissa keikistele. Tuli teinipoikana katsotaan monta kertaa. Köyhän kakkonen sanoo Sepiäksä. Eiköhän Sepiäksä vielä kerkiä tähän mukaan sitten. Se on vaan reilu meininki sitten kyllä. Kiitos Sepi X. Ja hei Jyri morjesta vaan, hyvää iltaa sinne. Yes, alright. Elikkä otetaan täältä arpajaiset. Joo, katsot sieltä tätä jaketta. Otetaan eka erä, valitaan tästä. No.
Enkaan erän pelurit. Näin. Ja sitten mennään arvontanäkymään. Näin. Ja sitten kopsataan tänne nämä nimet. Ja lisätään sinne vielä Sepi XX. Eikö se ollut XXX vai pelkkä X? No, se olkoon siinä nyt sitten. Ja sieltä se lähtee. Illan ensimmäinen perjantai-pörssin ensimmäinen ratintie. Ja sieltä se lähtee. Sieltä se lähtee. On sota julistettu, kyllä sen tietää kaikki. Kukaan ei tästä kyllä selviä hengissä, ei todellakaan. Tämä on raaempaa kuin atomisota, kyllä. Sen tietää pikkuvauva synnytyslaitoksellakin ja tietää pelätä, koska pyssyt ovat pauhanneet, pyssyt ovat puhuneet ja viimeistä kertaa viedään, ei vaskaan ensimmäistä kertaa piti sanomaan. Ensimmäistä kertaa äijä teurastetaan niin, ettei vittu paskalle tai siellä on kyllä konepistoli, joka laulaa niin satana kovaa tuomion sinfonia, tuhon sinfonia laulaa niin helvetin kovaa, ettei sitä kukaan älyä edes mitään estellä tai kiistellä tästä asiasta. Jakke Rautio, perkele, ei saatana, sieltä putosi Jakke Rautio, perkele, Ville Komonen ja Parta Paroni on viimeisenä kestä. Kuka voittaa RPS-palkinnon? Kuka voittaa? Kumpi voittaa? Ja kumman sinä haluat palkinnoksi? Onko tavallisia filmejä vai trash-videopalkinto? Sano se mulle sitten heti. Parta Paroni, perkele, menee johdossa, mutta se on niukka johto. Älä jää siihen makoilemaan, vaan sieltä tulee Ville Komonen, tulee takaisin. Sieltä tuli Ville Komonen. Hirveä loppuhuipennus kyllä, joo. Noni, Ville. Onneksi olkoon. Ville. Siellä voitti tosiaan Ville Komonen sitten kyllä. Haluatko Ville Komonen trash-videopalkinnon vai tavallisen filmin palkinnon sitten? Se on seuraava kysymys sitten. Ja tosiaan heitetään tänne nimi sitten ylös Arpajars listalle. Tosi tiukka kyllä. Kuten Paavin perärööri. Joo, se oli hyvä se. Joo, missä oli Anna Nikolen tisseistä kuva, se yksi huutoilmoitus kyllä. Joo, minä muistan tämän jostain syystä hyvinkin elävästi. Se ei ollut vielä ydinsota. Ydinsota tulee sitten 200 kyllä, joten sieltä sitten vaan superchattia, niin päästään pelaamaan sekin peli. Noniin, sitten mennään eteenpäin sitten videopörssissä. Vielä on muutama DVD jäljellä sitten. Mä en tiedä sitten, onkohan Ville Komonen lähtenyt linjoilta pois sitten, että se ei vastaa tuohon. Koska sittenhän voidaan, jos haluaa tavallisia filmejä, niin sitten tarkoittaa sitä, että vielä noi trash-videopalkinnot ei jaossa. Niin, Ville Komonen, niin totta kai sieltä. Trash-videopaketti, Champion Space ja Murhapukki. Onko näin? Eli Villeltä löytyy jo NATO-hervanta, niinkö? Tai mies hervannasta VHS, alle Nimmareel. Mutta joo, mä kirjoitan tähän Champions of Spake ja Murhapukki. Joo, no niin, nyt eteenpäin sitten. Hukkasin mun ikkuna. Missäs mun videopörssi? No on tossa on se. Varaudu ylintarpeen, sanoo toi Exodus sieltä. Ai.
Joo, kummidus, onko YouTube jotenkin päivitetty, kun noita kruunuja vilisee chatissa? Joo, kyllä, eli siis toi kruunu tarkoittaa tässä chatissa, siitä tuli oikein mailikin, että nämä on tämmöiset joku top huippufani-jäsenet, ja tällä hetkellä Tutipuntti on huippufani. Sen jälkeen Vihtori Simberg ja sitten on Ville Komonen. Sehän näkyy tuossa välilehdellä sieltä chatista, jos menette kattoo. Kai se näkyy teillekin toi välilehti, huippufanit välilehti. Näkyykö teille? Siinä chattiruudussa. Ja Partaparoni 4, Timo M 5, Samvan 6, jne. Noniin, uutta raatetta koukkuun sanoo Vihtori Simberg! Juhu! On kyllä innokkaita superchatteja. Täytyy arvostaa sitä. Kiitoksia tosi paljon kyllä. Saa hyvälle mielelle kyllä. Ja myös aktiivinen chattaus muutenkin kyllä. Joo, ilmeisesti YouTube haluaa tämmöisen rankingit pistää sitten tommoset niin. Yeah. Jos haluaa mainita jonkun chatissa, niin mun mielestä se on Miukumauku ja sitten nimi, niin se pitäisi lisätä se sinne chattiin. Joo. No niin, mennään nyt eteenpäin sitten tässä. Ja nyt enää leffoja jäljellä sitten. Paitsi sitten tietysti ei videopörssiä ilman Hovimäkeä, niin kuin sieltä sanottiin, ja sehän on totta. 103 €, kyllä. Yleisradion TV-sarja, katsomatta paskaa taatusti kyllä. Hovimäki, kaikki koko sarja 1-4, jostain syystä vielä avaamattomana. En kyllä voi kuvitella, minkä takia tämä voisi olla avaamaton, koska kaikkihan arvostavat todella paljon kyllä Hovimäkeä sitten, kyllä. Taisi mennä toi Vihtorin viesti tuossa ohi, mutta kyllä se huomasin kyllä tuolta Vihtori Simberg. Mutta oli taas epäaktiivisen tää ikkuna, sorry. Mikä livenaihe on ensi viikolla muuten? Hei, hyvä kysymys. Mä oon koittanut sitä Hermanta-liveä saada aikaiseksi. En tiedä, en vielä tiedä. En oikeasti tiedä. Mulla yleensä on kyllä niin kuin ainakin viikko eteenpäin tiedetty, mutta nyt en tiedä, en osaa sanoa. On mulla siis joo, ei siis aiheet ei lopu, mutta niin kuin. Voisi joskus tehdä sillä lailla, että tiedätkö, jos mulla olisi muutama vaihtoehto, että sitä saisi äänestää tuo yhteisön välilehdellä. Voisiko se olla hauska juttu? Mutta Hovimäkeä kyllä. Kippis vielä lomani kunniaksi. Hei Tutipuntti, hyvää lomaa. Kiitos Tutipuntti. Otetaan paukkua tästä. Paljonko on lomaa? Alkoiko tänään sitten? Mulla on vielä loman alkuun. Mitäs mulla on tässä? Jaa. Alankohan mä lomaan sitten tuossa 1. päivä heinäkuuta, ei kun elokuuta. Vai alkaisinkohan mä loman vasta tuossa 8. päivä? Kyllä mä varmaan eka päivä, eli sitten olisi 3 viikon päästä sitten meitsillä. Tai no siis torstainahan se alkaisi sitten. 5 viikkoa lomaa juman kautta. Ensin maksetaan perseverellä veroja ja sitten joku maksaa vielä perseverellä rahaa tästä Hovimäestä. No niin, mutta hei Tutipuntti, hyvää lomaa ihan oikeasti ja pidä hauskaa ja 5 viikkoa hyvä. Siinä on miehen hieno olla sitten, 5 viikkoa niin kuin, ihan lomaäijänä ja kummiduksellakin on 5 € alkanut täällä loma, jumalauta, siellä on paljon lomajätkiä kyllä. Hyvä. Kummidus. Vittu tää on makeeta. Sitten hei. Mulla on muuten ei esillä tätä, mutta The Evil That Men Do 118. Kyllähän joka videopörssissä pitää olla 1 Bronsoni ja tällä kertaa se on Evil That Men Do. Tää on ollut monta kertaa. Ja tää on justiin tää pirullinen kostokannella, että siinähän on se toinen variaatio, missä on sitten se Evil That Men Do lukee. Molemmat on Egmontin ja se toinen on sitten uudempi sitten, ja tää on harvinaisempi. Ja 118, niin se on muchos dineros kyllä tästä elokuvasta. Ja
ihan ok leffa kyllä, että onhan se katsottu monta kertaa ja onhan tästä monta kertaa puhuttu, että ehkä niin kuin Bronsonin tällainen niin kuin, ehkä nihilistisimpiä filmejä kyllä, että siitä ei pääse yhtään mihinkään, että tässä tosiaan Bronson lähtee tuonne Etelä-Amerikkaan jahtaan semmoista natsirikollista sitten ja niin siellä sitten tapahtuu kaiken näköistä, raakaa ja brutaalia sitten. Kikkelivääntöfilmi, joo. Siinähän Saksa Blu-raylla on, se on ilmeisesti unrated-versio, että siinä on pidemmet, tää on R-rated-versio, mikä suomalainen DVD on. Siitä on muutama kohtaus, tai se on sillä niin kuin muutettu, se on joku erilainen kuvakulma, ettei ole varsinaisesti leikattu, mutta niin kuin, käytetty kevyempää kuvakulmaa. Mutta siis ei se sitä poista, että tämä on niin kuin hirveän tämmöinen niin kuin nihkeä elokuva, siis se on nihilistinen elokuva. Joo. Tarvis katsoa toi uudestaan. Ja hei, sitten semmonen elokuva. Tää on vähän yllättävä mulle. Tätä ei se ole mulla lisättynä tonne, tai siis ei ole tonne Videospaceen lisättynä. Tarvii lisätä. Kupari Luoti, Kene Hackman ja Candice Bergen ja James Coburn. 123 € DVD, ja siis en ole muistaakseni ikinä nähnyt tätä aikaisemmin videopörssissä myynnissä, että nyt puhutaan kovasta hinnasta ja ilmeisen harvinaisesta Egmont Entertainmentin filmistä sitten, joo. Onko joku nähnyt tämän Kupariluodin? Nimittäin siis mä tiesin vaan ton VHS, mutta ei ole tästä ollut aikaisemmin puhetta muistaakseni, ja 50 on ollut lähtöhinta tässä, ja 123 € mennyt, ja huutajia on 3, ja Kude on lopulta voittanut sen siellä, ja sitten on ollut joku IMDBkin on ollut siellä sitten huutamassa sitten, ja Mujuja, ja näin. Kude, joo. Mutta joo, en ole nähnyt elokuvaa, en voi kommentoida sen kummemmin tätä filmiä, mutta niin kuin Kene Hackman, niin hyvä jätkä kyllä, ja Candice Bergen on ihan kiva kyllä, ja ilmeisesti, onko tämä länkkäri? Tässä on varmaan länkkäri kyseinen. No, klassisen tradition hengessä lukee, eli lännen elokuva sitten. Mutta mielellään kuulisin teidän kommenttejanne sieltä tästä kyseisestä elokuvasta. Parta Paroni sanoo, että mulla on tuosta Twilight Timein Blu-ray. En ole koskaan nähnyt suomikantta. Kupari Luoti, Kuuplager. Kuuplager. Mikä tää? Bite the Bullet on alkuperäinen nimi tässä. Miltä vuodelta? Katsotaan. 1900, jos en nyt väärin näe tuosta, niin 75. Mikko Heinonen sanoo, että en ole edes nähnyt kyllä. Joo, ja Tutipuntti lisää siihen pirullisen kosteen. Se kidutus on pikkusen eri kuvakulmasta siinä. Ei siinä kauheasti ole eroa, mutta niin kuin, vähän kuitenkin. Niin, mikä on Ville ensi viikon liven aihe? Hei, nyt kun tässä jutellaan tässä, jos tämä nyt kiinnostaa, niin heittäkää aiheita. Nyt saa heittää aiheita. Jos tulee mieleen joku hyvä aihe, mä en lupaa tehdä sitä, mutta niin kuin, heittäkää live-aiheita. Who knows, mä saatan innostua siitä. Eikä siis tää tarkoita sitä, että ei mulla olisi mitään, mutta niin kuin, nyt kun kerta on nyt semmoinen tilanne, että mulla ei oikeasti ole mitään lukittuna. Aina sotken tuon semmoisen länkkärin, missä äijällä on hopeanenä. Tietääkö kukaan? En tiedä. Joo, Paskahanska sanoo, että ei sano mitään. Ihan outo kansikin. Ilmeisen harvoin liikkuu totakaan, kun en ole tullut vastaan vuosien mittaan. Niin, siis sitä just sanoin, että siis tää on ensimmäinen kerta, kun mä muistan tän nähneeni videopörssissä. En ole ikinä nähnyt, enkä ole siis nähnyt elokuvaa, enkä ole nähnyt tämmöistä DVDtäkään. Niin. Joo. Parhaat Suomi-leffat live. No, ehkä mieluummin semmonen aihe, mikä ei vaatisi niin kuin mun, niin kuin, tiedätkö, että mun tarvitsisi katsoa hirveä määrä leffoja. Niin, no, niin. En mä tiedä. Kumite-elokuva. Niitä on tosi paljon, joo.
Katsausta Necromantic-elokuvaan kaipaiden. Apassi saisi olla kans kommentoimassa. Joo, meillä ei olekaan nekromantikkia, ei ole, taida olla kummallakaan meistä kyllä. Mutta siis joo, siinä olisi hyvä aihe kyllä. Pistäkää ehdotuksia tulemaan, niin jatketaan täällä. Täällä on muutama DVD. Ja jälleen kerran, hei, Sinbadin synti paha, niin tee uudet seikkailut. Eli alkuperäinen Ray Harryhausen Sinbad-elokuva, joka tuossa aikaisemmin taisi olla 60. Mä en muista minä päivänä se oli. Käydään. Mutta tää on ollut 11.6. on sitten ollut tää keskiviikko. 0 € lähtöhinta, huutajia 7. Eli yhteensä täällä lukee, te ette näe tätä, mutta 59 huutoa on ollut. Tämä on mun, niin just tää tukee mun teoriaa siitä, että jos sä pistät pienen lähdöhinnan, 0, se on tosi houkutteleva niin niille huuteille sitten. Sen sijaan, että sä pistät korkean osta heti hinnan tai sitten niin lähtöhinnan. Mä veikkaisin, että toi niin 0 €, se niin just houkuttelee siihen. Ja sitten kun se saa se kohde niin paljon huutoja, niin mä veikkaan, että se, niin se ei YouTube, vaan huutonentiisi algoritmi jotenkin suosii niitä, missä on paljon huutoja, niin se pistää niitä sinne niin ylemmäs siihen tuloksiin. Tää on vaan mun veikkaus, mä en tiedä toimiiko se niin, mutta niin kun... Siis jos mä myisin, tiedätkö, niin leffoja, niin tää olisi varmaan mun strategia, tiedätkö, sellainen useimmiten, että mä pistäisin niin kuin 0 tai 1 € lähtöhinnalla ja niin kuin katsoo vaan. Ja siis tietäen, että niin kuin, siis tietäisin hinnat niissä, mutta siinä on tietysti se riski se, että niin kuin kukaan ei näe sitä. Tääkin on ollut viikon tää ilmoitus niin kuin myynnissä sitten tai voimassa, niin siinä voi käydä myös niin, että ei kukaan näe sitä tai se menee ohi ihmisiltä. Niin. Tästä voidaan puhua tuossa VHS-osassa, että voi vittu, että mua vituttaa. Satana, että prikkeile mua vituttaa. Mä missasin yhden. Vittu! Helvetti. Mutta puhutaan sitä myöhemmin. Hei joo, Gorehoundi teemainen. Itse, kerkeisinkö mä sen tekeen ensi viikolla? Periaatteessa mä kerkeisin kyllä. Siinä voisi olla kyllä hyvä. Koska mä oon valmistellut sitä tosi pitkään tässä Gorehound Live, ja siellä tuntuu ihmiset olevan tosi innostuneita tästä Gorehound Livestä. Se olisi tosi hyvä idea. Siis mulla ei ole enää kuin pari Gorehoundia lukematta. Mä oon paskapöntöllä lukenut niitä Gorehoundeja. Kirjoittanut muistiinpano. Ja on muuten hauska näitä viimeisiä Gorehoundia, mitä tuossa on, niin siinä on niitä meidänkin leffoja arvosteltu. Näitä vanhoja jotain kirjepalstoja. Niin ja sitten oli muuten Sensuuri Sepultakin on monta kirjettä ollut siellä lukijapalstalla. Mä oon pistänyt ne ylös. Ja taas oli Sepolla ollut asiaa tuossa Laserdisc-leikkauksista ja kaikkea semmoista. Aikuisviihde, se on myös monesti semmoinen asia, mitä on pyydetty kyllä. Se on vähän semmoinen, tiedätkö, se on vaikea, kun ei mulla varsinaisesti, siis ainoa mistä mulla on sanottavaa on näistä Radical-filmeistä. Mutta melkein siihen Radical-liveen niin tarvitsisi sitten olla tää mun vanha yhtiökumppani mukaan. Mutta se on semmoinen äijä, se niin kuin innostuu, kun se on kännissä, se innostuu tosi paljon tästä, mutta sitten kun se on, niin kuin, tiedätkö, pitäisi oikeasti tulla paikan päälle, että ei saakin, en mä. Joo. Niin, sitten oli... No okei, näytetään nyt vielä Muumilaakson tarinoita, juhlakokoelma. Siellä on Ylen tuottamilla äänillä taas maksettu 200 € sitten. Mutta toisaalta tässä on 101 jaksoa. Se on aika helvetisti jaksoja kyllä. Ja no ainakin yhtäkkiä näyttäisi olevan ihan hyvä kuntonenkin tää paketti. Että ei ole mitenkään niin kuin älyttömästi damagea tässä kotelossa kyllä. Joo, mutta 200 on aika hyvä hinta kyllä, ja Tampere on myynyt sitten Jumpere, osta heti hintaan kyllä.
Tupen herrat räjättävät kanavan tuusaksi ostaa jynkästä puut. No se vähän riippuu, mikä se käsittelytapa on siinä. Siis obviously ei voi näyttää mitään kuvamateriaalia, mutta jos siitä puhut, kai se nyt on ok vaan puhua siitä. Jallu live. Paljon muuten on katsojia nyt tämän? 235 katsojaa. Hei, painakaa tykkää nappia ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja jos on kaveri, joka ei ole vielä tilannut kanavaa, käske sen tilaamaan kanava. Tilaa kaveri myös. Se on ihan hyvä määrä katsoja tällä kun on perjantai-live. Mä tiedän, että se olisi varmaan vähän enemmän sitten lauantaina, mutta nyt mennään tällä kerralla. Tällä lailla sitten. Yeah. Sitten hei, tää leffa, mitä mulla ei oo, tästä on aikaisemmin puhuttu ja tää on mennyt korkeisiin hintoihin, tää ei ole mikään poikkeus. Muistaakseni viime kerralla 300, nyt Manchurian kandidaatti, ladies and gentlemen, 231 €, lähtöhinta, suolainen 99, 3 huutajaa, siellä on ollut korotusautomaattien taistelu, Kude on lopulta vienyt tämän, hieno homma Kude. Helsinki on myynyt ja myyjänä on Faustus 9 sitten jo. Tää on huippufilmi, siis multahan löytyy, oliko se sitten onko se Powerhouse Indikaattori on julkaissut ton Blu-rayn, niin siis vasta näin muutama vuosi sitten ekan kerran. Oikein hyvä paranoia-thrilleri John Frankenheimerilta ja hyvät näyttelijät ja hyvä tämmönen niinku tunnelma kautta linjan kyllä. Siellä hei Valkkis sanoi terkkuja armeijan leivistä. Ai saakeli, Valkkis on joutunut inttiin. No niin, ootko vahtivuorossa siellä, kun on perjantaina oot siellä? Vai onko sä nyt kasarmillas? Mutta hei, olkoon TJ sitten 160 jotain tai 340 jotain, niin äkkiä se menee. Vittu mä muistan silloin, kun mä olin Intissä, niin kaikki aina sanoi sitä, kun tiedätkö, tuli viikonloppulomina. No paljon se on TJ sitten. No vittu, TJ, mitä, 150? No äkkiä se menee. Look you motherfucker, ei tää mene äkkiä. Tuu sä satana. Se on helppo sanoa, kun sä oot siviilissä, että se on äkkiä mennyt se aika. Varmaan nykyään se on kyllä varmaan helpompaa, kun on kaikki kännykät ja tällainen, mutta siis silloin ei ollut mitään, saatana. Ei yhtään mitään. Hyvä, jos pääsi katteleen televisioon silloin niihin, tiedätkö, niin kuin, mikä tämä tila nyt oli niissä tuvissa sitten. Se oli niin kuin luksusta. Valkkis on alikessu. Eka viikonloppu kines. Noniin. Alikersantti Valkkis. Yes! Alikersantti Valkkis. Noniin. Herra alikersantti, kiitos. Ei kai armeijassa mikään maskipakko nyt enää voi olla. Mikä oli Villen sotilasara? Panssarimies Lähde ilmoittautuu palvelukseen. Videopörssi. En ylentynyt edes korpraaliksi kyllä. Ei tämä poika. Ei. Mun sotilasura ei edennyt kyllä yhtään mihinkään. Noniin. Vihtori Simperk 5 €. Terveisiä saunasta. Pakko vielä nostaa Kartsan live-ehdotus. Huonosti vanhentuneet elokuvat. Esimerkiksi Rambo 3. Rambo 3 on loistavasti vanhentunut. Mutta tässä varmaan viitataan siihen, että Afganistani on meidän puolella. Tai siis Taliban on meidän puolella. Varmaan siihen. Okei, mielenkiintoinen aihe, mutta aika vaikea aihe kyllä. Siis sillä että no toi tulee mieleen. Mitäs muuta tähän nyt kuuluisi sitten? Sivariksi olisin veikannut. No en ollut. En todellakaan ollut sivaria. Siis niin kuin siihen aikaan, en mä tiedä mitä se nykyään siviilipalvelus on, mutta ainakin silloin se oli 13 kuukautta.
Not an option. Not an option. Meikä roodsi alikesänä tupaan myös Sega Mega Driven, matkatelkkarin ja VHS-nauhurin. Katsottiin pokenauhoja, kun ei käynyt flaksi iltalona. No joo, toi on vähän eri kuin, siis jos sä oot vaan tommonen niinku, tiiäksä, tavallinen riviäijä, niin et sä silloin tuo tommosia. Ei ainakaan meille se olisi ollut mitenkään mahdollista kyllä toi. Joo, politiikkaa. No joo, hei. Mielenkiintoinen aihe kyllä. Pistetään mietintämyssyyn kyllä, mutta en lupaa ensi viikonlopuksi kyllä tuommoista. Ville voi tehdä NATO Commando 2 valtion rahoituksella. Joo. Mä voisin, lupahakemus, tai siis niin kuin kuvaustukihakemus, niin okei, sanotaan vaikka 500 000 euroa. Siis meidän idea NATO Commando 2 on se, että Alex Lommo on se on mökillä taas ryyppäilemässä siinä ja sitten tulee uusi Eversti sieltä vaikka joku, en mä tiedä, Hinterström tai joku semmonen tulee sinne ja hei, ei satana, ollaan kuultu juttuja, että nyt on venäläiset hyökkäämässä tuolla Karjalan kannakselta sitten eteenpäin näin ja sitten se kidnapataan ja sitten Alex Lommo, että joo, okei. En mä ota tätä tehtävää vastaan. En mä lähde mihinkään. Viimeksi kävi niin paskasti. Mä olen katun lomalla nyt. Ja sitten ei se ota tehtävää vastaan. Se menee saunaan ja sitten tulee lopputeksti. Saman sai C-paperit epilepsian takia. Hei, pitäisikö meidän tehdä Intti-live? Puhutaan armeijan juttuja. Tää on muutenkin niin naisvoittoinen tää chatti, niin se ei varmaan ketään haittaa. Puhutaan vaan armeijahommia. Ja puhutaan niin kuin armeija-elokuvista. Vittu, mun mielestä paras armeija-elokuva on Clint Eastwoodin Heartbreak Ridge. Puhutaan Uno-armeijassa koko ilta. Siis vittu, okei, Uno-armeijassa, joo mä tiedän, mä puhuin tästä pitkään jo viime vuonna, mutta siis mun mielestä niinku se missaa kokonaan sen pointin. Mä ajattelin, että okei, tässä on oikeasti validi idea, niinku, tiedätkö, että Uno, mikä on vitun tämmönen, se on tämmönen niinku tosi gona-äijä, niin kun se pistetään inttiin, niin varmasti tapahtuu kaiken näköistä niinku hupaisaa siinä. Mutta ei! Sehän vittu about heti lähtee vittuun sieltä. Ei siinä ole mitään. Vittu. They had one idea. Yksi vitu idea. Ne kusi sen saatana. Okei, pitäisikö jatkaa nyt tätä Manchurian kandidaatista sitten eteenpäin. Ja vielä yksi DVD. Halusin nostaa tämän esiin. Jälleen kerran. Suomen filmiteollisuus! 599 € osta heti hintaan, ei jumalautaa. 599 €, oh my god. Tosin tässä on paljon katsottavaa, mutta muistaakseni viimeksi tää oli jotain 300 jotain, mutta nyt 599. Jesus freaking Christ. Joku tekee kyllä rahaa ja mä veikkaan, että näitä Suomen filmiteollisuuspaketteja on saatu kyllä niinku, siis kantaa Anttilasta alennushintaan kyllä kotiin, koska mä uskon, että kauhean moni ei näitä ostanut kyllä, koska tässä on 232 DVDtä ja mikä tekee tästä ainakin mun tietääkseni kiistatta isoimman DVD-elokuvapaketin, mitä on ikinä julkaistu missään päin maailma. Jos jossain on isompi, niin hei please, antakaa mun tietää tästä. Kertokaa mulle. Mutta jos puhutaan elokuvista, niin tässä on aikamoinen filmimammutti. Ja jumalauta, tässä on vaikka filmiä niin kuin Up the Ass Man. Tässä on niin vitusti filmiä, ettei kyllä niin kuin, siis ei paskalle taivu kyllä. Huhhuh. Mutta semmonen ollut 18 päivää kerkes sinä makaan huutonetin tiedostoissa, kun joku paino liipasinta, osta heti nappilla.
En ole Ville käynyt armeijaa, sanoi Mikko Ketola, mutta arvaatko mitkä 2 oon käynyt? No sä oot käynyt varmaan Sivarin sitten ja peruskoulun, poliisiopiston. Mikko Ketola on käynyt poliisiopiston. Ja Tärsky sanoi, että ei ole montakaan vuotta, kun meinasin laittaa tuon CD-onista ostoskoriin, että olisi ollut hinta. Mitä se hinta oli? Mitä se sanoi siellä? Ei montaa kymppiä. Joo, tää täytyy pistää tuonne Videospacein listoille sitten. Että siis, okei, tää alkaa olemaan niin kuin kallein DVD-kauppa, mitä mä oon ikinä olkoonkin niin sitten, että tää on kyllä boksi, tässä on vitusti leffoja. Että niin kuin, eihän se periaatteessa kova hinta ole per leffa, koska tässä on niin kuin 232 leffaa. Vai onko ne sitten niin kuin, mitäs tässä lukee, siis montako leffaa? No joo, siis okei, no se lukee tässä muuten järjestysnumeroista. 237 elokuvaa plus sitten Tyttö astuu elämään hevoshuijari. Mä en tiedä mitä toi tarkoittaa. 53/56. Tyttö astuu elämään ja hevoshuijari elokuvasta ei ole säilynyt täydellisiä esityskopioita. Näistä 2 elokuvasta puuttuu osin ääniraita. No vittu. Se on semmoista. Ville Valja ei ole käynyt armeijaa, mutta ei sota yhtä miestä kaipaa. Turvallisuuskurssi armeijan intti tutuksi kurssi. Okei. No niin. Mikko Ketola on käynyt semmoista. Sitten poliisiopisto. Tai dinosaurusopistoon. Sivari ja vankila. Ja hei, eikä siinä mitään. Siis tää olisi about täydellinen kokoelma, jos oikeasti tykkää SF-filmin elokuvista. Kyllä. Ja sitten ollaan päästy DVDissä loppuun asti. Jeez, olipa homma. Nyt mun täytyy mennä kuselle ja kello on kohta 8:30. Mutta ei se mitään, ei mulla ei ainakaan mikään kiire. Mennään kuselle taas ja nyt Tabu, pistä kuule korvat lukkoon. Muut saa nauttia tästä. Hei, mulla oli viimeksi joku hyvä kusilaulu. Mä en muista sitä enää nyt tänään, mutta lauletaan perinteisesti. Kuselle taas, mä tulin kusemaan uudestaan. Mä tulin kuuselle taas, en paskalle yrjölle, en runkullekaan. Aina vaan uudestaan, kuuselle taas, kuselle taas. Mä olen kusella vaan, uudestaan. Mä olen kusella taas, kusella taas. Whoops! Aina vaan uudestaan kuuselle taas. Ei nyt pierettä. En kyllä epäilisi tehdä niin, jos niin tapahtuisi. Ensimmäinen Blu-ray-häjyt on siinä sitten, ja tämähän on elokuva, joka ei varmaan esittelyä kaipaa. 39 € lähtöhinta, 51 € loppuhinta, huutajia 2. Elikkä kyllä, tää on häjyt on about sitä tasoa, mitä yleensä on ollut tällä filmillä. Että DVDnä yleinen, mutta nämä on näitä kotimaisia, nämä on harvinaisia Blu-raylla sitten, että mä en tiedä kuinka paljon parempi tää Blu-rayn kuvanlaatu sitten on. Varmaan se on parempi, mutta en ole siis ikinä nähnyt häjyjä kyllä Blu-rayna sitten. Vähän tyhmästi tää kuvat otettuna on tällä kyljekkäin sitten, mutta kyllä sitä niinku idean saa sitten. Koirakin lähti meneen, kun äijällä on ollut kusilau. Joo, ei jaksa vittu, tää on paskaa. Kusikohtaus uuteen Naked Guniin. Whoops! Joo. Sitten hei.
Täällä on vähän sekaisin näitä. Mä nyt tässä, kun mä käyn tätä Blu-rayta läpi, nyt siis ollaan Blu-rayssa, jos ei joku vielä tajunnut, niin mä yleensä skippaan importit ja sitten Blu-ray-paketit ja sarjapaketit tässä kyllä. Että muuten tässä siis, koska siis importti on, varsinkin jos se on uusi, niin kyllä sillä on hintaa. Niin kun, ja siis jos on tollainen second handina, niin yleensä ne on kalliita. Että ei niitä mun mielestä tarvitse erikseen perata sitten. Toi kusilaulu pitäisi klipata työpuhelimeen soittoääneksi. Hyvä idea, ihmemies JM5. 5 euroa. Kiitos! Hei, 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 hei. Mistä leffasta toi on? Kaadetaan vähän tästä kifua tonne lasiin. Kiitos, kiitos, kiitos. Näin. Eli mä en esimerkiksi nyt ota esiin esimerkiksi Necromanceria, Vinegar Syndrometa tai Friday the 13th Arrowin Limited Editionia, tää remake, ja Stone Severiniltä Robocopia 4K:ta, tuolta Robocop 2 tuolta Shout Factorylta. Keskitytään nyt aika lailla tällainen kotimaisiin sitten, niin pääasiassa aina. Tästä mä halusin puhua teille, eli seuraava elokuva, tämä korealainen filmi, ja tämähän on monen kertaan mennyt kyllä niin kuin iso hinta, eli I Saw the Devil. Vuodelta, mitäs tää nyt olikaan, 2000, vitun pientä tekstiä, mutta 2000 jotain 10. No, ei lue tässä, mutta kuitenkin. Tosi brutaali ja nihilistinen elokuva. Tykkään tosi paljon tästä filmistä kyllä, ja tää on ollut harvinainen. Tää on Atlantikin julkaisema toi Blu-ray Suomi-kansilla, kuten kaikki näkee sieltä, niin katsotaan nyt sitten mihin hinta. 59 euroa 90 senttiä osta heti hintaa, ja jälleen kerran JV Trading myy sitten Tampereelta. Finergizer on ostanut sitten siihen osta heti hintaan kyllä jo. Mutta tietäkää se, rakkaat katsojat, on aikaisemminkin sanonut, jos te haluatte nähdä leikkaamattoman versio. Tässä on Meitsin Poitsilla USA Unrated-versio. Ja mä en tiedä, varmaan muitakin leikkaamattomia versioita, mutta tää on yksi niistä kyllä. Tää USA, tää Magnet Media vai mikä tää on? Magnet, joo. Ja tässähän kävi niin, että siis periaatteessa tämä on Director's Cut, mikä on Suomessa julkaistu. Tää on korealainen versio. Tämä on kansainvälinen versio, mikä Jenkeissä julkaistiin. Nyt vedän vähän ulkomuistista tällä, mutta jotenkin siinä kävi niin, että Korean sensuuriviranomaiset ei antanut tälle ikärajaa. Se joutui tämä ohjaaja taistelemaan niin tyyliin niin useita kuukausia. Ja sitten kun se niin näki sen leikkauksen, mikä oli tehty, okei, tästä puuttuu väkivalta, tästä puuttuu paljonkin väkivaltaa. Esimerkiksi irtojäsenet siellä, sen kiduttaja siellä mikä joku semmoinen kellari tai joku tämmönen. Ja sitten kun se lyö sillä tuolla käsipainolla sitä yhtä äijää naamaan, niin mun mielestä tässä näkyy 5 lyöntiä, vaikka siinä leikkaamattomassa näkyy sitten. Leikkaamattomassa näkyy paljon enemmän lyöntejä naamaa sillä dumbbellillä. Siis kaikkia tommosia pieniä trimmauksia on tässä, ja myös panokohtaus on tässä paljon pidempi. Ja sitten tähän on lisätty joku keskustelukohtaus sitten, koska se ohjaaja, hänen mielestään se oli parempi versio, mikä oli trimmattu väkivallasta, ja sitten se lisäsi siihen vielä, kun se sai aikaa miettiä sitä enemmän, lisäsi sinne keskustelukohtauksia, eli tämä leikattu versio väkivallan osalta on pidempi kuin sitten se international versio. Tämä on 2 tuntia 20 minuuttia, ja sitten muistaakseni tämä oli sitten, oliko se joku muutaman minuutin lyhempi, hetkinen. Okei, tässä ainakin lukee, että tämä on 2 minuuttia olisi pidempi tämä, mutta jotenkin ulkomuistissa, jos mä heitän jotain tommosta, niin se oli. Että tämä on oikeasti vähän pidempi se leikattu versio kuin toi. Mutta kyllä mun mielestä siis filminä tämä on päräyttävämpi tämä missä on se kaikki pidennetyt korekohtaukset ja panokohtaukset ja kaikki nämä niin löytyy tästä. Mutta ei tää todellakaan mikään lasten elokuva ole. Siis tää on erittäin goreinen elokuva kyllä tällä leikattunakin kyllä. Että Mutta kuhan sanoin sitten tässä yhteydessä sitten kyllä. Niin, että tietäkää tämmönen pieni yksityiskohta.
Tarvittiin tässä kaivaa kerrallin perata VHS, on tullut siellä vuodesta 2008. Liftari ja Kommandi ainakin on siellä, plus 400 muuta. Ei muita, mitä siinä. Kaiva diumies, kaiva diumies. Kommando tänne. Joo, leikatussa versiossa on todella brutaalia väkivaltaa ja olisiko se sitten sellainen ehkä tehokkaampi, se on niinku vaan niinku brutaalimpi, siis tylympi, koska siitä on poistettu niinku sitä verenroiskutusta kyllä. Joo, semmoisen yksityiskohdan halusin teille kertoa siitä sitten ja seuraaviin seikkailuihin sitten täältä. No niin, sitten vanha tuttu, tietysti joka videopörssin vanha kehärahki, Serbian filmi. Mitäs tällä kertaa sitten tästä maksettiin? 28.6. 39 € lähtöhinta, 69 € tällä kertaa. Kyllähän tää on mennyt lähemmäs 100 ja vähän puoli ja toisin. Että nyt ihan kohtalainen hinta sitten. Eli kyseessä on tää Scandi-levy, missä on siis suomalainen ikäraja, tuossa lukee toi suomenkieliset tekstit ja näin. Leikkaamaton versio kyllä tässä ja niin. Elokuva, joka on hieman ehkä tämmönen kiistanalainen filmi, mutta siellä on kuitenkin 5 huutajaa ollut sitten huutelemassa tätä serbialaista elokuvaa itselleensä kyllä. Katsoin jouluaattona kerran ton Devilin, eikä tullut oikein joulufiilis. Ai miten niin? Ville katsoi tämän 6-vuotiaan. No niin, Jaana Vilen. Joo, Ville katsoi kaikki raat elokuvat heti 6 vanhana kyllä. Yes. Ville katsoi Serbian filmin 6 vanhana kyllä. Se kyllä tosin tehtiin vasta 2000-luvun alkupäässä sitten kyllä. Mutta kaikki, jotka tykkää hyvistä serbialaisista filmistä, tykkää tästäkin kyllä. Joo. Sitten tämä on muuten kummallinen filmi. Mä en tiedä tästä elokuvasta mitään. The Professionals, raju, raivokas ja isku valmis. Burt Lancaster, Lee Marvin ja Robert Ryan, Jack Palance ja Ralph Bellamy. Tää muistaakseni oli kovalla hinnalla oli silloin viime kerralla. Sanotaan tuossa kevään aikana, olisiko se ollut peräti enemmän kuin 100 tai jotain, mutta nyt on 69 € maksettu ja 10 € lähtöhinnalla sitten Sami K. myynyt ja Mika K. on ostanut sen sitten. Halikossa on tämä myyntikauppa ollut kyllä. Joo, onks joku nähnyt tämän elokuvan Professionals? Ja tässähän on himoittu PlayStation 3 tarra kyllä. Ui. Se on tarra, josta maksetaan hyvä hinta kyllä. Ja tässä on justiin nämä on näitä just 2010 vuoden DVDitä, että eikö Blu-rayta, siis se on just se periaatteessa ensimmäinen aalto Blu-rayta, mitä Suomessa julkaistiin, että niissähän oli tämän tyyliset kannet ja vielä suomeksi kannet ja sittenhän ne jostain syystä sitten halusi minimoida nämä kustannukset sitten, niin alettiin tekemään näitä yhteispohjoismaisia kansia ja sitten kaikki meni pilalle kyllä. Kyllä ne Suomi-kannet pitää olla saakeli. Yksi parhaimmista länkkäreistä sanoo siellä majuri. Ja Mikko Heinonen sanoo, Lee Marvin pakko olla tiukkaa paskaa kyllä. Saman tyylinen kuin Hurja Joko. Ihan hyvä. Eukko pitää kauhufilmeissä, mutta kun se halusi nähdä Serbian filmin, niin sanoi, että et halua. Uskoi heti. Miten? Mulla on toi Suomi-devu kattonut aikaa sitten, silloin oli sellainen 3/5, pitäisi kyllä uusia, kova kästi. Kyllä on kova kästi, mutta siis mä en ole nähnyt tätä, mutta kyllä ilmeisen haluttu Blu-ray on kyllä sitten. Täytyypä kysyä tuolta Tervolan Mikalta, että löytyykö siltä tää sieltä omalta videoranchiltään sitten. Joo. Ohitetaan sitten taas näitä importteja sinne, mutta mikäs tää tämmönen on? Justified, Scandi-levy, 79 €. Mistä on kyse? Tää on kaikki 6 kautta, eli tää on TV-sarjaboksi. Okei, joo. No okei, no jos tää on TV-sarjaboksi, niin sit mulla oli vähän
Hei, come on, jos sulla on 6 kautta TV-sarjaa, niin kyllähän siitä nyt voi vähän maksaakin hintaa sitten. Tää on nosta heti hintaa ja sille varmaan ihan hyvin. Mutta tää sarja on mulle ihan tuttu. Onko tossa toi Timothy Olifantti on tossa? Joo, se on kyllä hyvä näyttelijä, ei sinä. Eipä sinä. Lukee Timothy Olifantti sitten. Niin tässä ilmoituksessa on pelkästään kuvassa vaan toi niin kun, eka kausi sitten jo. Okei. Mennään eteenpäin. Sitten tässä on paljon sarjoja. No okei, väkivallan vihollinen boksipaketti, missä on kaikki, niin siitä on tällä kertaa maksettu 80 €. Aika hyvä. Ja tässäkin, kuten siinä edellisessä paketissa, niin toi Deathwish 1 on ollut sitten näköjään UK-levy tässä kohtaa. Eli Deathwish 1 hän ei ole Suomessa julkaistu Blu-raylla ollenkaan. Ainoastaan DVD:llä. Joko Kaima on saanut Cobra Arrow 4K? Itse en ole vielä. En ole Mac. Olen tilannut kyllä. Joo. Onko siinä oikeasti se televisiokutti niin kuin erikseen? On varmaan Blu-rayna. Ei saakeli, kyllä mun pakko katsoa toi siis 4K:na se Theatrical Cut. Mutta mielenkiintoista kyllä. Ei saatana, kyllä mun pakko katsoa sitten se televisiokuttikin. Voi vittu. Paljon katsottavaa. Hei, siitä muuten katsottavista puheen ollen, niin check this out. Mun täällä takana enää 13 leffaa katsomatta. 13 leffaa. No okei, mä lasken 9 leffaksi boksi, mutta ei vittu, siis vittu, come on. Olkaa ylpeitä musta. It's done. It is done soon. Mikä pointti siinä on, että eka osa jätetään julkaisematta, jos kaikki muutkin kerran julkaistaan Suomi kanssa? Pointti on siinä, että siis, kato, ne on eri elokuvayhtiöitä, niin tämä suomalainen levittäjä ei ole saanut niin kuin oikeuksia siihen ensimmäiseen. Ei, siis varmasti ne haluaisi julkaista sen, mutta kun sä et ole vaan, siis ne oikeudet on jollain muulla levittäjällä, niin sä et oikein voi tehdä sitä. Se on niin kuin se syy. Ja siis se syy, minkä takia joskus kuulostaa, niin on tosi tyhmiä juttuja näissä, niin näissä levitysteknisissä asioissa. Kesälomalle tilattavasti lisää tekemistä. Joo, siis siis on tulossa iso paketti WoW HD:lta, kyllä, ja sitten Vinegaardilta tilasin kyllä. Ai vittu, Mac and Me, oi. Niin, Partaparoni, joo, meillä oli sitä 4K-hommasta puhe, ja mun piti lähettää, vahingossa katsoin väärän Parta-nimen, mutta kyllä mä lähetän sulle trash-videofilmejä sitten. En ole vielä lähettänyt. Ja mulla itse asiassa kaikki edelliset arpajaispalkinnot jäi lähettämättä. Mä budjetoin itse asiassa tälle päivälle, että mä paketoin ne, mutta siis mulla on oikeasti ihan sikakova kiire tuo töissä. En kerennyt. Ja sitten kun siis tarkoitan sitä, että niin kun, siis työpäivä meni sen verran pitkäksi sitten, niin kun tää lähetys on nyt tässä niin perjantai-illalla, niin en kerennyt sitten. Mutta kyllä mä lähetän ne sitten. Sitten hei, tämän filmin haluan ottaa esiin, vaikka tää olikin nyt importti. Oliko tää taisi muuten olla Partaparonin lähettämä? Eikö ollut? Joskus lahjoitti Partaparoni tämän gestin. Ja mä olin silloin, että no okei, ei tää nyt kyllä näytä kauhean kiinnostavalta filmiltä. Mutta Jumalan kautta, että iski kyllä kuin 1,000,000 volttia. Siis erikoinen, siis tää on uusi toimintaelokuva, mutta siis oli tosi hyvä. Semmoinen vähän, että sä et oikein tiedä, että mihin tää on oikein menossa. Ja hyvä rooli vetää tää äijä. Tää äijä on ilmeisesti, niin kuin, siis siitä jostain, vähän niin kuin, onko se Emmerdale vai mikä se, joku tämmönen Downtown Abbey-sarjasta. Ja tää on sen ensimmäinen action-elokuva roolisuoritus. Jumalauta, että se vetää hyvin kyllä tässä. Niin kuin, siis todellinen action-kingi heti syntyessään kyllä. Kiitos Partaparin. Tää oli oikeasti tosi hyvä, mielenkiintoinen niin kuin, uusi tuttavuus tää. Ja tässä on kyseessä ollut tää Limited Edition. Vähän vituttaa nyt oikeasti, kun mulla ei olekaan tätä Limited Edition. Tää olisi kyllä kelvannut limitedinäkin hyllyyn, mutta niin kun,
Tää on ihan hyvä tällä lailla sitten. Mutta suosittelen oikeasti vilpittömästi tätä gestiä kyllä kaikille, että niin. Joo, siis brutaali ja siis ennalta arvaamaton elokuva kyllä, mun mielestä. Vähän niin kuin Universal Soldier kohtaa, niin kuin, en mä tiedä, jotain. Kävin tsekkaamassa Suomen toisen YouTuben livestreamin Talla Hassee nukkuu. Mitä toi Tertsi tarkoittaa? Mikä on toinen striimi? Ja siis niinku hosti nukahtiva. Eikä se ole hampaaton läski. Miten niin Talla Hassee? Joo, The Guest ei ole kauhuelokuva, se on toimintaelokuva. Sitten oikeastaan on enää yksi Blu-ray tässä käsiteltävänä. Blu-ray oli vähän nitsu-setti tässä. Tietysti jos mä kävisin kaikki nämä niin importit läpi ja näin. No okei, voin mä näyttää tämän. Hei, kattava Suomi Blu-ray-kokoelma, juman kautta. Kaikki Suomi-kantiset. PlayStation 3 tarralla. Saatana! 112 €, 34 € lähtöhinta, huutajia 4. Saatana! No niin. Mulla on osa näistä, mutta ei tosiaan kaikkia kyllä. Mutta sieltähän se tulee vissiin toi kaikki bondit pikkuhiljaa propskuttaa tänne 4K:lle. Pitäisikö mun tilata se Sean Connery-boksi? Kiinnostaisiko teitä siitä kiinnostaisiko teitä Sean Connery 4K-boksi arvostelu? No totta kai varmaan kiinnostaa. Aha, YouTube-kanavan nimi on Talla Hassee. Okei. En ole ikinä kuullutkaan. Ei ole minulle tuttu kyllä. Ei siis niinku tämän takia justiin mä tarkoitan, että en yleensä käy niinku bokseja läpi, koska siis mun mielestä toi on aika jees hinta. Tosi jees hinta. Siinä on kuitenkin paljon filmejä ja paljon tavaroita, niin joo. Mutta nyt sitten illan ehkä yllättäjä. Mä en muista, onko tämä aikaisemmin ollut, mutta nyt kerta tulee sitten ensimmäistä kertaa, tai ainakin ensimmäistä kertaa tänä vuonna ainakin. Papillon! Papillon! Sacre bleu! C'est papillon! Sacre bleu! Joo. Elikkä Suomi-kantinen ensimmäinen julkaisu tästä Papillon-elokuvasta. Joo. Elikkä tämähän on julkaistu sitten Skandikansilla. Se löytyy multakin. Mutta tämä paperi maksaa 194 € sitten. 10 euron lähtöhinnalla. Siinä on varmasti ollut myyjä todella tyytyväinen kyllä. 127 huutoa, te näette niistä murto-osa, 5 huutoa siinä sitten eikö 5 huutajaa eri. Mutta niinku kyllä, mä oon ihan varma, että tämä siis levy tuo sisällä on täsmälleen sama kuin Skandi-levyssä, mutta se ei ole ikinä se pointti, vaan se pointti on se, että sä haluat suomikantisen hyllyyn ja siitä pitää maksaa silloin. Joo. Mulle tulee ne Connery 4K. Ei ole napostellut Bondia enää aikuisiellä. Joo, kyllä. Papillonista on Suomi-julkaisu. Kyllä. Nämä on näitä Warner Brosin tosi varhaisia julkaisuja. On. Tää on harvinainen filmi, mutta tää on kova hintakin kyllä. Tää olisi kyllä... Siis mieti, jos tulisi Kino Lorberin tulisi Papillon. Heti tilaus. Loistava elokuva. Koskettava elokuva. Hienosti rakennettu elokuva. Hyvin näytelty elokuva. Kaikin puoli. Top notch. Menitkö katsomaan Supermania? En mä näillä näkymiä. Siis mua ei oikeasti kiinnosta Superman. Ei yhtään. Sisältö on täysin samassa kandissa kyllä. Ai niin joo.
Niin anteeksi, siis Steve McQueen ja sitten Dust Pölyä Hoffmanissa. Dust in Hoffman. Pölysissään puumies. Joo, niinhän se olikin. Yeah, noni. Siinä oli Blu-rayt sitten. Nyt me ollaan periaatteessa heavy lifting tehty ja sitten onkin enää easyä hommaa on toi 4K ja sitten VHS. Ei, siis 4Khan on aika uusi osasto tuolla huutonetissä. Siellä ei kauheasti ole vielä myyntejä ollut, mutta kyllä siellä muutama hyvä tärppi on, mitä mä haluan teille nostaa sieltä sitten, että katsotaan ne läpitte. Ja kuten tässäkin, niin kuten Blu-rayssa, niin kuten tässä, niin mä en nyt jaksa niin keskittyä importteihin kauheasti, ellei se ole jotain erityisesti mainittavaa, tai filmipaketteihin. Mutta joo, täältä sitten haetaan, niin okei. Suurin osa näistä 4K:ista on kyllä importtia. Tai semmoista niin kuin, esimerkiksi tässä, importti, Beyondi. Tämähän oli toi, mikästä oli Grindhouse Releasing? Joo, Grindhouse Releasingin Beyondi. Tiedätkö, mä ajattelin, mä varmasti odotan kyllä sitten tää varmasti tulee Arrow-videolta. Mä oon ihan varma, että tää tulee Arrow-videolta 4K jossain vaiheessa, koska ne on julkaissut kuitenkin Blu-rayna aikaisemmin. Mä tiedän, että siinä välissä on ollut mikä se oikeasti levitti sen Beyondin toi UK:ssa, se Shameless. Joo. Mutta ihmettelisin, jos Arrow ei pistäisi tätä, koska niillä tulee nyt Zombie Flesh Eaters, niin mun mielestä olisi aika looginen jatkumo. Niitä on tullut jo City of the Living Dead, niin aika loogista olisi, että tulisi myös Beyondi. Kyllä. Laitteen jatkossa on myös Laserdisc-levyjä, kun niitä kumminkin menee. No, joo, ei siis, why not? Siis tää järjestelmä tää on rakennettu sillä lailla, että siis mä vaan lisään siihen formaatiin ja painan nappia, että niinku, tiedätkö, fetch, sieltä ne tulee mun omaan tietokantaan. Ja siellä sitten voi näitä pyöritellä miten nyt haluaa kyllä. Mutta joo, why not? Meneekö niitä oikeasti? Joo, Briteissä oikeudet taitaa olla tällä hetkellä vielä Shameless. No siis kuka noista tietää, että kuinka, niin kuin, mihin asti ne oikeudet on voimassa? I don't know. Toi ei ole varmaan, niin kuin, ei ole mitenkään julkista tietoa kyllä. Scandio remasteroitu, toi on vanhempi transfer. Okei, joo, no onko siinä jotain eroa sitten? Onko se remasteroitu parempi vai paskempi? Jos kerta puhutaan tosta Papillonista. Voisi jotenkin kuvitella, että siis vuonna 2019 tehty masterointi, tai 2021, niin olisi parempi julkaisu kuin sitten 2009 vuonna tehty niin kuin varhainen Blu-ray-masterointi. Sitten hei, 4K:sta haluaisin nostaa jälleen kerran tää Exorcisti. Tämähän julkaistiin Scandeissa. Mä jätin ostamatta tämän, kun tää oli just katsottu Jeren kanssa tää Exorcisti. Mä puhuin tästä jo viime kerralla. Mutta on se saakelin siisti boksi ja nyt vähän kyllä vituttaa. Mutta 104 €, viimeksi taisi olla 160 €, jos et ihan väärin muista. Ja lähtöhinta 10, eli houkutteleva lähtöhinta ja 6 huutajaa, eri huutajaa on ollut siellä, 18 huutoa on tehty siellä sitten. Kyllä, siinä on hyvä strategia ollut kyllä. Oi, hienot on uudet systeemit. No joo, ai et. Tää on vasta ensimmäinen vedos tästä. Mä parantelen tätä vielä. Mieti, kun tähän saa vielä niin kuin näytettyä sen, että aikaisemmat huudot samasta kohteesta ja näin. Kyllä, siitä tulee hyvä. Sitten semmonen, tää oli oikeastaan 4K, tää on viimeinen 4K-julkaisu. Kuten sanottu, täällä on suurin osa importteja, ei nyt periytä niihin kauheasti, mutta suurin yllättäjä mulle 4K-sarjasta oli
Rambo 4K. Ja mä vielä tarkastin tän. Rambo 4K. Siis nämä on maksanut 301 €. Siis millä järjellä? Millä järjellä? Ja mä vielä tarkastin tän niin. Katsotaan tuolta vielä. Mä vielä varmistan tän. Mä oon aikanaan ostanut Rambo, samat 4K-julkaisut. Niin mä oon ostanut CD-onilta semmoittana, Diskshopilta, niin nää on ollut semmonen, tiiäksä, 5 4K:ta 50 tai jotain semmoista. 12 € maksanut, mutta nyt sitten, herran jestas. Herran Jumala taivaissa. Niin 301 €. 1 € lähtöhinta, huutajia 9 on. Nichijou, Jiraffi, Timo Ahola, Jiraffi, Viberi, Iene. Mutta tää jälleen kerran, tiedätkö, todistaa mun tätä teoriaa siitä, että jos sulla on pieni lähtöhinta, se saattaa lähteä to the distance, kyllä. Noitahan saa boksia. Siis nimenomaan, että siis kun mun mielestä Rambo on niinku siis semmonen justiin, tiedätkö, tosi yleinen, tiedätkö, franchise, mitä sä saat niinku, ei nyt välttämättä näinä skandilevynä sitten, onks tää out of print? Tää on varmaan out of print sitten. Nää on skandilevyt kyllä. Niin. Mutta vois kuvitella, että niitä saa eikös mulla nyt just täsmälleen samat levyt? Mä menen oikein hakeen tuolta saatana hyllystä. Vitu Richard Papen lainasi tän ensimmäisen Rambo ja sitten taas unohti, että ai niin, onko se sun levy? Niin vittu, et sä ikinä vittu elämässä ostanut yhtään 4K-levyä, saatan. Näissä on siis Blu-rayt myös. Joo, kyllä, täsmälleen samat versiot meikäläisellä on. Eli sitten Rambo 3, joo. Siinä. Ja sitten vielä lisäksi tämä Rambo Last Blood. Huono juttu tässä on, että tässähän ei ole suomalaista tekstitystä ollenkaan, eikä englanninkielistä. Ja tässä on aika paljon näitä meksikolaista dialogia sisältäviä kohtauksia, niin good luck with that. Se pitää himmare tekstityksessä selvitä sitä. Mä en osaa espanjaa puhua ollenkaan, joten mä en niistä tee yhtään mitään. Hei! Joo muuten, niin onkin. Nichijou, siinä on ollut typö muuten, joo. Hei, mennään kattoon tota. Okei, hyvä, toi oli hyvä pointti, mä en huomannut tota itse. Mennään kattoo Huutonetistä tossa, mitä siellä on oikeasti sanottu tosta. No, okei, en mä jaksa nyt, mä en jaksanut mennä säätään sitä. Mutta se on varmaan kaupat peruttu kyllä tässä. Okei, joo, sovitaan näin. Rambosta voisi helposti maksaa 300 €. On ne helvetin kovia leffoja kyllä. Joo, pakko sen olla noin. Mä en oikeasti huomannut aikaisemmin mutta pakko sen on noin olla. Hyvä bongaus sieltä kyllä. Joo. Siellä varmaan kommenteissa. Itse asiassa muuten, mä muuten näen näitä. Katsotaan, onko tuolla toi. Jos mä menen tuossa tonne network. Päivitän tän uudestaan. Niin, questions. Joo, mä näen täällä nämä kommentit. Ne ei näy teille. Niin. Katsotaan, onko siellä sanottu jotain. Joo. Mä voin lisätä nämä myöhemmin, mutta nyt ei ollut aikaa lisätä. Mutta täällä on kysymys. Taisi käydä huuteilla vahinko. Ja sitten on vastattu siihen, että answer. Siltä näyttää. Tehdään niin, että tämänhetkinen hinta 31 €. Tästä korkeammat huudot lisätään tuohon hintaan. Eli lopullinen huuto on esimerkiksi 315, maksettava hinta on 31 € plus 14,45. Huomio tämä kaikille huutajille, kyllä. Joo, eli kysymyksessä on virhe sitten jo. Onko Vilhe nähnyt soitimellista sen rampoparien rampa?
Muistaakseni joo, kyllä toi nimi soittaa kelloja kyllä vähän. No niin, mennään nyt sitten hintamokista eteenpäin ja mennään VHS-osastoa ihastelemaan sitten. Toi oli viimeinen oikeasti. Mutta niin kuin sanottu, toi 4K, niin se ei välttämättä ole ehkä tällä videopörssiin vielä ainakaan hyvä, tai siis semmoinen kauhean kiinnostava niin kuin osasto, koska useimmiten on importteja, useimmiten ne on uusia, ja kyllä ne maksaa. Ja varsinkin tämmöiset limited editionit, niin kyllä ne maksaa. Mutta tässä on sitten uutta hyvää settiä. Ja ensimmäisenä on kaikkien siskon nussioiden suosikkielokuva Valkoinen tuli. Pääosissa Robert the Exterminator Ginty. Ja tietysti Tuho on palkkio maailman kovimmasta hinnasta. Eikö Tuho on palkkio maailman kalliimmasta hinnasta? Mä en vielä tänäkään päivänä tiedä, mitä toi lause tarkoittaa. Tuho on palkkio maailman kalliimmasta hinnasta. No, Robert C. Exterminator Ginty näyttelee tässä elokuvassa. Tää on ihan sikahauska elokuva. Tästä kannattaa hommata se Arrow-videon, se Blu-ray. Se on leikkaamaton versio. Tästä on leikattu tosi paljon esimerkiksi moottorisahalla munille kohtaus ja sitten sirkkelillä munille kohtaus ja kaikkea näitä. Mutta Valkoinen tuli VHS, tai beta. Mullakin taisi olla muuten beta tästä, joo. Kyllä, se on beta. 51 €, yksi huutaja, 49 € lähtöhinta, mutta elokuva on aivan loistava kyllä. Joo. Kannattaa katsoa. Eikö sitä Keep 4K ollut suht kallis? Joo, siis mun mielestä Keep on mennyt viime aikoina tosi monta kertaa. Siis sitä justi Vinegari-versio, niin mennyt kallilla hinnoilla kyllä, mutta sepä se, että niin kun, ei nyt oteta niitä. Ja Keepistä puheen ollen sitten tämä suomalainen kasetti siltikin pitää hintasta vielä kiinni, että 49 € tästä maksettu tästä, ei kun lähtöhinta ja sitten 51 on tämänkin hinta ollut sitten tämä Paholaisen pesä. Ihan vitun tylsä kansi. Tää on ihan sikatylsä kansi tää, mikä tässä Sick Video Esseltä video kannessa on. Mutta siis elokuvana tää oli pitkään semmonen ainoa niin kuin, tai siis semmonen yksi niistä, tää kesti tosi kauan, että tää tuli niin kuin virallisesti digitaalisesti minä muuda. Mutta sitten tuli tää Vinegarin tää 4K-julkaisu, Blu-ray-julkaisu, niin siitä se pankki räjähti sitten. Michael Mann, kauhuelokuva, kummallinen elokuva, suosittelen kyllä. Kyllä mä tykkään tosta. Mun mielestä se on mielenkiintoinen tunnelma kyllä. Ui, Whitefire, sanoi Einari Keskiaho. On kyllä Bore kans, joo. Niin on. Joo. Sitten Spyko. Oletteko nähneet Albert Hitchcockin elokuva? Albert Hitchcock ohjaama Spyko. K16-versio. Eli mä en tiedä, onko tää jotenkin julkaistu sitten videolain jälkeenpäin. Sitten onko tää joku reissue tai jotain, mutta varmasti elokuva, joka kaikki on varmaan nähnyt. Mutta kyllä vuokraversiolla on kyllä kysyntää sitten, että 49 lähtöhinta ja 51 tälläkin sitten tämä hinta sitten ollut tälläkin Spykolla. Sitten oli Magnum 44. Mulla muuten ei taida olla Magnum 44. Ei kun on mulla varmaan. Mutta joo. Elikkä Dirty Harryn jatko-osa Magnum Force sitten. Ja oliko se sillä lailla, että oliko tää leikkaamaton vai leikattu? Mä en jaksa muistaa nyt sitten, että näin. Mutta hienoja nämä Warner Brosin molokantiset on, että ei sitä mihinkään pääse sitten. Mitäs toi näyttää kummalliselta toi jotenkin toi nauha tuolla? Varmaan toi kuva jotenkin heijastaa vaan tuossa tässä kuvassa, että toi olisi jotenkin, nauha jotenkin vinosti, mutta joo.
Mutta tääkin on tosiaan 51 € mennyt sitten. Onko Bass Made in German yhtä heikkolaatuinen kuin Agfa? Siis järjestäjän mun mielestä toi Agfa on ainoa, missä on tommonen niinku tiedetty toi tyyppivika toi, että se murenee. Sitten on näitä, tiedätkö Made in England ja Made in Norway ja Made in Finland kasetteja, ne on ihan samaa paskaa. Mutta Bassfin on ihan hyvää laatua kyllä. Ja sitten hei, Diumies, huomio, Diumies, tämä Schwarzenegger Commando, mutta ei, se ei saa olla, se kasetti ei saa olla tän näköinen. Jos se kasetti on tän näköinen, että siinä on tommonen K16-leima ja se on Showtime ja nää, se pitäisi olla valkoinen tää vuokrakasetin niinku tää etiketti. Mutta kannet on nimenomaan tää, minkä meikäläisen hakusessa on. Eli Schwarzeneggerin Commandon Showtime-versio. Kyllä. Mutta tää on siis väärä kasetti. Niin kuin tää sanotaan tässä, että kasetti Showtimein myyntikasetti lukee täällä, täällä ilmoittaja on pistänyt tää futaa. 53 € silti on pelkästään niin kuin kansien hinnalla mennyt sitten. Osta heti hintaan kyllä jo. Eikös me viime videopörssissä puhuttu ihan sama asia niin kuin läpi siinä sitten? Taisi olla jo. Noniin, Diumies kaivaa. Mutta tosiaan kiinnitä huomioon siihen nauhan ulkoasuun sitten, että mun mielestä tämän ajan Showtimeissa, niin otetaan tästä vaikka tämä kasetti, jossa on tää saman sarjan Showtimea, niin siinä pitäisi olla tämmönen kasetti, tämmönen valkoinen etiketti. Ei välttämättä mitään päällys etikettiä sitten. Jyri Kilpenen löysi aidon vuokrakasetin viime viikolla, mutta on demagnetisoitu naura. Siis tää on siis toi on justiin varmaan se yksi ongelma, minkä takia Commando on niin harvinainen. Se on tullut just siihen oikeaan aikaan, että siinä on ollut vähän aikaa se käytäntö, että ne on demagnetisoitu siis ne nauhat. Sen takia se on varmaan niin tosi kiven alla. Paljonko on leikattu tätä Commandoa? Joo, mä voisin katsoa sen Siis vuokrakasetti on myös leikattu. Se ei ole leikkaamaton kyllä jo. Katsotaas nopsaan tosta. Uh, 48 sekuntia on leikattu. Samat leikkaukset kuin Suomen elokuvateatteriversiossa. Eli mä veikkaisin, että se vajakohtaus on typistetty ja olisiko siitä sitten se kohtaus, kun toi Bill Duke Cook niin lentää siihen, siihen lankusta, se tulee se rinnasta läpi se lankku. Ja sitten tietysti kun Bennettiä heitetään sillä let off some steam. Siis en tiedä, mä en ole nähnyt sitä ikinä. Ja kasetti taisi olla musta CBS Fox, jossa on, jos on toinen painetut valkoiset kirjaimet. Se on sitten niitä CBS painetut valkoiset kirjaimet. Painetut valkoiset kirjaimet siinä, niin se on varmaankin se, mikä siellä oikeasti on kyllä. Ja jos Diumies siinä on kopiosuojassa, niin se on varmaan sitten se vuokrakasetti, mikä se ollaan sieltä löytyy, kyllä. Yes. James Bond, 54 € vuotis, 25-vuotisvideo. Tämä on ollut pitkään myynnissä tämä sama kasetti ja nyt sitten kaupat tuli. Eli tämä on ilmeisesti joku dokumentti, mikä on sitten jostain syystä julkaistu videolla sitten tämä. Suomessakin sitten joku tämmönen hosted by Roger Moore, eli että en mä tiedä. En tiedä, onkohan tää jollain niistä Blu-raylla sitten ekstrana tää kyseinen dokumentti. Ei tiedä, ei mitään tietoa. Joo, siis se ruottiversio Commandossa, sehän on vittu päälle 10 minuuttia leikattu tai jotain semmoista. Niin kuin siis ihan katsomiskelvoton.
Kirtters. Keskiyön nakertajat. Siinä se on. VCM. Ja siis näissä täytyy olla tosi varovainen sitten. Yleensä nämä VCM-kin on tätä paskahoususettiä, että tässäkin näette, niin täällä on Germany Aqua-kasetti on sisällä. Mutta se on sentään tämmönen SHX-kasetti, eli jos siellä lukee Germany Aquassa, jos siellä lukee toi SHX, niin se saattaa olla jopa ihan hyvä sitten. Mutta se, jos se lukee siis toi Aqua ja Made in Germany eikä mitään muuta, niin sit voi olla kyllä paska. Mutta joo, Critters on ihan loistava filmi kyllä, ja onhan tulossa sitten, mehän tehtiin Apassin kanssa se video, missä oli toi Critters ja sitten toi American Werewolf in London. Mutta nyt sitten, kun katsotaan toi Arrowin Critters-boksi, niin varmaan Halloweeniksi sitten tulee Critters-boksi arvostelu sitten. Mutta 55 €, aika paljon mun mielestä. Mun mielestä nämä VCM nimenomaan ei ole koskaan mitään kauhean kalliita. Mutta toisaalta taas, en muista, että vähän aikaan olisin kyllä Crittersia nähnyt myynnissä kyllä. Joo. Kannattaa parta parani hommata se Arrowin boksi. Se on tosi hyvä boksi kyllä. Joo, ihan hauska filmi kyllä. Ja 2 on aika hyvä kyllä. Ja sitten, 3 ja 4, ne nyt on vähän semmoista. Vähän nyt semmoista. Mitä nyt on? Joo, siis kaikki tulee Crittersit kyllä tulee arvostella. 225 ihmistä katselee ja 92 tykkäystä. Hei, saadaanko 100 tykkäykseen nytten tässä nyt? Mä kattelen tätä ikkunaa tässä, niin otetaan sitten paukut sitten tykkäysten kunniaksi kyllä. Kello lähenee 9:30. Pari viihossa on vielä tässä, niin. Ja tilakkaa kanava, jos et ole vielä tilannut, ja jos on kaveri, joka ei ole vielä tilannut kanavaa, niin pistä se tilaamaan kanavaa. Sitten katsotaan tässä, onko muuten tullut uusia tilaajia. Oi, 105 tykkäystä paukahti. Eiköhän me oteta paukut, tilaajapaukut sitten jo. Ei ole tullut tilaajia tämän lähetyksen aikana, mutta kyllä niitä varmasti tulee. Sano tyttöystävällä, että tilaa kanava. Tai älä sano, käske. Command. Niin, lupasin ottaa 100 tilaajan paukut sitten. Tää oli aika hyvää, saakeli. Mä tykkään tästä. I like it, I like it. I like it a lot. Soita mummulle, että tilaa kanava. Niin just, soita mummulle ja sano, että tilaa kanava. Tai haista vittu. No ei vaiska, älkää ikinä tekö tommoista. Crittersi löytyi, mutta oli kopiokasetti sisällä. Noniin, Diumies menee saunaan. Vien myös siihen. Eiköhän täällä vielä jatku, kun sä palaat saunasta. Niin eiköhän täällä. Oliko Psyko 4 vuokranauha harvinainen? No ei mun mielestä mikään. Ei mikään erikoisen kyllä. Mun mielestä kaikki nämä Spykot on kyllä. Spykot on kaikki aika yleisiä kyllä. Mutta kuten tuossa äsken nähtiin, ensimmäistä maksettiin se tosiaan 51 €, niin ehkä voin olla väärässäkin. Mutta nyt sitten hei, vittu, tää mua vitutti. Voi vittu. Siis mä en huomannut tätä. Mafian kummisetä, sateenkaari-elokuva. Mä luulin, että mulla on tää, mutta ei mulla oo. Mä olisin todellakin huutanut tätä. Voi vittu. Voi vittu. Mua vituttaa niin sootonosti. Ei ole tätä mun yllyssä saatana. Mulla on wanted listalla. Vittu. Ei saatana. Mulla ei kauhean montaa sateenkaarta hyllystä puutu, ja tää olisi puuttunut kyllä. Olkoonkin sitten se on Betamax-nauha, mutta Murra on myynyt 49 € lähtöhinta, huutajia vaan 2. Mä olisin mennyt pitkälle tässä, mutta en huomannut. Markonoma on tullut reissusta ja paketti odotti postille. No niin, hyvä Markonoma, hyvä.
The New Godfathers, eli tosiaan italialainen crime-elokuva kyllä. Siis mä oon itse asiassa nähnyt, onhan se kyllä aika paska, mutta silti. Varmasti parempi kuin Coppola kummiset. Ihan varmasti. Mutta joo, tää on semmonen, mikä mua harmittaa. Ja siis hyvää hintaa mennyt. Mä en muista, että olisi tätä aikaisemmin ollut, tai siis mä olisin nähnyt myynnissä. Mä olisin kyllä varmaan tilannut tämän. Onko Ville nähnyt Warriors of the Lost World? Robert Kint. Olen nähnyt. Kyllä, se on ihan sika hyvä. Siitä pitäisi tulla kyllä Blu-ray tai 4K-versio kyllä. Se on sika hyvä. Eikö se ollut sama ohjaaja ohjannut kuin tuo Kickboxeri? Vittu mua vituttaa. Vittu! Nyt juodaan surua. Saatana. Täytän 46 vuotta kohta. Joulukuussa. Jep. Sitten hei. Link, Apina-elokuva. Tää on ihan hyvä Apina-elokuva. Mulla on tää kyllä, mutta unohdin ottaa tähän esille. Hieno kansi, tykkään tästä. Canon Groupin tuotantoa. Oliko tässä niin Elisabeth Schueko tässä näytteli se, kun meni johonkin, tiedätkö, Terence Stamppi oli jotain apinatestejä teki, ja sitten meni sinne vähän niin kuin, tiedätkö, jeesaa, ja sitten siellä kartanossa se apina pääsee vapaaksi. Alkaa tappaa näin. Mutta mä oon melkein varma, kun mä katoin tämän VHS, mä oon melkein varma, että tää on leikattu tää VHS. Se on yksi kohtaus loppu tosi kummallisesti, kun joku jätkä oli oven vasten tällä, apina riuhtoi sitä, tiedätkö, sieltä oven takaa tällä, ja sitten yhtäkkiä se leikkaa. Olisiko jotenkin, vittu pää lähtee irti, verta ruiskua kurkusta ja tällä, niin olisikohan siitä jotain leikattu, mutta tästähän julkaistu kyllä Kinolorberin mun mielestä. Oliko se 4K tullut, niin pitää varmaan tilata kyllä tää linkki. Ihan ok elokuva. Mielellään kato se uudestaan kyllä. Ja Elisabeth Sue on kyllä ui muija kyllä. Ui. Saakeli, se on vielä tosi hyvän näköinen näin niin kuin vanhempana naisena. Siis tuossa Boysissa se oli siinä näytteli sitä yrityksen sitä, ennen kuin se kärvennettiin, niin se joku markkinatyyppi, niin saakeli, siinä on kyllä vielä hyvän näköinen. Joo, vittu se on vihainen apina, se pystyy autonkin niin kuin nostaan ilmaan, tai niin kuin kaataa sen niin kuin sieltä pohjasta tarttumalla. Joo, David Worth, eikö se ole Kickboxerin ohjannut? En tiedä, onko tämä kasetin valmistusmaa alettu mun takia mainitsemaan, mutta tuskin. Sitten hei, okei, nyt mä hain juomaa ja haen muuten semmoinen kasetin, mikä pitäisi tässä esitellä kyllä. En muistanut ottaa. Joo, se on Virgin videohyllyssä tässä ja hauska vilmi kyllä joo ja klassinen kansi ja klassinen niin. Ai saakeli. Joo. Missä se lonkero on? Ui, perse, jäikö se tuonne kasaan? Ui, saasta se on täällä mun laukussa vielä. No, oliko se jotain muuta tuolla laukussa? Joo. Niin, seuraava elokuva sitten. Tämmönen elokuva kun Monster in the Closet. Elikkä Troman levittävä komeromörkö. Ja täytyy kyllä sanoa, että ihan sikasiisti kansi kyllä mun mielestä tää komeromörkö. Ja jotenkin tykkään tästä tekstistä. Tää on tämmönen itse tehdä kotikutosen näköinen tässä. Mutta Tampereella myyty iso koppanen. 14 € lähtöhinta ja 71 € komeromörkö. Siis tää on perinteisesti ollut just näitä tämmöisiä OK 20 nauhoja. Mutta
Tää on niinku mun mielestä saanut tämmöistä kulttisuosioa tässä viime aikoina kyllä mun mielestä. Ja nyt sitten näköjään Komero Mörkö, niin joutuu näköjään vähän enemmänkin maksaan siitä sitten jo. Joo. Kuka on nähnyt Komero Mörkö? Monster in the Closet. Se on kova. Ei akvat aina ole paska. Niin siis se just, jos siinä on se SGH-leima, niin silloin se ei välttämättä ole kyllä paskaa. Se on ihan normaalikuntoinen kasetti. Voi hyvin todella, suurella todennäköisellä. Mutta jos ei sitä ole, sitä leimaa, niin sit ei välttämättä ole. Hirviö kaapissa. Sitten Battlestar Galactica, kyllä. Battlestar Galactica. Cylonien hyökkäys. Jostain syystä tämä Cylonien hyökkäys on näistä yleisin tämä Suomessa julkaistu Galactica-kasetti. Näitä on 3 kasettia. Se on se maanvallotus on toinen ja sitten on pelkästään taisteluplaneetta Galactica. Mulla ei kumpaakaan niistä, mutta tää on ollut pitkään hyllyssä tää Cylonien hyökkäys. Mä en tiedä miksi, aina tää on myynnissä. 80, osta heti hinta, ihan ok hinta. Mä en nyt muista mitä mä itse maksoin tästä. Mä voin katsoa tuolta mä vielä pistetään tonne niin Cylonien hyökkäys. Jos mä katon, että mitä mä oon maksanut tästä. Jos mulla on tää tieto tallessa, niin... Häh? Ei vittu, mä oon maksanut 150. Jaha, no vittu. Voi vittu, kyllä oon kyllä syönyt paskaa nyt saatana. No, ei oo eka kerta. Mutta okei, no niin, mä yritän puolustautua säälittävästi sillä, että okei, siihen aikaan tätäkään ei näkynyt usein myynnissä. Ja jos tulee taisteluplaneetta Galactica tai sitten toi maan vallotus, niin kyllä mä maksan 150 helposti. No niin, joo. Ja se siitä. Koska Galactica on vitu hyvä. Joo. Näähän oli oikeasti leffoissakin. Eli ne on koosteita sarjojen jaksoista. En nyt muista, onkohan tää justiin, niin kuin, onko ne niistä ensimmäisistä jaksoista sitten? Kyllä se on varmaan ollut tosi pettymys mennä elokuviin katsoa. Joo, ei tää olekaan leffa, vaan tää on niinku tätä samaa, mitä on telkkarista nähty jo. Kauhukaapin kummitus. Okei, en ole tota kuullut ikinä. Joo, Agfa SHG, se on justiin se toimii yleensä aina. Se on niinku normaali hyvä kasetti, mutta Agfa ilman mitään logoja, niin silloin voi olla kyllä niinku paskaa. Kauhukaapin kummitus nimellä esitettiin telkkarissa. Okei. Toi on mulle uutisia kyllä. Joo. Sitten täältä, hei, tää mitä mä jo vilautin vähän, mutta katkeruuden verinen velka, ihan sikasiisti kansi. Tommy Lee Jones. HBO:n televisioelokuva, mutta tosi siisti Tangerinen Dreamin musiikki tässä ja aika tiukka elokuva, vaikka onkin tämmönen HBO-elokuva kyllä, mutta yleensä tosi harvinainen nauha kyllä, että 29.6. eli pari viikon sisällä niin on ostettu sitten 96 euroa ja 50 senttiä ja 39 euroa lähtöhinta on ollut sitten 3 huutajaa sitten jo. On tässä tää This Park is Mine. Hyvä TV-leffa, sanoo Einari Keskiaho kyllä. Joo, tää on hyvä. Kaimaani hyökkäys. Katkeruuden verivirka oli alkujaan TV-elokuva, mutta esitettiin Suomessa ihan teattereissa. Joo. Ei tässä kyllä, mun mielestä tässä ei räjähtänyt kyllä mikään, vaikka kannessa niin sanotaankin.
Raateentien myrki. Kummitus 2 euroa. No niin, paukkua kummitukseen. No niin, sieltä Raateentie lähestyy. Kohta puolessa välissä sitten, kun tulee 200, niin sitten mennään. Eikös tästä muuten oo Blu-ray julkaistu tuolla Kinolorberin toimesta? Katsotaas katkeruuden. Eikö se oo? Mun mielestä on. Okei, voi muistaa kyllä väärin. Yeah. Sitten no, tää sopii tosi hyvin kesään. Ja nyt kerrankin on sateenkaari, mitä mä en missannut, mutta Tappaja Hai, surffaajien kauhu. Ui, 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 ui. Enzo G. Castellari. Ja eikö se ole niin, että UK:ssa Treasured Films pisti tästä Blu-rayn pihalle? En ole muuten tilannut. Pitäisi varmaan tilata, että ennen kuin se myy se Limited Edition loppuun. Aika paska filmi, ihan suoraan sanottuna, aika paska filmi. Mutta mun mielestä tässä leffassa on ehdottomasti parasta tämä suomenkielinen nimi. Tappaja Hai, surffaajien kauhu. Niin kuin siis, ei oltu varmaan kuultu kauheasti Suomessa niin tuosta niin tekijänoikeuksista tai missään. Niin kuin, ihme kun joku ei Universalta, että hei, wait a second, ette te voi sanoa Tappaja Hai tässä. Että täällä on vähän samantyylinen elokuva. Ja plus sitten, että tässä on tämä niin hainkuva tässä kannessa. Tämähän joutui kokonaan kielletyksi USAssa, siis ei nyt kielletyksi niin sensuurin takia, vaan siis se oli lakikannen, niin oli Universal ja Steven Spielberg haasto leffayhtiön oikeudet, että muuten tätä ei saa levittää niin USAssa, että tämä rikkoo meidän tekijänoikeus. Niin sanottu cease and desist tuli, että vedä pois markkinoilla, äläkä tuo uudestaan markkinoilla. That's it. Joo. Ei tää kauhean koreinen elokuva parta parani, mutta 100 eurolla on sitten maksettu tästä VHS:stä. Mullakin on VHS täällä sitten, että joo, kyllä kovaa kamaa. Vittu mä vituttaa, kun mä en sitä huutanut sitä saatana mafian kummiset. Ai saatana, kun mä vituttaa. No, mutta ei se mitään. Onneksi on Tappaja Hai surffaajien kauhu kaverina siinä sitten kuitenkin. Ja hei, muuten se Killer Shark, siis toi syvyyksien kauhu, sehän just ilmoitettiin, että on tulossa Severiniltä on tulossa toi 4K, ei kun Blu-ray. Eli toi Lamberto Paavaan se, missä on Mikael Sopkivi. Täytyy heti kyllä tilata se kyllä. Tää on aika tylsä filmi, niin kuin siellä Tutipuntti sanoo kyllä. Onko Ville 50 euroa hyvä hinta Alligator 4K Blu-raysta? No, onko se mennyt jo out of print? Siis se uutenakin maksaa Alligatori se 4K Blu-ray, niin eihän se mikään ilmanen uutenakaan. Ootas mä katon mitä mä maksan sitä. Venäis nyt. Alligatori. Mä tilasin nimittäin uutena. Niin 29 USAn dollaria. Joo. Mä en tiedä, onko tää out of print. Ei sen varmaan oo, mutta hei, sä saat se helposti sitten siitä huutonetista vai mistä. Niin jos sä oot sitä mieltä, että se on hyvä hinta, niin silloin se on hyvä hinta. Se on just näin. Jos ostaja ja myyjä on tyytyväisiä hintaan, niin se on mielestäni silloin onnistuneet kaupat. Väittääkö sensuuriseppo, että se on paras haija? No eikä oo. Ei se. Ei sensuuriseppo, ei se tiedä kyllä haifilmeistä yhtään mitään säkeli. Ai. Tappaja Hai Betamaxin huutanisen heinäkuussa 44 euroa. Huvittava leffa. Niin siis toi surffaajien kauhu. Niin, eikös me viime huutonet videopörssissä puhuttu siitä ostoksessa? Kuinka kauan VHS säilyy, että sitä voi katsoa? Se on kyllä mielenkiintoinen kysymys. Se riippuu monesta eri asiasta. Miten sitä on säilytetty, minkälainen nauha on, kuinka paljon sitä on katsottu. Mutta se tapa, miten se tieto on tallennettu sille, niin
väistämättä se haihtuu siitä joskus, mutta niin kun, mä en muista, mä olisin ikinä nähnyt semmoista kasettia omasta hyllystä, missä olisi ongelman se, että siis siellä on niin kun, magnetisointi on kadonnut siitä. Mä en ole nähnyt semmoista tapausta. Mä en muista, että mä olisin nähnyt semmoista. Ja siis tietysti, vittu, mikään ei ole ikuista. Ei DVD-levy, ei Blu-ray, ei 4K, ei ne säily ikuisesti. Joskus ne tuhoutuu. Niin. Mutta tietysti joo, varmasti uusimmissa varmaan high standard 4K-levyt, niin ne varmasti säilyy, en tiedä, satoja vuosia ehkä. Ainakin 100 vuotta. Riippuu säilytyksestä. Mikäs on Villen paras haileffa tappajahain jälkeen? Ei saakeli, vaha kysymys kyllä. En mä tiedä, onko loppujen lopuksi kauheasti hai-elokuvia. No siis mä en vittu laske niitä elokuvia, siis näitä kaikkia Sharknadoja ja näitä, vittu fuck that shit, ei mua kiinnosta se. Tai näitä Hai-pastori tai Shark Exorcist tai joku. En mä niitä katso. Mä en tiedä. Sanotaan vaikka Tappaja Hai 3D. Siis mun mielestä noin 4K-levyt nimenomaan on tehty kestävämmäksi, kyllä. Siis Blu-ray on kestävämpi kuin toi DVD ja 4K on kestävämpi kuin Blu-ray. Ihan sen takia vaan, koska se on niinku niitä eri kerroksia. Mutta joo, siis sormenjäljillä ei mahda mitään kyllä. Jos siinä on sormenjälkiä, niin sit se tuhoutuu, mutta niinku, jos et sä pistä siihen sormenjälkiä ja sä putsaat sen, niin. Hei, Meg 2. Meg 2 on sikapaska. Se oli hauska paska kyllä. Joo, mä sanon Meg 2. Mä en tiedä, onko se edes hai-elokuva edes. Se on mutanttipaskaa veden pohjasta kyllä. Einari Keskoinen, 2 euroa from Kaiman paras tappajahaileffa Tappajahain kosto. Mä en oo ikinä nähnyt sitä. Okei, tulkaa hakkaa. Saatte vetää mua turpaa. Mä en oo ikinä nähnyt Tappajahain 4. En oo ikinä nähnyt. Niin uskomatonta kuin se on. Mä haluan nähdä se. Mutta toisaalta taas DVD soijamakkaranin soy sauce, niin DVD taas on periaatteessa ensimmäinen tämmöinen digitaalinen optinen formaatti, niin se ei ollut, sen takia on tätä DVD-rottia kanssa. Ne ei ottanut niinku sitä valmistuksessa huomioon sitä joku näitä ilmakuplahommia näitä. No niin. Mennään nyt eteenpäin. Ja joo, en mä oo kaikkia leffoja nähnyt. En mä oo ikinä väittänyt, että mä oon nähnyt kaikkia leffoja. Sitten hei. Tiedätkö, mulla on tää VHS. Mä en löytänyt sitä nyt. Mihin vittu mä oon tän pistänyt. Mutta 100 euroa, minä olen tuomari. Siisti filmi kyllä, joo. Ja tän on Justus myynyt. Ja se mun kappale, mikä mulla on, niin se on niitä Aqua-paskoja. Siis se hädintuskin pystyi kaappaan silloin. Siis koko ajan dropouttia ja sitten välillä vittu vetää ihan niinku, tiiäksä, lumisateeksi. Mutta siis huippufilmi, eli Armand Assante näyttelee Mike Hammer-dekkaria, joka siis selvittää, mä en muista mitä siinä oli. Mutta siis niinku, tässä oli aika kovaotteisia kohtauksia ja raakoja kohtauksia. Tietysti tää on leikattu aika pahastikin tää Warner Homen kasetti. Mutta
Mutta olikos mulla se Kino Lorberin Blu-ray jossain tuolla? Ja on tiukka Mikki Spillanen elokuva. Ja mä en ole mikään yksityisetsivä elokuvien suurin ystävä, mutta tässä on hyviä niin kuin tämmöistä eksploitatiivisia elementtejä ja siis semmosia niin kuin hyviä toimintakohtauksia. Oliko se Larry Cohenin ohjelma? Vai oliko se käsikirjoittanut sen? Mä en muista, oliko se näin. Mutta niin kuitenkin suositeltava elokuva kyllä ja tosi harvinainen kasetti. Ja satasella mennyt. 1 huutaja, 98 € lähtöhinta kyllä. Minä olen juomari. Joo, Partaparoni on pahasti leikattu kyllä. Mun mielestä, jos en nyt väärin muista, 47 sekuntia on kyllä niin. Käydään vielä kattoon tosta. Jaa, tässä ei ole näitä sensuuritietoja kyllä. Mun mielestä se oli jossain Gorehoundissa luki, että 47 sekuntia on leikattu tästä. Mutta se saattaa kyllä liittyä tuohon elokuvateatterisensuroihin. Ja tässä on varmaan elokuvateatterileikkaukset siis samassa. Tai siis tässä nauhassa. Mutta joo, siis jos puhutaan vielä tuosta kestävyydestä, niin on mulla varmasti, siis on yli 40 vuotta nauhoja, 40 vuotta vanhoja nauhoja, ja mikä toimii ihan hyvin vielä tänä päivänä. Että se on tosi niin kuin yksilöllistä ja säilytyksestä kiinni kyllä. Että vaikea kyllä nähdä, että niin kuin esimerkiksi niin kuin DVD, Blu-ray tai 4K, että ne niin kuin säilyisi huonommin kyllä kuin videonauha. Okei, 51 sekuntia on leikattu, sanoo toi Jyri. Joo. Shorten the stepping, a woman has her throat slit in the restaurant and shooting. Joo, toi on varmaan tuolta Rami Airolan tuolta sivulta. Täytyy päivittää se tonne Videospace. Jyri, säkin voit päivittää, jos kerkeet. Kuule, tuolla on... Mä oon tehnyt tänne Videospaceen. Täällä on tää, jos valittee suomen kielen ja valittee videojulkaisut, niin täällä on leikatut videokasetit. Suomi-julkaisut ja leikatut julkaisut, niin täällä on 877 leikattua julkaisua. Videospace.fi. Suomi-julkaisut ja leikatut julkaisut. Sieltä löytyy aika paljon. Tabulle tiedossa ja kaikille muillekin. No ei ollut niin, mutta se pitää sinne lisätä sitten. Kyllä täällä lukee, että se on leikattu kyllä. Mutta ei lue nyt 50 sekuntia, 51, mitä Jyri pisti siihen. Joo. Sitten hei. Mulle tuntematon elokuva, Viittavaille vainaja, Esselten video. Robert Duvall näyttelee tässä. Ei ole mitään tietoa. Bad 373. Ohjaus Howard Koch. Joo. Okei, mä en ole nähnyt, mutta 120 €, 1 huutaja ja Xiaolong myy ja Murray ostaa sitten jo. Onks ai vitsi, Jyri päivit. Kiitos Jyri. Mä tykkään siitä, jos joku tekee tolla lailla. Täällä muuten näyttää olevan... Täällä on 2. Täällä on jostain syystä 2 Minä olen tuomari -julkaisua.
Ai niin, mun täytyy hyväksyä se, totta kai. Noniin, hyväksytty. Ja nyt näkyy, minä olen juomarini. 51 sekuntia. Jes. Aivan. 30-40-luvun savikiekko gramofonilevyjä vieläkin toimii. Joo, no, mä oon kans kuullut tän, että niinku videonauhoja pitäisi säilyttää sillä niinku, tiedätkö, pystyssä eikä makuullaan, koska silloin se valuu se kela sinne ja sit kun sä pistät sen nauhuriin, niin se saattaa sitten osua sillain niinku sinne väärään kohtaan. En tiedä. Siis saattaa olla, että silloin se tekee sellaista niinku raitaa siihen, niin kuin joskus nauhoissa näkyy, on pitkästi niinku, tiedätkö, nauhassa semmoista juovaa siellä niinku toisessa reunassa. Voihan se olla, että se johtuu just siitä. Olen säilyttänyt videokasetta 15 vuotta ulkovarasta, ne on varmaan pilalla. Ei saakeli, todennäköisesti kyllä. Jos se on kylmä varasto, niin todennäköisesti kyllä. Kylmä ja kostee ei tee todellakaan hyvää niille kyllä, valitettavasti. Zachary, Iltatalon alkoi 2 viikon kesäloma. Hei Zachary, otetaan sitten vähän kesälomajuomaa Zacharyn kunniaksi. 2 euroa. Pistetään vähän lisää tätä sisulikööriä. Just ollaan pääsemässä VHS-osaston kliimaksiin sitten. Oh yeah. Tästä mulla ei mitään sanottavaa, mutta sitten Minnesota-joe, 150. Minnesota-joe. Elikkä se on semmonen Joe-niminen mies, joka on Minnesota-hoidossa. Joo. Mulla on kans Minnesota-joe, mutta tässä on semmonen pieni quirkki, eli tää, mikä on tuossa myynnissä ollut, se on Global videojulkaisu. Mulla on taas Tonys videojulkaisu. Molemmat epäilemättä on tosi harvinaisia, mutta mä en ollut kuullutkaan tästä Global videojulkaisua, mutta siitä on myös Global videojulkaisu sitten tästä Minnesota-hoito Joesta sitten jo. Kyseessähän on Spaghetti Western sitten, en oo katsellut ja vähän mietin tuossa kun näin tän niin, että pitäisikö huutaa, mutta ei saakeli, en mä nyt toista kappaletta tarvi, koska eiköhän tästä nyt yksi harvinainen riitä kyllä. Yksi huutaja, tietysti Junichi-san ja sitten 149 lähtöhinta ja 150 maksettu siitä. Hyvät kaupat mun mielestä kyllä. Joo. Onko joku katsonut Minnesota Joe-elokuvaa siellä? Mitä tapahtui, kun Minnesota tuli joen suuhun? Joe oli tukehtu. Niin, 80-luvulla kyllä tuutattiin videoilla tosi paljon hyvää filmiä. En tiedä, onko Minnesota Joe niistä yksi, mutta kyllä se varmaan on. Mutta sen mä tiedän, että kyllä tää ainakin on aika hyvä filmi. Joskin tää on leikattu useita minuutteja. Aliens paluu. Ai. Muistan silloin tosi killinä, kun menin videovuokraamoon ja olin kuullut, että mun suosikkifilmi Alien, eli siis mä olin nyt 8 vanha tai jotain. Alien on saanut jatko-osan. Aliens. Oi. Tää on pakko nähdä. Tää oli niitä vuokra ensi-ilta filmejä sitten. Ja muistan, että mun kaveri Alpo tuli kylään. Tuli yökylään. Ja sit mentiin meidän äitin kanssa videovuokraamaan. Sitä tehdään niin, että mä menen edeltä tänne videovuokraan, mä osoitan sitä kasettia, minkä meet vuokraa. Sitten mä kävelen videovuokraamasta pois ja vuokraa se, mitä mä osoitin. Ettei tule mitään sanomista, tiedätkö, että siellä joku alkaa kyselee mitään. Ja se oli Aliens, mitä mä osoitin, ja kyllä Jaana Ville vuokras Aliensia. Me katsottiin, ja kaikki tykkäs. Oi, kun on hyvä filmi, on pelottava, on jännittävä, sikana actionia. Ihan sika hyvä filmi. Vaikkakin se oli leikattu sen muutaman minuutin kyllä, mutta ei se mitään haitannut silloin. Tää oli puhdasta elokuvan taikaa kyllä, ja vielä tänäkin päivänä yksi parhaimmista avaruuselokuvista, mitä on koskaan tehty, mielestäni. Erikoistehosteltaan ihan omaa luokkaansa, kyllä.
Sigourney Weaver, top notch. Kaikki muutkin näyttelijät, top notch. Ja special effects, top notch. James Cameron, kaikki nämä kameratehosteet, kaikki ohjaukset. Ja tässä lukee, kuinka hienosti tässä lukeekaan tässä kannessa sitten, täällä takakannessa, että George Cameronin jatko-osa. George Cameronin jatko-osa. Kyllä, se on George Cameronin jatko-osa. George Cameron. Ei vittu! How do you fuck up? Kuinka sä niinku mokaat noin pahasti? Kuinka sä kuset tilanteen? Nyt mä menen kyllä kuselle, saatana, ja mietin tätä, että kuinka joku kusee tilanteen noin pahasti siitä. George Cameron, saatana. Oi vittu. George Cameron, hän tuulin vesesen taas. George Cameron tuli kuuselle taas. Ei ollut James eikä Stanleykään. Oli George Cameron ja oli kuusella taas. George Cameron, hän oli George Cameron kuusella taas. Hän oli George Cameron. Woohoops! George Cameron. Nimi oli George Cameron. Ja tästä tuli mieleen se toinen hauska moka siinä, mistä puhuttiinkin siinä 85 vuoden lähetyksessä, että Iltalehti uutisessa. Uutuussarja amerikkalainen James Bond tulee Suomen televisio. MacByver. Iso otsikko. MacByver. M-A-C Byver. MacByver. First person kusikamera. GoPro on vain kulliin kiinni. Olisi kyllä hyvä. Hei, elokuva 170. En ole ikinä nähnyt tätä elokuvaa. Oliver Reed. Jotenkin tyhmä tää kansi, mutta harvinainen filmi kyllä ilmeisesti. Osta heti hintaan, on kaupat tehty ja jälleen kerran Unity-san on ostamassa ollut ja Gialong myymässä sitten. Ja justiin kesäkuun sitten 30 päivää on myyty sitten. Onko kukaan kuullut tästä Kosto on suloinen elokuvasta? Eli alkuperäinen nimi on sitten semmonen kuin Sitting Target. Joo. Oliver Reed ja Bond-tyttö Jill Jane John. Missä leffassa on, missä Bondissa on Jill Jane John näyttelee Bond-tyttöä kyllä? On kyllä suoraan Separillasta tuokaan. Joo, siis tyhmä kansi. Niin kuin, olis tää nyt paras juliste, minkä te keksitte sitten? Joo, mä joskus silloin kun läppärillä on ollut, on mennyt kuselle kyllä läppärin kanssa, mutta en mä sentään ole ikinä niin kuin, kuvannut sinne pönttöön kyllä. Timantit on ikuisia. Täytyy sanoa, että se on kyllä mun yksi vähiten suosikki bondeista kyllä. Timantit on ikuisia. Ihan paska. Siis ihan paska. Sitten hei, mulla on Usva, Carpenterin Usva, mutta ei tänä versiona. Elikkä alkuperäinen Nordic-versio, Fuji-nauhalla kyllä, ja mahtavan näköinen setti kyllä. Siis ihan kerta kaikki nämä top notch on kyllä niinku kannet ja kotelot ja nauhat kyllä. Mulla löytyy se käppäinen VTC, se reissue, mikä on melkein samalla kansiltaan, mutta ihan paskaa saat. Siis pitää olla just tää versio sitten. 199 ja Unity-san ostaa 200 € sitten Xiaolongilta ja tosiaan heinäkuun alussa sitten tehty kauppa. Onks tää muuten, hei, wait a second, ei tää voi olla viime videopörssissä ollut. Mulla on varmaan katsottu niitä, tiedätkö, selattu vapaalla selalla, huomattu, että se on niinku myynnissä ollut sinne, niin se on varmaan selittää tämän kyllä. Joo, mä siellä partaparissa tyylikäs värimaan. Joo, mä oon ihan samaa mieltä. Mä tykkään kanssa
En mä tiedä. Siis tässä on jotenkin niin kuin, teknisesti kauhean niin kuin hienovarainen, mutta tässä on jotain kuitenkin mun mielestä tosi säväyttävää. Ei kai mun mielestä Usva on leikattu. Ei tää nyt ole mun mielestä Usva on kauhean niin kuin verinen elokuva kyllä. Ei, mun mielestä sitä ei elokuvateatterissa Suomessa leikattu, eikä videoillakaan. Kyllä Jamie Curtis on mullekin guilty pleasure seksivau. On todellakin. Mutta tietysti jos puhutaan leikkauksista, niin totta kai tämä on täyskuvalla. Eli periaatteessa kuvasta on leikattu kyllä niin kuin reunoilta se 50%. Joo, multa löytyy se 4K kanssa ja näyttää hyvältä se Kino Lorbe, ei kun studiokanali. Ja sitten aletaan olemaan illan viimeisissä VHSissä sitten kolme kovan suora on tässä ai. Nicken Sound City hoitaa Koston enkeli. Kaikkien rakastama Rape and Revenge kostotrilleri ja ehkä yksi niin kuin julmimmista semmosista se, varsinkin tämä ensimmäinen R-kohtaus kestää tässä elokuvassa sen puoli tuntia. Se on julmaa settiä. Itse asiassa vähän raaempi olisi se kosto voinut olla kyllä, mitä se tappaa sitten. Jos voisi yhdistää niin kuin tämän alkuperäisen sen ensimmäisen R-kohtauksen ja sitten niin kuin siitä remakeista sen toisen R-kohtauksen, eli Revenge-osuuden, niin about sitten olisi täydellinen kyllä R ja R elokuva. Tässä mun mielestä aina tämä kosto on vähän semmoinen vaisonoloinen, mutta niin ja siinä se remakeissa se on tosi brutaali sitten ne. Okei, se oli vähän ehkä CG:nä tehty, mutta niin kuin, oli siinä aika häijyjä ideoita siinä remakeissa. Se on niin kuin, teikö, ajatustasolla paljon julmempi siinä remakeissa se kosto, mutta joo. Tää on tosi harvinainen ja tää oli just semmonen yksi niistä kovista kasetista, joita joskus Bong yritin etsiä sitten ja kyllä se sitten löytyi vihdoinkin ja ihan aito VHS sieltä löytyy tämä kyseinen. Ja sitten se oli ostettu täällä sitten 200 € osta heti hintaan siellä. Erakko Hermanni on ostanut Jase 020979 sitten, että kovaa settiä on tehty kyllä tässä osuudessa sitten. Mutta kyllähän tää on aikaisemmin mennyt kovempaankin hintaan, että 300 vissiin mennyt. Itse asiassa nyt kun mä katson, onko tää Midnight Movie? Ei, kyllä se on toi ihan sama versio toi. Ja tämähän oli kokonaan Suomessa kielletty ja niin on kyllä Englannissakin kokonaan kielletty, eikä syyttä kyllä. Mutta tosi harvinainen kasetti. Mutta siis kyllä tätä aina silloin tällöin liikkuu kyllä. Toisin kuin esimerkiksi vaikkapa Huumekeisari vai vittu kun en ostanut sitä saatana. Tutipuntilla on 4K. Ai saakeli. En oo kyllä sitä hommaa. Meetkö kattoon Jamie Lee Curtisin Freaker Friday? No en kyllä mene. En mä jaksa. Tuon leffan kanssa pitää katsoa tarkasti, että saa leikkaamaton. Niin, siis kaikki suomalaiset versiot, mukaan lukien Future-filmin DVD on leikkaamattomia. Mutta esimerkiksi UK:ssa siitähän on niin julkaistu sitä DVD-versiota, niin sehän on ilmeisesti leikattu kyllä. Ja se Blu-ray 4K. Oliko sitä 4K UK:ssa julkaistu? Mutta ymmärtääkseni se on vieläkin UK:ssa leikattu tänäkin päivänä. Miltä vuodelta remake Koston enkelistä? En mä muista. Olisiko se ollut 2008, 2006, jotain semmoista akselia. No niin. Mun mielestä se Future-filmin lättö on ihan ok.
Se on mullakin niin kuin se versio, mikä tällä hetkellä on hyllyssä. Siinä on hyvät ekstrat, ihan ok kuvanlaatu. Ja no, siinä ei ole terävä piirto tai 4K-kuvan laatua, mutta muuten ihan jees julkaisu. Ai, Kummidios on tänään kattonut ton ekan kerran. Okei. Sadistin elokuva. No kyllä on. Ja sitten hei, kattokaa tätä. Ai. Ui, vittu. Joe D'Amato, Texas V2000. Viime jaksossa ihmettelimme, kun tämähän meni tosi kovaa hintaa, ja se oli beta-kasetti. Ja tässä mulla on VHS-kasetti tästä justiin hatuttomasta versiosta, eli tää legendaarinen, että miksi ei ole hattua, koska siellä on toinen versio, missä hattu on päässä tällä äijällä, jostain syystä. Mutta nyt sitten tuli beta taas. 225 € toinen kappale. Voiko vahinko tulla niin kuin 2 kertaa? 225 €. 149 lähtöhinta. Unitsisan ja Murra on ollut 2 huutajaa siellä sitten joo. Mutta beta-kappale. Ja tosiaan niin tässähän toi myyjä sitten epäilee, että niin onko se VHS-kasetti tästä juuri edes liiku, koska alkuperäiset Nordic-videot ovat ilmeisen huonolla Saksa-nauhalla. Miten musta tuntuu, että me puhuttiin tästä jo viimeksi, mutta ei se voi olla, koska tää on mennyt maanantaina 9. päivä sitten, että se oli 7. päivä. Se oli varmaan se, kun me selattiin vapaasti sitä sitten. Mutta joo, tässä on VHS-kasetti meikäläiselle ja tää toimii ihan hyvin kyllä. Ja harvinainen kasetti, tää on harvoin liikkeellä, tosi harvoin liikkeellä. Mutta nyt on tullut viime aikoina pari, molemmat on ollut peettoja sitten ja ihan sikasiisti kansi. I love it. Katsotaan tässä mikä on nauhan tässä ei ole mitään valmistajaa tässä nauhalla sitten kyllä, että ei näy Agfaa eikä mitään sitten. Ja tästähän myös on tullut sitten Severin Filmsiltä tuli se 4K Ultra HD ja löytyy hyllystä soundtrackeineen kaikki. Ai että parasta ikinä kyllä. Joo, ei leffassa ei ole ketään tän näköistä henkilöä kyllä mitä tässä on. Ja sitten vielä viimeinen VHS. Uskomattomin VHS-ostos. Ja nyt sinulla on mahdollisuus voittaa tämä arpajaispalkintona, koska mä en muista, siis ei varmaan valittu tätä vielä. Mitä jos sanoisin, että Mies Hervannasta on illan VHS-voittaja? Uskoisitko? Uskoisitko vai sanoisitko, että saatana se pitkälettinen Tampereen runkku on varmaan muutellut näitä hintoja omassa videopörssiskope-järjestelmässään omaksi hyväkseen. Voin vakuuttaa teille arvon katsojat, että tämä ei todellakaan ole tilanne. Tässä on ollut Mies Hervannasta Super Bundle VHS, CD ja DVD, eli Mies Hervannasta, se on Catchmas taas myynyt, Matsimus myynyt. Legendaarinen Mies Hervannasta elokuvan Super Bundle paketissa mukana alkuinen VHS-kasetti, tämä numeroitu kappale, 239. Okei. Hetkin, onko näistä numerot? Katsotaan mikä numero tässä on. Niin joo, nyt muistinkin, me pistettiin näihin kaikkiin käsiin numerot. Tää numero on 166, mikä tässä on mulla, ja tää on siis arpajaispalkintona mahdollisuus voittaa sitä sitten kyllä. Huutajana ei ollut kyllä, ei ollut Trotekki kyllä, että täällä on Joni Räisänen, keräilyhuumaa, Markus K9, Joni Räisänen ja sillä lailla. 10 huutoa ja 3 eri huutajaa kyllä. Kyllä, ja tässä on nyt, tässä versiossa on Apassin nimmarit, mä voin heittää siihen kanssa, että tää on jaossa arpajaispalkinto, että jos tuohon 200 menee sitten, niin pelataan peliä sitten, jos haluaa tämmöisen. Tosin mulla ei ole kyllä DivX-versio, sitähän tehtiin DivX-versio. Mä en tiedä, siis mulla on pakosti jossain arkistossa, mutta mä en kyllä yhtäkkiä muista, että missä olisi semmonen. Ja DVDtäkään nyt ei tähän pakettiin saa. Mulla on vaan yksi DVD, se on toi mun oma kappale.
pitäisi tehdä siitäkin se joku remasterointi kyllä. Mitä pokea on lopussa kasetella? Ei tässä ei taida kyllä olla mitään pokea. Nämä oli ihan oikeasti teetettyjä kasetteja. Mä en millään muista, missä nämä teetettiin, mutta mun mielestä 300 kappaletta teetettiin tätä mieshervanasta VHS-kasettia. Vai oliko se 400? Jompikumpi. Vihtorisenberg, 5 euroa kaverin ja ehkä vähän itsenikin puolesta kyselen, tuleeko Turpiin tapahtuma veteraanto, jos paljastuu, että tulee Cinemadromeen ensimmäistä kertaa? Joo, ehdottomasti. Ehdottomasti tulee Turpiin, joo. No ei tule. Tervetuloa. Saisko takakannen huutaa? Niin, tää muuten on isolla tekstillä, tää takakansi. Ai saaken. Okei, mennään sitten. Ydinturhan jälkeisessä joutamaassa oli kaupunki nimeltä Teräsmanse. Kaupungissa oli 2 kilpailua verenhimoista jengiä. Kun kylään saapui rahan ja kostonjamoinen muukalainen, alkoi Teräsmansen populaatio räjähdysmäisesti vähentyä. Tuota muukalaista kutsuttiin nimellä mieshervannasta. Trash-videon uusin toimintamättö tarjoilee kunnon Andersen Mad Max-vaikutteista tulevaisuusangstia, väkivaltaa, kierrätyskeskusta, juonen kuljetusta, CGI-efektejä ja lisämaustena ripaus porrahtavaa eksploitaatiota ynnä vampyrismiä sekä dildoja. Noniin. Mä en viitti kauheasti huutaa nyt. 10 euroa Markus Käänsäkangakselta. 10 euroa. Kiitos Markus. Ja pistetään tästä vähän Onkohan Texas V12 myös video 12 versio? Voi olla. Markonoma. Hei, teille Markus Käänsäkangas, Markonoma. Arvon Tanessa, onko vihko? Valitettavasti tossa versiossa ei ole vihkoa kyllä. Ja Tutipuntti heittää 10, kiitos. Hei, siinä oli VHS ja sitten on vielä eräs formaatti Huutonetistä katsomatta ja se on julisteet sitten. Otetaan tuttuun tapaan vain yli 100 euron julisteita sitten. Katsotaan neitä. Ja Köster heittää, mieshermosta on paras suomalainen leffa ikinä. Yes. No niin, siellä on monta haluaa varmaan arvontaa sitten. Ja Mikko Heinonen, Polette ja taistelu. Oi jumalauta, sieltä tuli. Eiköhän mennä arvontaan. Mennään ensin tämä arvo. Tai no okei, mennään ensin julisteet ja sitten mennään arvontaan. Todennäköisesti tämä on illan viimeinen arvonta. Niin saa pistää superchat-viestiä sieltä. Niin sieltä tuli Timolta, sieltä tulee. Noniin, oi. Noniin, oi. Ja Jukkis Celebres 15 kuukautta arpaa. Hyvä Jukkis. Käyttäkää myös nämä jäsenviestit sitten, jos teillä on niitä käyttämättä. Kiitos Timo M. ja Mikko Heinonen ja Köster. Siellä tuli hirveä setti. Aloitetaan 99. Hei. Elikkä juliste 99 euroa. Huutajia 2. Uuno Turhanpuron poika. Ymmärtääkseni tämä on todella paska elokuva. Jyri Kilpelänenkin on 20 kuukautta ollut jäsenenä. Se on kova aika kyllä. Mutta maksaisitko sinä tästä julisteesta 99 euroa? En mä kyllä. Ja Markus Käänsäkangas myös 24 kuukautta jäsenenä lisää arpa-lippuja. Toi on tyylin. Okei, jos tää on Uunoista paskin, siis miten se voi olla huonompi kuin Muisti Uuno? Miten se voi olla?
Miten se voi olla huonompi kuin muistiuuni? Selittäkää mulle. Tää on varmasti jotain todella paskaa. Einari Keskiaho. Kaima perkele 34 kuukautta täyttä rautaa leffa-asiaa. Kiitos Einari Keskiaho. Mutta sitten hei, ensimmäinen kunnon juliste täällä, Cobra. Rikos on sairaus, tässä on hoito. Helvetin hieno juliste kyllä. Suomalainen juliste. Ja tästähän odotellaan sitten Arrow Video 4K:ta sitten. Monikos teistä on tilannut sen sitten? €2 Lilyltä, hyvä. Pistäkää vielä tulee. Pistäkää vielä tulee. Tää on uskomattoman siisti juliste. Mä tykkään tästä tosi paljon kyllä. Ja mä oon tosi iloinen siitä, että siinä Arrow Video 4K:ssa on tämä kansi nimenomaan. Eikä mitään uutta kansitaidetta. Joo. Mutta €101. Kova hinta, kova hinta. Tää on sentään niin kuin vitriinissä kyllä. Jälleen kerran, siis tämäkin €101 sitten The Thing, se jostakin kyllä. Ja tässä on tää kummallinen tää vagina-olio tausta täällä, että mä en tajua tätä artstylea, mikä tässä on. Mutta joo, ihan tunnelmallinen kyllä. Suomalainen teatterijuliste sitten on tässä kyseessä. I like it. Mutta €29 lähtöhinta ja 7 huutajaa ja €101 on mennyt sitten loppuun, että kova setti. Otetaan tästä vähän ja sitten Terminator 2 Domerstagen. Domerstag, niin lähtöhinta Schwarzenegger-julisteille on €39 ollut, 5 huutajaa, €122 hinta. Kyllä tässä on mun mielestä tää on tosi yksinkertainen juliste, mutta tosi siisti ja ikoninen juliste kyllä. Siitä ei pääse mihinkään. Tosin mä tykkään enemmän Terminator 1:stä julisteesta ja leffasta, mutta on tää ikoninen, tosi ikoninen kyllä. Eräät aamulla pääsärkyiden vieressä julisteen mukainen olio. Miten toimit? Fuck it! Onhan tosta erilaisia variaatioita kyllä tosta T2-julisteesta. Hei! Jätkät ja naiset, jos siellä niitä on. Mulla on ollut tää juliste. Ihan täsmälleen sama juliste. Se oli mulla pitkään niinku killinä, niinku, siis mun oman huoneen vaatekomeron, siis vaatekaapin seinässä. Ei oo enää. Mä oon heittänyt jossain vaiheessa kaikki roski. Mä muistan, että mä ostin sen 10 markalla Tampereen elokuva-aitasta. Mutta nyt siitä on maksettu sitten 129 € lähtöhinnalla 130 €. Herra Jumala. The Wicked J on taas myynyt sitä ja Taukki on ostanut sen kyllä. Herra Jumala. Tuolla julistella saa pimppi. Ja siis tää on tosi siisti. Tää on ihan sairaan siisti kyllä. Mä tykkään tästä yli kaiken. Mulla on rullalla itse asiassa vaatehuoneessa, olisi varmaan aika luopua. No hei Mikko Heinänen, tällä hinnalla kyllä varmaan kannattaa. Jos se on hyvässä kunnossa, niin pistä myynti. Pistä lähtöhinnaksi justiin joku tyyliin 10 €. Mä en muistaakseni Army of Darknessia en oo nähnyt elokuvateattereissa. Mä en muista, että olisin nähnyt elokuvateattereissa.
että tää tuli varmaan katsottua vasta niinku videolla sitten. Mä veikkaan, että tää on se kuuluisa julistemaali. Onko se niin Boris Vallejo vai se, joka on Cliffhangerin tehnyt? Siis se, mikä on about nämä kaikki tehnyt. Tää on niin sikasiisti. Mutta sitten, katsokaa tätä. Ai vitsi, mikä artistinen riemuvoitto. Spede Pasanen, Simo Salvinen, Revard, ai. 135 € lähtöhinta, Speedy Gonzales, noin 7 veljesten poika. Yksi huutaja ollut, 136 € on päätynyt loppuun tämä kyseinen setti. Hetkinen, kyllä mä oon muuten nähnyt. Käytiin Kinolassa kattoon Army of Darkness. Tästä mä muistan sen, kun Parta Poroni puhui tosta, että mikä loppu. Mä muistan, koska tää oli sellainen, kun me ihmeteltiin silloin, että siinä videolla oli eri loppu kuin mitä me nähtiin elokuvateatterissa. Niin oli. Mun mielestä videolla on se loppu, kun se menee ajassa sinne tulevaisuuteen. Mutta siinä se ei ollut Supermarket-loppu, vaan siinä oli joku toinen loppu siinä elokuvateatterin versiossa. Joo. Vai olisiko se elokuvateatterin versiossa ollut nimenomaan tämä Supermarket-loppu sitten? Kun me ihmetellään, että miten niinku, siis ei kukaan meistä ei muista tämmöistä loppua tässä. Ahaa, tässä on Simo Salmelaisen nimmarit. Kato joo, siinähän se lukeekin joo. No, sitä on kyllä maksettu ihan hyvin jo tässä. Joo, mulla on se 4K Ultra HD Shout Factorylta ja siinä on ne kaikki mahdolliset jutut. Se mikä mua vituttaa tosi paljon siinä Shout Factorin julkaisussa, että se versio on, siis se on se R-rated versio. Se on leikattu oikeasti. Sitä oikeasti puuttuu siis se kohtaus, kun pää lähtee irti siellä kuopassa. Se veren tyrskähdys. Niinku, ei vittu. Niinku toi on ollut, kaikissa versioissa mitä mulla on aikaisemmin ollut, on ollut tää kohtaus kyllä mukana. Keltainen pörssi, se oli kyllä kovassa käytössä silloin aikaisemmin kyllä. Siis siinä vielä jatkan tuosta Shout Factorista, niin siinähän on toi Blu-raylla on se International Cut. Mutta siis se 4K-versio on se Theatrical Cut Jenkeistä, mikä on leikattu. Tosi vähän, mutta kuitenkin leikattu väkivallan osalta. A version that was exactly like Austria-Japan version was shown in Finland, but only with She-Demon ending. Eli tarkoittaa sitä supermarkettiloppua. Eikö niin? Koska joo, se mitä tosiaan aikaisemmin puhuttiin, niin mä muistan siitä, kun me ihmeteltiin sitä, että ei saakeli, ei ollut sama loppu. Oliko keltaisen pörssissä treffi-ilmoitus? Ai jumalauta. Niitä pitäisi saada luettavaksi kyllä. Myydään perunoita kouluun tai sikalaan. Sama asia. Hei, Jedin paluu. Tyridimun myyjä, 149 lähtöhinta, 1 huutaja, 150 €. Tämähän on ollut monta kertaa kyllä videopörssissä. Jedin paluu, onhan tää nyt siisti. Alkuperäinen teatterijuliste sieltä ihan 80-luvun alkupäästä sitten, vai oliko se 83, kun toi Jedin paluu tuli sitten elokuvateatteriin, mutta about niitä huudelta sitten jo. Mutta hyvä on kyllä hintakin kyllä tällä kyseisellä julisteella sitten, että sinne on mennyt keräilyharvinaisuus ja vahvistusteippi, ettei neulareet kasva isoiksi, on siinä sitten sinitarran jäljet jne. Ihmeen edu. Joo, mäkin on jotenkin, jos en mä väärin muista, että on ollut useampia satasia aikaisemmin taas. Jälleen kerran olisi hyvä, jos siinä olisi joku, näkisi aikaisemmat myydit. Se olisi todella kätevää tähän mun videopörssi-visioniin. Ei kun
Sovitaan nyt se hinta. Videopörssiskope. Ei se ole kyllä kauhean... Se pitäisi olla parempi nimi. Semmoinen, mikä soljuu hyvin kieleltä pois. Videopörssiskope. Videospaceskope. Videopörssi. Vision. No, jätetään hautuun. Ja muuten niitä live-lähetysehdotelmia saa heittää vielä sitä. Mä oon melkein varma, että tähän ehkä ensi viikonlopulle lukittautuu tää Gorehoundi kyllä, mutta jos sieltä tulee, kaikki hyvät ideat kyllä otetaan huomioon sieltä kyllä. Keltainen pörssi live olisi hyvä. Videohinta nuukki. Kenties sitten seuraavassa videopörssissä mulla on teille jälleen kerran isoja uutisia sitten, miten tää on kehittynyt sitten. Mutta mennään seuraavaan julisteeseen Total Recall, kielletty alle 18-vuotiaalta, Paul Verhoeven elokuva. Mä tosiaan tykkään, siis toi sen mitään järkeä toi unohda tai kuole, mutta siis mä tykkään siitä. Tää on just tätä niinku 90-lukua, 80-luvun loppua, niinku, meillä on tämmönen cool catchphrase, se pitää toistaa. Se olisi pitänyt jatkaa niinku, muutenkin Schwarzenegger-elokuvissa, että just hoida lapsia tai kuole, niin kuin just lastentarhan kyttö, tai sitä ollaan aikaisemminkin puhuttu, elokuvatähti tai kuole. Niin kuin se on vähän niin kuin Arnold Schwarzeneggerin käyntikortti, että aina on tai kuole. Mutta joo, aika kallis hinta, kyllä 153 €. En muista, että olisi aikaisemmin ollut Total Recall-julistetta. Joo. Täytyy kyllä mun kyllä täytyy sanoa, että mä en ole ikinä ollut kauhean fani tälle Total Recall niin julistetaiteelle. Muista tää on tylsä, tää on tosi tylsä. Mun mielestä se Terminator 2 on paljon mielenkiintoisempi. Mutta tietysti siinä studiokanaalin siinä 4K:ssa, mun mielestä se on aika siisti se uudelleen maalattu taide kyllä, se on tosi siisti. Homma on lelu tai kuole. Mä en ole nähnyt Total Recallia elokuvateatterissa. En edes elokuva-arkiston näytöksessä. Se olisi kyllä hieno nähdä kyllä. Muistatteko sen kohta? Ai, se on kyllä... Siis niinku... Tässä on sitä elokuvan taikaa, kun filmi alkaa. Ensimmäiset, tiedätkö, säkeet. Se on se kimeä, se se kun Karolko logo piirtyy siihen ruutuun ja sitten alkaa tää Jerry Goldsmithin tää Total Recall marssi siinä, niin oi, siellä tulee oikein kylmän väreitä. Sä tiedät se, jumalauta, sä tiedät, se on kyllä hyvä filmi on nyt tulossa. Se kuulostaa ihan Conanilta. Mä koko ajan hyräilen heti Conania siinä, mutta niinku, siinä on ihan samanlainen sävelkulku alussa. Joo. Mutta se just niin kuin Karolko-yhtiön logo piirtyy siinä ja se tulee se sitten alkaa piirtyä ne, niin sieltä tulee niitä punaisia juovia ja sitten alkaa piirtyä se nimi pikkuhiljaa siihen. Ai, kun on hyvä. On kyllä niin hyvä. Joskus voisi tehdä live-lähetyksen noista elokuvapeleistä. Mulla ei ole mitään tekemistä pelin kanssa muuta kuin nimiä kanssa. Mä oon joskus itse asiassa tehnyt kyllä leffapeli live, mutta kyllä ne varmaan uudestaankin voisi tehdä. Niitä on niin paljon. Muistaakseni mä joskus on pelannut jopa Total Recallia jossain lähetyksessä. Sitten ollaan plus 200, eli tappaja hai. Noniin. Eli siellä on Sinkkaliitos myynyt Jorte 7 MCGlle. Onko tää nyt ihan peräti ensimmäinen tappaja hai juliste sitten? Ai. Hän oli ensimmäinen.
Who be there? Joo, klassikkofilmi. Eikös tää just täyttänyt 50 vuotta? Ei kun 60 vuotta. Eiks niin? Ei kun 50 vuotta. Sai ensi iltansa 75 kesällä sitten. Joo, tabu. Ja sitten tulee ne nimet ja siinä on Rachel Ticotin ja sä haluat tietää miltä toi nimi näyttää. Kyllä! Ne sillä niinku, se on jotenkin hienosti tehty se, kun ne jotenkin niinku, jättää sen sädevanan peräänsä. Se on kiehtovan näköistä. Sitä voisi katsella niinku, lopun ikäänsä. Niin. No, useita tunteja. Niinku. Aina tulisi eri nimi, niinku, vaikka Ville. Täytyy Mätsiä käskeä tekemään, että tei semmonen animaatio, missä tulee Total Recall. Video Space. Ville. Mun mielestä tuommoista tekstiä hän oli ensimmäinen, ei varmaan ole kyllä muissa julisteissa. Todella harvinainen Suomi-juliste. Taitoista ryppyjä ja muita kehuissa näyttää komelta, kuten kuvasta näytti. Mitat 60 kertaa 40 senttiä. Joko se 50-vuotis Steelbook julkaistiin? En tiedä. Sitten vielä viimeinen juliste sitten. Kuulkaas Halloweeni naamioitten yö. Yö, jolloin hän tuli kotio. Eli tarkoittaen niin kuin erästä Michael Myersia sitten varmaankin. Joo. Aika hieno. Tässä on jotenkin niin kuin tosi yksinkertainen, mutta tosi tehokas. I love it. Aina tykännyt tästä. Joskin Halloweenista on monta muutakin siistiä julistetta, mutta kyllä tää on se ensimmäinen ja ehkä se nerokkain kyllä sitten. Ja kun tässä on kaikki nämä suomenkieliset tekstit, niin kuin nimi ja sitten nämä taglineit, niin kyllä siinä on oma fiiliksensä. Se on ihan taattua kyllä. Joo, myyjä ei... Mä en tiedä, tuleeko tähän kehys mukana sitten. Ei tää kyllä kehyksessä pitäisi olla kyllä, mutta siinä on Wicked J taas myynyt ja Zombie Smurfi on ostanut Sastamalassa myyty tämä. Niin aivan joo, tässä on myös se, että niinku tässä kourassa on toi ihmisen kasvon piirteet on niinku se, joo, se on tosi mielenkiintoinen yksityiskohta. Mä oon ihan varma, että tää ei ole sattumalta tehty kyllä. Mutta jos tästä katsoo tästä niinku toi puukkokäsi, mikä pitää, niin sehän muodostaa niinku periaatteessa naamaa. Se mikä naama, mikä on näin. Niin. Tappajahan on vähän yliarvostuelokuva on Pasi Kuikan mielestä. No ei kyllä mun mielestä. Mutta hei. Kaikki saa olla mitä mieltä haluaa. Mä joskus olin itse asiassa samaa mieltä itsekin, mutta sitten kun mä katoin sitä niin kun oikeasti niin kun kunnolla. Mä olin, että okei, kyllä tässä on. Tää on aika vitu jees. Siis niinku about parhaita filmejä, mitä on tehty. Mitäs mieltä länkkärielokuvasta Hurja joukko? Meinaan katsoa tämän sen live-lähetyksen jälkeen ensimmäisen kerran. Supi TV:tä joskus talvella. No siis mun mielestä Hurja joukko on niin kun lännen elokuvien top 3. Siihen mahtuu Sergio Leonen, Huuliharppukosta ja Hyvät pahat rumat ja Wild Bunch. Okei, kyllä varmaan nyt kun katsoin, varsinkin kun on katsottu Fistful of Dollars tuolta Arrovin 4K:lta, niin kyllä sekin varmaan aikalaisia on, ja myöskin For a Few Dollars More. Mutta sanotaan, että se on ihan kärkikastia kyllä. Sinä tulet nauttimaan siitä. Jaha, mulla näkyy olevan juomat lopussa. Käydään hakemaan tuolta kaapista vähän juomaa. Sitten hei. Oho.
Vedetäänkö nyt sitten supersäkki-arvonta ja sitten katsotaan vähän mitä Traderassa oli myyntejä sitten myyntimeininkiä. Mä en tiedä sitten onko sen jälkeen enää, sitten alkaa kello jo 11, niin jaksanko sitten, voi vittu, jaksanko sitten enää vapaata selata. Mutta jos siellä on jotain, hei jos jollain on jotain mielessä, että mikä olisi hyvä joku tärppi, mikä on tällä hetkellä siellä auki huutonetissä, niin pistä ihmeessä vinkkiä sinne chattiin. Joo, Unforgiven on sairaan hyvä kyllä. Mutta nyt sitten hei, Supersäkki jäsenten arvonta. Kiitos. Oho, ei jatkuu, ei mennä jatkuu mainoskatkolla nyt. Vaikka te varmaan tykkäisitte siitä. Mutta nyt otetaan arvontapeli sieltä saakeli. Nyt mä kaivan uudet nimet sieltä saakeli. Ja. Eli otetaan tästä erä 2 ja 3 samaan syssy. Ja kaikki on mukana, kaikki nimellä. Ja voittaja saa valita sitten trash-video tai palkinnon tai tavallisen palkinnon sitten. Tavallisia filmejä, jos ei siedä idiootteja elokuvissa. No niin, otetaan sieltä vielä Timo Einarit ja Jyri Kilpeläiset sieltä toisesta erästä, niin pistetään tähän vielä joukon jatkoksi sitten, noin. Ootteko te valmiita? Is you ready? Is you ready or is you not ready? Sieltä se lähtee. Illan toinen satanan raatteen ties, että äijää tipahtelee. Kukaan ei ole ikinä nähnyt tämmöistä joukkomurhaa, kun tänään on todistettu. Jätkää tipahtelee satanan joukkomurhaa. Joku terrosta. Ai, karamba. Ai, ram. Siellä niitä mitä tää jähmetti tää kuva. Ai, mutta siellä se peli jatkuu sitten kuitenkin. Kone tuli ja se laulaa, saatana perkele. Sieltä ne tulee, saatana, lentävät sähkökoneet, perkele, pudottaa pommeja, saatana, ufot tulee, saatana, Jukkis P, Markonoma, Vihtori Simper, viimeiset äijät vielä riivissä, Markonoma, Jukkis P, anna mennä. Kumpi voittaa ja kumpi voi valita sitten palkinto. Mieti jo palkinto valmiiksi, vaikka et voittaisikaan. Ai saatana, kärräpä, ai. Ja sieltä se tulee. Palkinto on valittu ja voittaja on Jukkis P. Jukkis P. Onneksi olkoon Jukkis P. Haluaako Jukkis P tavallisen videopalkinnon vai trash-videopalkinnon sitten? Hirveä loppukirjo, kyllä. Sinne meni Ville Kommosen Champion Space ja sitten toi murhapukki. Mutta entäs Jukkis P? Jukkis P Trashia jees. Haluatko Jukkis P Trashilta sitten NATO-hervanta DVD vai sitten tämän signeeratun mieshervanasta VHS, minkä johonkin pisti jo tässä vaiheessa? Täällä kumpi on semmonen, mikä miellyttää enemmän? Anteeksi, ryyhtäilen kun sika saatana. Jälleen. Vittu kun on satana. Onko Horizon muka, paraneeko se muka katsomiskerralla? Mä vähän epäilen tätä, mutta okei. Okay.
Joo. Hei, sitten mennään Traderan aarteisiin. Eli Tradera, niille jotka ei tiedä, niin Tradera on Ruotsin huutonetti. Vastaava palvelu. Ja tää mun Videospace Superscope Vision, niin tää kravlaa myös Traderan kaupat. Tää pystyisi myös kravlaan, tai se pystyykin, siellä tietokannassa on VHS, DVD, Blu-ray 4K, mutta ei me nyt aleta käymään nyt tässä lähetyksessä nyt Traderan noita DVDitä ja Blu-rayta. Sitten mulla on koko yö täällä. Mutta katsotaan nyt mielenkiintoisempia VHS:iä sieltä, koska sehän on niin, että kun Ruotsihan on kyllä niin kuin VHS niin kuin kyllä semmoinen suurvalta, että siellä on mielenkiintoisia julkaisuja tullut kyllä jo. Jukkis ottaa Naton, mä kirjoitan sen ylös tähän, ettei varmaan unohda. Onneksi olkoon NATO-kommando lähti sinne Jukkikselle sitten, Muista lähettää sun osoite ja lähetä osoitteessa sitten ja sanotaan moi, mä oon Jukkis. Mä en ole varma, onko mulla sun osoitetta, niin. Otan NATO. Niin, NATO otan. Onko ostanut Traderista mitään? En mä kyllä muista. Mä en yksinkertaisesti muista, onko mä ikinä ostanut sieltä mitään. Oon mä Ruotsista tilannut, mutta onko se ollut siis Traderaa, niin en muista. Nyt sitten mä vaihdan täältä palveluksi Tradera se. Ja sitten okei, Juliselta mä en träkkää Traderasta ollenkaan, niin se mun tarvii vaihtaa täältä katsotaan nyt vaan VHS. Joo. Katsotaan vaan VHS, koska se on ehkä se, mikä varmaan Videospace-kanavan katsoja eniten. No okei, katsotaan. Mä nopsaan vilkaisen, onko täällä mitään mielenkiintoisia. Katsotaan tästä. What the fuck? What the hell? What the... No näitä vitun lastenfilmejä. Vittu ihan paskaa on kaikki vitun lastenfilmit. En mä niistä jaksa mitään puhua. Trekro. Ei vittu. Niin onks tää Ajaa, nyt tää ei näe teille, mutta no joo. Siis oikeesti, voi vittu. Trekronor. Niin, tää on joku vitun Ruotsin salatut elämät, eiks niin? 209 €, siis 6 DVD. Mitä vittua? Mitä vittua? Äijä här cracket Tradera också. Ei, tässä ei mitään kräkkäämistä. Siis nämä on avoimia API-rajapintoja, mitä molemmat palvelut tarjoaa tuolla. Huutonetissä, siis mä en tiedä onko se aina ollut. Mun mielestä se on tullut vasta nyt keväällä, koska mä oon joskus etsinyt sitä. Mä en löytänyt. Mutta nyt oli tullut toi niinku dev.huuto.net. Se on ihan avoin rajapinta. Siellä saa kaikki tehdä omia sovelluksia siellä. Ruotsista melkein kun tilaa, niin on melkein kun tilais Suomesta. Ei siellä oikeasti tule kauheasti postikuluja. Mä tilasin sen yhden VHS sieltä Videodrome. Niin mun mielestä se oli joku alle 10 € oli postikulut. Se oli ihan semmonen S-paketti. Joo. Mutta katsotaan vaikka näitä. Tässä on jälleen kerran. Te muistatte viimeksi tää Bloodsportti. Itse asiassa katsotaan tästä, jos mä saan sen näkyyn tosta, niin jos mä pistän mulla ei sitten nappia tästä, että mä saan sen custovin pois. Joo, okei. No itse asiassa mä vedän se tosta vaan. Kummataan vaan Timerange pois. Tää varmaan räjähtää koko järjestelmä. Niin, edellinen Bloodsportti. Nyt Bloodsportti 116 €, 1285 kruunua. Toi kurssi on muuten laskettu, en mä tiedä, kuukauden takaisen kurssin mukaan, mutta ei se nyt varmaan kauheasti, se liikkuu vähän, mutta niin. Valitettavasti mulla nyt ei ole sellaista automaattista, joka kävisi kattoon kurssin jostain.
Mutta tämä edellinen oli, muistatte tämän, tämä oli viime toukokuussa, tämä oli 514 € oli tämä edellinen osto. Ja sama kasetti on kyseessä sitten jo. Mutta niin kuin, okei. Jos nyt puhutaan tästä ajasta sitten, niin se oli tosiaan tämä 116 tämä X-Rental sitten. Hirveä hinta. Ja siis toihan on leikattu, mutta ei ihan niin paljon kuin suomalainen. Nämä on siistejä. Mä en tiedä, ei Suomessa varmaan tämmöisiä ollut. Mutta niin kuin, aika saakelin siistejä. Mä haluaisin, että Suomessakin olisi ollut tämmöisiä niin kuin hauta-arkun muotoisia kauhuelokuvia. Stand by me. Siis, Stand by me. Ei se ole mikään kauhuelokuva. Förbannelsen. Will Wheaton, Stand by me. Siis mä niin keräisin näitä hauta-arkun muotoisia kauhukasetteja, jos vaan täällä olisi julkaistu näitä. Coffin Case. Joo. Mutta niinku Stand by me, ei se ole kauhuelokuva. Mutta tässä on Fright Night Part 2. Mutta tää on australialainen. Okei, tääkin on aika pretty sweet. Eikä meinaa näyttää. Siis kato, Förbannelsen. Täällä lukee alhaalla. Will Wheaton. Joo, kato joo, niin. Mutta mikä tämän oikein nimi on? Mikä elokuva tää on? Förbannelsen. Okei, mikä on Förbannelsen? Sitä mä en tiedä. Ovidio Assonitis. Voisiko tää olla se Visitor? Okei, joo. Sori, käsityn väärin. Mutta joo, Fright Night 2. Aika siisti, aika saakelin siisti. Australialainen Coffin Case. Aika siisti kyllä. Kelpais hyllyyn kyllä. 129 €, 1419 kruunua, 38 huutajaa. No okei, mulla ei tähän huutonettiin nyt tässä, koska huutonetti, se pistää ulos nämä tiedot, niin se on SOAP-rajapinta eikä JSON, niin SOAP-rajapinnan parsiminen on pikkusen hankalampaa, vähän hankalampaa kuin JSONin, niin ehkä seuraavalla kerralla mulla on se, että saa sen bitsin sieltä ladattua sitten. Bidders. Joo, mennään eteenpäin. Sitten taas näitä vitun lastenfilmi. Puhumme paskaa. Vi talar shit. Vi talar svenska. Aventyrskåken del 2. En tiedä, olisiko tää joku manga. 130 €. Patty och hennes vänner. Del 2. Ei vittu. Niinku vittu mikä näitä ruotsalaisia vaivaa. Niinku aina joku vittu lasten elokuva saatana. Niinku joo vittu ostetaan vittu 500 € heti vittu. Take my money niinku. Saakeli ruottalaiset. Vähän viiniä saatana nyt perkele, kun tuli jano yhtäkkiä. Täytyy varmaan videokuvata filmi, kun heitä homehtuneet VHS-filmin venetsilaiset kokkoon kyllä. The Farm on se Förfannelsen. Joo, Soap hyi. Ihan samaa mieltä, tutipuntti. Siis se on niin monimutkainen verrattuna tohon JSONiin. Siis kun se periaatteessa niinku siinä samaa kamaa jaetaan. Vittu. Mutta se on ehkä vanhana, siis se on niinku vanhana ja rajapinta, mutta kun ei voi mitään. Tradera pistää soappina nää pihalle, niin ei voi mitään. Halloween 2. Alla helgons blodiga natt ju. Ei kun tuo. Elikkä Halloween 2. Tää on Marian video. Lieneekö leikkaamaton versio Varmaankin ehkä. Hieno kansi. Täytyy kyllä sanoa, että saakelin siisti kansi kyllä.
I like it. Kelpais omaa hyllyyn kyllä. Ja näyttää olevan tosi hyvässä kunnossa tää kasetti kanssa. No kyllä Suomessakin ostetaan lastenfilmi, kyllä mä tiedän, mutta mä nyt ajattelin, että mä heitän vähän tämmöstä, tiedätkö, vähän kotimaa kyynärpäätä sieltä. Joo, Ryyssare on se, mistä kannattaa tilata kyllä. Joo, mä joutuisin itekin onhan mulla sateenkaarista pari piirrettyä ja joo, vittu. Ja sateenkaarista puheen ollen, siis Tappajatomaattien hyökkäys. Suomessahan tää oli julkaissut kuka on julkaissut ensimmäisen Tappajatomaattien hyökkäys? Juno Media. Mutta jostain syystä Hem Videofilm ja tää Rainbow niin julkaisi sen sitten Ruotsissa. Aika siisti kasetti tääkin kyllä. Että niin. Miltäs vuodelta? Onks tää 79 tai jotain semmoista? En nyt muista. Ja hei, kuten Suomessa, myös Ruotsissa Blade Runner on haluttua tavaraa. Mutta mä en muista, että Suomessa olisi ikinä mennyt 175 € hinnalla kyllä Blade Runner. Että Suomessa se on ollut kyllä alle 100 sen, ainakin toistaiseksi. Mutta ihan vastaava hyrkäset on tässä myyty sitten kyllä näin kovaa hintaa sitten. Oliko tossa ensimmäinen? Eikös George Clooney ole vähän vanhemmassa? Tai siis uudemmassa Tappajatomaatissa? Ei se kai tuossa 78 vuoden versiossa ollut. Joo. Sitten hei, War Games. Jälleen kerran Warner Molo myy myös Ruotsissa. Mutta ei kyllä War Games koskaan Suomessa ole näin kallis ollut. Mutta aika hyvä kuntoisen oloinen hyrkäset on taas tässä Molo-kansilla. Ja 180 on War Gamesista maksettu tosiaan 16.6. ihan siinä juhannuksen huitteilla sitten kyllä tästä. Näin. Monestihan täällä, ainakin mulla oli joskus War Games Warnerin kasettina ja se oli tosi paskakuntoinen, että en tiedä sitten, että onko tää ollut Akfa knullare Akfa bögarnas tapporna sitten, että kun on myyty. En tiedä, mutta niin kuin, joo, hyvä leffa kyllä. Joo, arvonta meni äsken tossa ja voittaja oli Jukkis P. Mutta vielä on yksi arvonta sitten Supersäkki jäsenille ja kaikille on yksi ääni siitä. Mä äänestän sitten yhdellä numerolla sitten kaikkien puolesta. Joo, George Clooney oli kakkososassa sitten jo. Joo, noni. Vielä muutama. Vielä muutama Tradera-herkku ja onkin meinaan herkkua, kuulkaas. Onkin meinaan herkkua. Okei, Nesting. Oliko se nyt niin, että Suomessa tämä julkaistiin nimellä Paholaiskartano Warner Home-videon toimesta. Ja tämähän on kyllä elokuva, mikä vähän aika sitten julkaistiin Vinegar Syndromen toimesta 4K:na. Ja mä kattelin ja ai saatana, se oli aika tylsä kyllä. Melkein 2-tuntinen elokuva ja just tämmönen vittu, mennään kummittelemaan kartanoa ja tällä oho ja boring. No okei, yksi jätkä tapettiin tuolla niin sirpillä sitten, mutta that's it. Mutta Suomessa taisi olla Warner Bros. Mikä julkaistaan ja näin. Mutta ilmeisesti Suomessa vähän kysytympi, että 194 € on maksettu tästä. 2141 kruunuja, 13 huutajaa on ollut tässä kyllä. Mitäs
onko siellä muut kattonut Nestingiä sitten? Ja War Games oli muistaakseni hyvä leffa, en ole nähnyt herran aikana. Se on kyllä loistava filmi, kyllä. Joo, Nesting on hienon näköinen kassu ja jotenkin kummallista, että se on Warner Brosin julkaisema Suomessa, koska tämä on varmaan tätä Svenska Walter-sarjaa sitten, että I don't know, miksi se on mennyt näin. Traderalla on hyvä. Intressa mycket jugobrörade. Mutta nyt aletaan olla sitten todella kovassa territoriassa. Ja jos joku tietää, onko tämä leikkaamaton vai leikattu versio, niin kertokaa ihmeessä. Mutta Maniac VHS Tricks Video. 273 euroa, 3000 kruunua, yksi huutaja, eli onko tämä sitten osta heti? Ei kun huutokaupalla on mennyt, ei ollut kysetä. Mutta niinku Maniac, ja värnare ju att inte gå ut ikväll. Ei mitään tietoa tästä kasetista, mutta hienon näköinen. Mä en kyllä tajua, minkä takia toi nimi lukee 2 kertaa tuossa kyljessä, mutta okei, se on aika siisti kyllä. Mutta Suomessahan tämä julkaisi sitten Visa Mäkisen sakeli nyt alkaa 4 tuntia liveä takana, alkaa vähän aivot pehmenee, niin vittu. Ei Kalsor-video, kun mikä vittu Visa Mäkisen elokuva pumppu se nyt oli. Ai säätänä, kun mä en muista. Kurlyvideo, no niin, miten mä en muista. Kiitos PDäijä sieltä. Kurlyvideo. Ja Suomessa tää oli leikattu sen 5 minuuttia. Mä melkein on varma, että tää on ruottalainen on yhtä pahasti leikattu, mutta voin olla tietysti väärässä. Tietysti Tricks-video on kyllä tunnettu ollut siitä, että esimerkiksi Suomessa niitä, mitä on julkaistu, niin ei ollut leikattu kyllä. Niin. Mutta joo, hei, mä en tiedä. Mä en osaa sanoa puolenkä toiseen kyllä kauheasti mitään sitten siitä asiasta. Mutta hienon näköinen kasetti, siitä täytyy sanoa. Ja sitten illan viimeinen filmi, yes. Me puhuttiin tästä jatko-osasta äsken tuossa ruottalaisesta, mutta hintaan 491 €, eli ruotsalaiset on ollut huomattavasti kovempia ostamaan viime seasonissa kyllä VHS:ia kuin suomalaiset. Alla helgons blodiga natten. Siinä se on Halloween mediajulkaisu, Walters video. Ja hieno julkaisu on The Night He Came Home. Ai. Ruottalainen Halloweeni. 491 €, 40 senttiä, 15 400 kronoria, 3 kronor, 11 huutajaa, kekä he ikinä ovatkaan. Sitä emme tässä lähetyksessä tiedä, mutta kunnioitettava huuto kuitenkin. Herran Jumala. Aikamoista settiä. The Night He-Man Came Home. Huhhuh. Siinä on Halloweenilla hintaa, se on ihan totta kyllä. Katsotaan sitten mennään tuosta. Tässä tosiaan mun täytyy vähän viilata tätä. Nyt meni aika paljon aikaa kyllä. Esimerkiksi kato, kun mulla on nyt nämä kaikki näkyvillä, niin se on niin paljon helpompi poimia siitä, tiedätkö, kaikkea ja rupatella niistä lisää. Ja sitten yhtäkkiä saa huomaa, että oho, DVD:ssä on mennyt jo 1,5 tuntia. Mun täytyy vähän hioa tätä ohjelma kaava. Mutta ei se varmaan teitä haittaa, jos menee nyt vähän yliajalle, kyllä näin. Tai no yliajalle, ei mulla tule mikään kiire ole tässä, mutta hei, come on, jos tekee 4 tuntia striimausta, niin
kyllä se vähän on niin semmoista, että vähän alkaa ottaa voimille kyllä, jossain määrin. Joo, mutta pistetään tästä kuule window capture ja sitten täältä valitaan tämä Blu-ray-elokuvat, noin. Ja sitten mennään tästä piirretään noin. Vaikka noin. Vähän aikaa vapaata selailua vielä siihen, ennen kuin sitten otetaan vielä loppuarvona sitten kaikki Supersäkkin jäsenet ja näin. Joo. Hyvää settiä kyllä, no kiitos paljon. Älä hio liikaa. No se on kans kyllä ihan totta, jos liikaa alkaa suunnittelemaan, niin ei se niinku parane kyllä sitten. Joo. Mutta siis täytyy kyllä sanoa, että mun mielestä aika hyviä tärppejä oli, mielenkiintoisia filmejä. Ja muutenkin, tiedätkö, niin jos siis keskustelu rönsyilee vaikka intti-juttuihin tollaan, niin ei se mun mielestä ole niin semmoinen häpeä siinä. Vai mitä te olette mieltä? Hei, hyökkäyspoliisi, ei herranjumala. Ensi videopörssissä varmaan puhutaan tästä. 100 € hinta, 15 tuntia aikaa aina. Hyökkäyspoliisilta 100 € kyllä. Ei tänään ei pelata Unoa läpi kyllä, se on ihan varma. I Saw the Devil, 24 €. Just tänään puhuttiin tästä. Ja tätä myös tarkoita. Täällä tulee hirveä määrä näitä mainoksia tulee tähän. Ja näin. Niin tää ei oo muuten edes suomikaan. Ei juman kautta. Tää on himmare hömmäre. Skandi. Ei hyvää päivä. Onks tässäkin joku 29 ja sitten on 100 € on tässä heti? Aidot Videospace kannet myydessä. War of the Planet of the Apes. Mitä? ai. Noniin. Katsotaan, meneekö myyntiin. Videospace 24 apinoita. Apinoitten paskaplaneetta. Tässä filmissä mitä Paula Tässä filmissä paviaanit ja apinat pitävät valtaa ja nussivat jo sehteitä. Ei vittu, mä oon tyhmä. Tässä filmissä paviaanit ja apinat pitävät valtaa ja nussivat jos ehti. K8 tasovi apina nainen tissien kanssa ja ydinräjähdys tietysti. No niin, kuka kerkiä nappaan tän huutonetistä? mun täytyis kyllä tehdä näitä kansia taas uusia, että saa jengi pistää myyntiin huutonettiin kyllä. Paljon parempi kuin esimerkiksi tää kansi tässä. Ihan tylsä kansi. Kyllä toi apinoitten paskaplaneetta niin on kyllä paljon parempi. Taatusti harvinaista kyllä. Apinoitten paskaplaneetta. Joo, katsotaan sitten vähän Blu-ray-osastoa. No siinähän on kuule sama versio. Miksi joku ei osta tätä, osta heti hintaan, kun toi on tossa nyt huudettu jo 100 €, niin miksei ostaisi tätä sitten suoraan? Näköjään sama versio. Sitten on Sorcerer, sitähän tuli 4K justiin. En oo kyllä tilannut. Täytyy suoraan sanoa, että ei Sorcerer ei ole mun kyllä William Friedkin suosikkielokuva kyllä, vaikka se on hyvä filmi, mutta täytyisi katsoa se uudestaan. Aliens paluu, mä tykkään näistä kansista kyllä.
tässä on jotenkin siisti. Mun mielestä jotenkin siisti yksinkertainen kansi. Mulla ei ole yhtään näitä Alien-elokuvia suomalaisilla Blu-ray-kansilla. Mutta siis tietysti ne on paljon paremmat versiot, mikä siinä boksissa tulee sitten, missä on nämä Ultimate Editionit niin jne. Mutta mun mielestä tässä on vaan theatrical cut. Ei, kyllä tässä on näköjään Director's Cut on kanssa. Joo. Joo, 400 on ollut Koston enkeli ennen, mutta nyt meni, miten se oli, vähän reilu 200 sitten. Tätä mä just tarkoitan, tiedätkö, tässä siis huutonetissä, että kun täällä on näitä mainoksia ja kaikkea tauhkaa, niin tässä tulee tää CLS, eli CLS tarkoittaa Content Layout Shift. Eli kun se lataa näitä kaikkia, niin sitten se niinku alkaa menee toi sisältö tossa ja sit sä oot painamassa jotain linkkiä, niin se saattaa siirtyä se, mitä sä olit painamassa. Niin. Hei, Limited Edition. Tämä just tosta. Ei, mutta tää ei ole se Boxy Edition. Mä ostin sen sieltä Facebookissa, sen Boxy Edition. Se on siisti kyllä. Joo, en mä varmaan, ehkä jos joskus halvalla tulee Sorcerer vastaan, niin niin, ehkä. Ehkä. Ehkä kuule, alkaa viimeistä. Onks siellä Planet of the Vampires faneja sitten? Joo, siis onhan noita adblockia kyllä. On, totta kai. Mutta se ei ole pelkästään ainoa ongelma tässä, vaan se on se tapa, miten tää lataa tätä sivua. Se silti pomppii niin, toki vähemmän, jos ei ole mainoksia. Mennään sitten 4K Ultra HD. Löytyykö sieltä mitään? Resident Evil. Ai saatana, mä kattelin ne kaikki Resident Evil. Se oli kyllä, oi saakeli, kova setti. Joo, siis kato just Tutipuntti on ilmeisesti verkkoselainten asiantuntija, siis se Content Layout Shift niin kun, johtuu siitä, että se lataa niin kun pätkittäin sitä sisältöä, mutta toi mitä mä oon tehnyt, niin se ei tee sitä, koska se on se tapa, miten se lataa, se on niin kun eri tavalla tehty siinä. Hae nyt se Malabimba. Mikä on Malabimba? Joo, kyllä mä tiedän Malabimba. Malabimba on vain mies. Niin mitä mä näistä Malabimboista? Malabimba on hyvä kyllä joo, mulla löytyy kyllä tää hyllystä slipari coverina sitten joo. Poker King, aika hyvä hinta, 10 €. Muistaakseni tää on OOP kyllä joo. Mutta mitä tästä? Howard the Duck Go-Go. Harmi kun Sorcerer-leffasta ei ole sitä julkaistu levynä sitä lyhennettyä versiota, mikä taisi olla Suomi-kassossa. Mä en oikeasti tiedä. Onko siitä kahta erilaista versioa sitten?
No siinä on nyt tää Keep. Tästähän Keepistä puhuttiin tää jälleen kerran, tai aikaisemmin tuossa. Nyt olisi 45 € olisi Keep-hinta nyt sitten tässä meneillään olevassa huutokaupassa kyllä. Ja tää on nimenomaan se Vinegar Syndrome, se. No nythän on kyllä tullut siitä se, Australiassa julkaistu toi Imprintti on julkaissut sen super mega saatana boksi. Ja hei, tässähän tuli pieni skandaali vähän aikaa sitten, kun mun mielestä Vinegar Syndrome oli pyytänyt, oliko se Diabolic DVDtä ottaa pois myynnistä sen Imprintin versio. Ne ei halunnut, että ne myy sitä. Vähän paskaa. Mun mielestä vähän persereikäliike, tiedätkö, että kun tää kuitenkin myi out of printtiin jo tää, niin sitten ne niinku pyytää jälkeenpäin, että ette voi tätä myydä tätä toisenlaista versioa. Niinku, tai se ei ollut mitenkään niinku, siis pyyntö vaan, mutta ne oli ilmeisesti totellut sitä, mutta niinku, eikö se nyt olisi niin silleen, että niinku, tiedätkö, ihmiset saa ostaa mitä versiota ne haluaa, tiedätkö, että joku puuttuu niihin kyllä. Joo, siis Malapimpassa on HC-pornokohtauksia kyllä, mutta päällisin puolin se on semmoinen Exorcist-elokuva kyllä. Mikä sun mielestä on kaikista paras Vinegar Syndromen tai sen sivubrändien ulospistämä film? Aika paha kysymys kyllä. Onhan siellä monta aika hyvää kyllä. Sakeli. Oikeasti hyvä elokuva vai roskasti hyvä elokuva? Semmoinen, että en olisi ikinä uskonut näkeväni tätä. Ehkä siinä tapauksessa varmaan Miami Connection, niin en olisi uskonut näkeväni 4K Ultra HD Miami Connectionista. Ai saatana, ui. Ai saatana, Miami Connection, jiihu. Death Promise, jumalauta, it's a promise, I'm gonna get you. Ja myöskin, jumalauta, vitun kova, siis toi The Instructor, ihan vitu hyvä. Raw Force, ihan vitu hyvä. Siellä on paljon ihan vitu hyviä. Kyllä. Sitten. Jaws. Onks tää muuten onks tää se ihan superboksiversio? On tää superboksiversio. Tää on hieno boksiversio kyllä. 80. Ei paha hinta kyllä. Tää on ihan sama versio, mitä on aikaisemmin julkaistu, paitsi että tässä on ihan vitusti kaikkea sälää. Mä ostin tää. Ja hei, tää on muuten Scandi-julkaisu, että siitähän Scandi mun mielestä myy aika nopeasti loppuun siellä CD-onissa sitten. Sieltä sitten keräilemään, jos haluaa sitten. Tää näyttää olevan aika hyvässä kunnossakin kyllä tämä. Oi jumalauta, Turussa näytetään Miami Connection ja Hard Ticket to Hawaii double feature. Oi. Ei Malabimpaa ole ainakaan Suomessa VHS:llä julkaistu kyllä. Mutta äsken on siis jos Blu-rayta tarkoitettiin, niin joo. Okei, siinä oli 4K. Mennään vilkaiseen nopeasti DVDtä. Hitmani. Mutta me olemme luonnollisesti Videospace-katsojana kiinnostuneet Hitmanista ainoastaan vaan Scanboxin Men of Action-versiona. Ei minään australialaisen versiona, ei todellakaan. Killer Clowns for Outer Space. Joo. Äitipuoli avaruuden. Niin, hauska. Muuten fun fact. Tää kaverini Sami meni Puolaan käymään. Vai johonkin se meni. Se sanoi, että se meni kirpputorille Puolaan. Ja se osti tämän DVD, siis Suomi-kansilla. Puolalaiselta kirpputorilta. Vai oliko se Puola vai joku Kroatia, joku semmoinen tosi random paikka. Niin se kato, ai suomalainen DVD. Jaa, Dan Aykroyd näyttää. Okei, mä ostan tän sitten. Joku tyyli 50 senttiä tai jotain semmoista. Kai se on vielä Samilla hyllyssä siellä. Pitää joskus sanoa siltä, anna se mulle saatanan paskapää. Tai haista vittu. Ja pistä se poikki, saatana. Meni naimisiin Kim Basinger. Joo, siis tää menee, Dan Aykroyd, se on se avaruusmuija tulee, se menee tänne panee siinä sitten. Oi.
Ai, nyt kovaa tavara. Rauli tykkäisi tästä yli kaiken. Nazi Hellfire. Okei. Mä en tiedä mikä on Nazi Hellfire. Ultra Super Extra Mega Rare. Tätä ei Prismasta löydy. No ei taatusti kyllä. Jaha, täällä on tää vanha suola janottaa sitten on 8. Musta tuntuu, että me joudutaan puhumaan tästä seuraavalla kerralla. Nyt on 8,5 €, mutta mä veikkaan, että tää tulee olemaan kalliimpi sitten, kun tää on sulkeutunut sitten tämä. Joo. Pitäisikö meidän katsoa jotain tyhmiä ilmoituksia tuolta? Onko siellä mitään hauskoja ilmoituksia tuolla vaikka seksilelupuolella tai jossain siellä? Tai mikä se oli se yksi äijä, mikä myi niitä taideteoksia, mikä oli paikalla vaan, jos sataa, niin se on silloin vaan kotona, että ei vittu Hovimäki, ei, pitäisikö painaa nyt, osta heti, pitäisikö painaa, no niin, osta heti, painanko, ostanko heti Hovimäki-sarja, painanko? En paina. Hell no. Kyllä mä katon VHS vielä. Mutta hei, tässä on myös tää Kuutamosonaatti 1 ja 2 sitten. Joo, 50 osta heti hintaan. Saa nähdä, joudunko seuraavalla kerralla puhun tästä, koska niin kun, nythän se meni. Mitä mä edes näytin? En mä edes muista enää, mutta oli se varmasti enemmän kuin 50, mitä mä tänään näytin. Yeah. Olikos tää muuten Suomi-kansilla tää? Neighbors. Okei, joo. Mä en oo kyllä ikinä nähnyt tätä Suomi-kansilla tätä. Kuulemma paskafilmi. Mä en oo ikinä nähnyt tätä, mutta haluaisin kyllä nähdä. John Belushi ja Dan Aykroyd. Olla hyvä. Mitä? Kuutamosonaatti 2 on yllättämässä olemassa Blu-ray, eikä oo. Kinokolta. Joo. Katsotaan sitten VHS-osastoa. Ja nyt mä menen kuseille. Mulla on hirveä kusihätä. Ai saakeli. Kauhea kusihätä. Ehdinkö edes kusella? Ai saatana. Ai. Onneksi mikrofoni ei ota näin pitkältä. Ai saatana. Ai. Kuselle taas. Mä menen kusemaan. Uudestaan. Kuusen kuustavaan. En paskalla yrjellä, enkä runkullakaan. Aina vaan uudestaan. Kuusella taas. Kusella taas. Olen kusella taas. Uudestaan. Olen 3 kertaa kusella taas. Kusella taas. Woo! Ai. Ja vähän sitten juomaa ehkä tuossa tänään jääkaapista sitten vähän. Ai saatana perkele. Ai saatana. Räjähtääkö kuset munasta? Kyllä räjähti kuset mulkusta. Kannattaa katsoa naapurit. Sain samoja surrealistisia vipoja, mihin esimerkiksi Scorsesen illasta on pystynyt. No okei. Kyllä mä joskus katon sen. Okei. Ne, jotka on nähnyt Neighborsin, niin jos verrataan Dan Aykroydin ohjaamaan elokuvaan Nothing But Trouble, niin miten se rankkautuu sen kanssa? Olisiko se samanlainen vai parempi, huonompi? Heittäkää kommentti.
Mutta sitten ui vittu. Harvoin kyllä näkee herkkua myynnissä. Jyri ainakin ostaa heti sitten tästä Stonen. Kyllä. En muista, että olisin ehkä niin kuin koko Huutonetin uralla varmaan ehkä 2 kertaa nähnyt aikaisemmin tämän myynnissä. Tosi harvinainen ja ihan sikasiisti tää kansi. Tässä on tää, eikö toi näyttelijä on toi Shandy Hardbutt sitten, niin se Australian. Ei kun Hukkeus Burne on se sama äijä, mikä on tuossa Mad Maxissa se Toe Cutter. Parempi on naapurit kuin Nothing But Trouble. Niin joo, tässä on tää legendaarinen takakansiteksti, että eräs poliitikko ammutaan ulkoilmatilaisuudessa, eli siis muuta väli Matt Gravedickers moottoripyöräjengin jäsenet näkyvät murhan. 3 heistä murataan raasti vähän tämän jälkeen. Löttääkseen murhaan liittyy Stone, joka on poliisi, jengiin. Se uraa verinen välienselvittely, moottoripyöriä, vauhtia, kovaa menoa ja uskomattomaa osasvorituksia. Elokuva rockmusiikin ja jännityksen ystäville. Sekä Australiassa että USAssa tuli Stonesta suurmenestys. Elokuvaa ei suositella herkkähermoisille. Niin mitä vittu? Tässä on varmaan 15 kirjoitusvirhettä tuossa takakansitekstissä. Että what the fuck? What the hell? Okei. Siis täytyy kyllä myöntää, nämä on varmaan jotenkin suomen ruottalaisen kirjoittaminen. Se ei varmaan ollut kauhean hyvä suomen kielessä sitten. Joku rantaruottalainen, joku paskapää, ei vittu mikä kusipää. Se ei kyllä tajua hevon vittuakaan suomen kielessä kyllä. Jos kaistapäinen kaupunki on sekapäidessä 4/5, niin naapurit on ainakin 3,5. Okei, hei mun täytyy kyllä nähdä toi naapurit. Täytyy kyllä nähdä toi. Mutta hei, Stone harvoin näkee tätä leikkaamatonta kasettia. Siitähän on se Oxford-video myöhempi julkaisu, se on leikattu, mutta ei tämä nyt ihan suoraan sanottu kauhean väkivaltainen elokuva ole. Että mä en edes tiedä, miten sitä on leikattu kyllä, että jotain on. Mutta joo, kaikki nämä VTC-sinikantiset, ne on tosi harvinaisia kyllä. Että pitäkää ne aina jos löytyy jostain kirppikseltä, niin kannattaa hompata talteen kyllä. Jyri Kilpänen sanoo, että kirjoitusvirheet on yksi syy kerätä vanhoja vuokrakaset. Ja paras vielä, kun virheet on niissä kasetin varoitustekstissä tekstitys. Joo, kyllä. Mutta se, mikä tässä vielä puuttuu, hei, oikeasti Stonen kanteen. Miksei tässä ole sitä tohtorisykerö-äijää, siis? Okei, mä haen nyt, että tiedätte mistä mä puhun, niin mä haen nyt täältä missäs mulla on toi? Ottakaas vähän mä asunnon itäsiipeen. Joo, tää on tää siis mä en vittu tajua tätä. The Exterminator. Niin, mitä vittua? Why? Missään muussa tämän sarjan kasetissa ei ole tuota tohtorisykerää. Miksi? Tää on validi kysymys. Minkä takia? Onko se jostain lasten elokuvasta? Se on jäänyt joku vanha pohja sille. Mutta mä oon melkein varma, että siis tämmöistä hahmoa ei esiinny tässä elokuvassa kyllä. Voitte kysyä vaikka sensuurisepulta. Niin ei taatusti kyllä The Exterminator-elokuvassa näy tommosta jätkää. I don't get it. Mä vittu, siis
It blows my mind. Robert Tohtori Sykery Gint. No se on pakko olla se. Okei, no niin, mennään eteenpäin sitten ja kato, jälleen kerran, Content Layout Shift. Se hyppäsi yhtäkkiä tonne vitusti alemmas tosta. Mä en ollut tässä kohtaa. Okei, tätä mulla ei ole tätä kasettia, ja tää on harvinainen, mä tiedän. Pitäisikö mun huutaa? Mutta nää on näitä, vittu mua ei huvita oikeesti ostaa näitä Nordicin N-sarjan kasetteja, kun nää on aina hevon paskaa. Tää on varmasti, okei, tää on Made in Japan kasetti, niin se saattaakin jopa toimia. Mutta tää on ihan sikaharvinainen kyllä. Mitäs hauskaa täällä takakannessa lukee kyllä? Elitään toisen maailmansodan aikaisessa Saksassa. SS kouluttaa joukon naisia vakoilemaan ja paljastamaan Saksan armeijan upseerien joukossa piileskevat mahdolliset maanpetturit. Kuliseksi rakennetaan ilotalo, jonka Grand Old Ladysi kutsutaan Kitty. Paljon nähnyt ja kokenut miesten nieliä. Salon Kitty pehmeillä vuoteilla sotaherrat lemmen huumassaan mitään aavistamatta paljastavat vuodekumppaille, mitä mieltä he ovat Hitlerin sodasta. Huoneeseen kätketty mikrofoni sieppaa joka sanan, ja jos puheet eivät satu olemaan SS:n mieleen, on helppo arvata, mitä tapahtuu. Salon Kitty on kovan luokan miesten elokuva. Sensuurin vuoksi sitä on jouduttu napsimaan paljastavat petikohtaukset pois. Buu. Sitä emme mene kieltämään. Mä en kyllä montaa takakansitekstiä tiedä, missä olisi myönnetty, että okei, me ollaan leikattu tätä. Mutta mikään pettymys Salon Kitty ei silti erotiikan ystävälle ole. Sen verran paljasta pintaa sänkykamerikohtauksessa on jäänyt jäljellä. No niin. Ok. Luka myy tätä, niin. Pitäisikö oikein huutaa sitten kyllä? Ei varmaan kyllä ilman tohtori Sykeryä ole ollut kuvaa kantta. Siinä on Warner Brosia sitten ja erikoisjoukko 7. Tää on ollut tosi kallis aikaisemmin, mutta nyt on mun mielestä ihan kohtuullisella lähtöhinnalla. Tämähän on Andy Siradicin elokuva. Onko se peräti ensimmäisiä? Mutta tää on ihan sikana leikattu. Siis tää oli enemmän kuin 5 minuuttia saksi. Tää on tosi torso kyllä tää kasetti, että kannattaa hommata saksalainen Blu-ray, koska siis tää on todella viihdyttävä elokuva kyllä. Sen mä sanon kyllä. Rakkauden koulu 1-5. Kaipaa. Joo. Eikö täällä ole Rakkauden koulu, mä huomasinkaan. Noniin. Rakkauden koulu, osat 1-5, VHS. 10 €. Eli nämä on ilmeisesti jotain opastevideoita. Rakasta ja rakastele. Mun täytyisi varmaan kyllä ostaa nää, että kun en mä tiedä hevon vittuakaan näistä hommista. Ehkä jos mä katselen nämä VHS, niin sitten I'll be a sexual tyrannosaurus. No okei. Mä huudan. Luka VHS, mä huudan. Noniin. Ei vittu! Content Layout Shift, you cocksuckers, motherfuckers! Tätä mä just tarkoitan. No niin, huudettu on Rakkauden koulu -sarja. Ja hei, kattokaa, nyt on Sylonien hyökkäys. Nythän se myytiin, mitä se oli, 60, niin nyt on 199, osta heti hinta, että hinta vähän vaihtelee kyllä. Ja muistakaa se, että mä maksoin tästä sen 150 sitten, että niin kuin do the math, man.
Panomieheksi opastusvideolla, kyllä. Korvaa parisuhteen, 6/0. Joo, ei siis sitä tarvitaan kyllä, että niinku, ei ole muuten, ei ole kauheasti säpinää nyt ollut, niin kun mä katson nämä videot, niin taatusti sitten on kyllä, että noiden jälkeen on live kerran vuodessa, muuten miestä viedä jatko. Niin joo, niin paljon naisia löytyy sen jälkeen, kun noita katsoo noi videot, niin sitten kyllä naisia löytyy niin paljon, että eikä. Hei, mitäs täällä on muuten Hohdon VHS? Joo, tässä on muuten mielenkiintoinen. Tässä on just tää samanlainen tää VHS-videokasetti, niin kun, siis tää tarra pistetty päälle, eli tarkoitettu sitä, siihen vedetään yli. Ja siis noita tarroja ei saa niinku itse perkelekään irti kyllä, ei sitten niinku millään saa irti. Samanlainen tarra mulla oli siinä Death Race 2-tonnisessa, mutta niinku, joo, ei mahdotonta saada irti kyllä. Mutta siis tää on kyllä semmonen leffa, mikä multa hyllystä puuttuu ja mielellään haluaisin kyllä. Mutta en mä nyt kyllä varmaan, en mä tiedä, viittikö maksaa 78? En mä tiedä. Jos vähän halvempi, niin ehkä sitten, mutta en mä tiedä. Ja siis hyvän näköinen molokansi on kyllä tässä. Siellä Nighthawks. Ai niin, mikäs tuolla aikaisemmin, joku muistaakseni aikaisemmin, ei, mä en muista varmaan väärin kyllä. Terminaattori. No periaatteessa hei, mulla ei, no okei, tää on aika rupusessa kunnossa kyllä tää kansi ja beta ja en mä jaksa ostaa kyllä. Mulla ei ole kyllä Maissilapset. Ja siis mun täytyy kyllä sanoa, Maissilapset ensimmäinen ihan paskafilmi saatan, ihan perseestä saatan. Oltiinkohan me Raulin kanssa Cinemadromessa silloin joskus katsomassa ja juotiin kaljaa siellä. Varmaan puolesta vasta, ei vittu tää on paska. Lähdetään vittuun. No okei, me mentiin baariin sitten ja puhuttiin leffoista jotain. Ei ollut kauheasti naisia kyllä siinä ympärillä. Mutta pointti oli se, että tää ei ollut, siis tää ei jaksanut kiinnostaa, siis tää ei ollut edes niinku mikään viimeinen filmi, vaan tää oli niinku tyyliin toinen elokuva siinä iltana. Älypää. Ei, tässä on erilainen takakansiteksti tässä. Tässä ei ole älypäät koneet. Tää on paljon tylsempi takakansiteksti tässä Terminaattorissa. Mä en muista, onkohan mä edes nähnyt Maissilapset 2 kyllä. Niin, hei, kummitusjuttu, joo. Siis tässä on kans, voi vitun content layout shift. Leffa, mitä mä en oo ikinä nähnyt. Mä en tiedä, tää on, eiks tää on, mitä? Eikö tää ole Robert Weissin elokuva? Mikä se Robert Weissin kummituselokuva oli sitten? Fred Astaire. Direct by John Irwin. Eikö tää ole Haunting? Tää on joku toinen elokuva. Okei, no en mä oo tätäkään nähnyt, mutta siis Robert Weissin sitä Hauntingia en oo ikinä nähnyt. Mä oon Jan de Bontin Hauntingin nähnyt, mutta en oo nähnyt tätä. Ja siis tää on harvinainen, mutta ei saakeli. En mä vitti enää ostaa näitä tämmöisiä NS mainstream-elokuvia, jotka on helposti muuten saatavilla kyllä. Joo, täytyy katsoa Rakkauden koulut ja lähteä sitten baariin, niin kyllä sitten kyllä tapahtuu. Ihan vänkä, kopio löytyy. Ghost Story, okei. Oho. Noniin. Katsotaan tästä vielä Bloodsporttia. Ruottissa 500 kasetti ruottalaisena versio. Ja nyt sitten on se mitä 250 kasetti. Mitä se oli 220. Mutta Suomessa ei ole edes huutajia, 7 €. Mistä tämä kulttuurien ero johtuu? En tiedä sitä. En tiedä.
Molemmat on about identtisiä, niin kuin tiedätkö, kansitaiteen pohjalta. Itse asiassa, jos nyt otetaan näkyville tää videopyrssi tai Tradera, niin itse asiassa mä sanon, että suomalainen on oikeastaan paremman näköinen kuin tää Bloodsport, tää ruottalainen. En tiedä, mä en vittu osaa selittää tätä. Maksettu 116 € ja sitten edelleen kertalle melkein 500. En vittu ymmärrä. Mä en ymmärrä mistään mitään, mitä mä en tiedä videoista hevon vittuakaan. Mitä, oi vittu. Joo. Noniin, hei, kello on 11:30. Eiköhän olla aika olla pistää pillit pussiin pikkuhiljaa. Ja viimeinen arvonta sitten, ja onko Supersäkki-jäseniä paikalla? California Jani, Ossi Leffa-arkisto, Marko Noma, Juhani Mäki-Ainali, Poppy Lupo, The Wayne, Elkemp, Niko Räsänen, Soy Josh, Dream Evil, JK. Pistäkää kaikki supersäkkiäiset numeroita 0-99 sinne chattiin kyllä. Mä pelaan sitten kaikkien puolesta omalla numerollani. Muitten ei tarvitse pistää. Mikko Heinonen, Someone, Kematsus, Marko 71, Konero, Niko 75, Jakke Rautio, Savikko 24, Niko K, Juuso Paakko, Kaimaani, Kerran 2, Einari Keskiaho, Team Ketunleipä, Markus Kääsä-Kangas, Hank Meisters, Harri Jokinen, Ale, Antti Kökkö. Otetaan vielä paukku tässä sitten. Supersäkki jäsenten paukku. Freakazoid 85, Danko, Yläpelti, Eppu Kupila, Nappi Ojala, Epis 33, Oisku ja Kontis. He ovat kanavan supersäkkijäsenet. Kiitoksia teille supersäkkijäsenet. Tämä malja on teille. Kiitos tuesta. Arvostan. Kaikki kunnia teille. Sponsorijäsenet. Sir Limpsis. Yeah. Ja minä pelaan numerolla... Mä en katso yhtään, mä pistän tätä kaikki. 34. Noniin. Oho, Juuso Paakalla oli. Mä pistän uuden. Ei viitti. Ehdon tahdon pistä samaa numeroa. Se oli vahinko. Mä pistän vaikka 20. $48. Noniin. Ei tarvitse kenenkään on 48. Ja sitten se pyörii sittenkin, ja viimeistä ohjelmanumeroa viedään tässä. Oh yeah. Se pyörii! Se pyörii! Se pyörii! Se pyörii sittenkin like a goddamn motherfucker! Vitu Leonardo da Vinci sanoi, että satana se pyörii sittenkin. Galileo, satanan kusipää sanoi, että haistakaa te vitun kirkonmiehet, vittu se pyörii sittenkin ja numeron 7, mutta jos luulit voittavassa numero 7, oot goddamn wrong. Sä et voita, ei hevon vittuakaan numero 7, ei todellakaan. Se on vasta ensimmäinen numero. Hevon vittuakaan ei tarkoita tämä numero, vaan seuraava numero voittaa ja se tulee ratkaisemaan koko kisan ja viimeisen ohjelman numero. Ja sieltä se pyörii. Se pyörii sittenkin, se pyörii viimeistä kertaa ja se pyörii satana hullun lailla, satana ai karamba, shit. 77! Pujaa. 77. Kenellä on 77? Lähimpänä. 89 on California. Oiskula 66. Eilen Kemp 66.
California 89. Nyt sitten, se on 12. Wait a second, 12 on 89 ja sitten 66, niin joo, kyllä se on, teillä on kahdella on lähimpänä. Elikkä El Kemp ja Someone. Ei kun Oisku. Hyvä on. Deathmatchi se on sitten, jos ei kellään ole vastaan sanomista sitten. Elikkä Deathmatch. Deathmatch it is. Oisku. Ja. Onko 89 lähempänä kuin 66? Otetaan nyt oikein laskinen. Eli voittajanumero on... Mitä se nyt oli? 77. Noniin. Miten tää on näin vaikea? Niin, 66 on lähempänä. Siinä on 11 ero. Mä laskin tämän päässä äsken. 11 ero. Ja 89. Siinä on 12 ero. Se on tosi lähellä kyllä. Joo. Älkää häiritkö. Joopatteli jo. El Kemp. No niin, El Kemp. Se on sitten kaikkien aikojen deathmatch ja siellä pistetään aika 10 sekuntia. Nyt tää taatusti kestää useita tunteja. Ja sieltä se lähtee. Viimeinen titanien taistelu. El Kemp vastaan Oisku. Siellä kyllä niinku räiskyy tunteet puoli ja toisin. Sieltä pommia posautetaan, granaatteja räjäytetään, pistoilla laukataan, sapelia kalistetaan niin saakelisti, ettei kukaan voi ikinä olla uskokaan, että ihmiskunnan historiassa tämmöistä verilöydä. Herran Jumala, El Kemp vastaan Oisku. 2 Arnold Schwarzeneggerin kokoista kaappia ottavat yhteensä. Kun ne iskevät turpaan toisiaan, niin siellä vaan niinku paukkuu saatana universit galaksit räjähtelee satana ympäri ämpäri. Siellä on hirveät ihmiset kahuissa, jotka oh my god. Mä en ikinä nähnyt mitään näin raakaa satana. Siellä on hirveä Terminaattorien tupla sota satana. Ei, Oisku ja El Kemp niinku nyt sitten hei oikeesti. Mä en keksi enää mitään. Joten nyt nopeutta sitten siihen jalkoihin. Sieltä El Kemp on aika johdossa, mutta kyllä Oisku tulee takana. Mutta kyllä se näyttää siltä, että El Kemp on. Kyllä se näyttää siltä, että El Kemp voittaa. El Kemp onneksi olkoon. Yes. El Kemp voittaa. Mä en muista, onko mulla El Kemp sun osoitetta ja numero. Pistä El Kemp tulemaan yhteystietoja sitten. Varmaan ehkä on, mutta nyt pistä kuitenkin. trashvideofinland@gmail.com ja supersäkkien arvonta siihen sitten. Ohoja. Se oli siinä, kuulkaa sitten. Joo. Näin se on. Videopörssi 43 alkaa nyt tästä, näillä puheilla sitten lopetteleen tässä. 140 ihmistä katselee vielä. Kiitoksia kaikille katsojille ja kiitoksia kaikille kanavan jäsenille ja supersäkkijäsenille ja tukijajäsenille ja jäsenille myös. Ja kaikille sinne, jotka on jaksanut katsella tätäkin lähetystä. Ja tosiaan ensi viikolla sitten varmaankin se Gorehound live tai sitten tai muuta, mutta todennäköisesti ehkä se Gorehound live. Siis se saattaisi olla mulla just niin kuin hyvin jo tuotantoputkessa tässä kyllä ja näin. Niin. Näillä mennään. Hyvää yötä, onnimyötä, olkaa ihmisiksi ja olkaa mukavia toisillenne. Kyllä. Hyvää yötä.